No, eihän mulla mitään sanottavaa tänne ole. Ei ole. Katsotaan vaan meni. Hip-hop. Päivän hyvyyttä ja tervetuloa Astia-studion juhlavuoden videosarjan pariin. Children of Bodom teki 3 pitkäsoittoalbumia ja yhteensä parisenkymmentä studiosessiota Astia-studiolla, joka vuonna 2024 täytti 30 vuotta. Sen kunniaksi kutsun merkittävässä roolissa olleita muusikoita keskustelemaan meidän yhteisestä matkasta, eli mitä ollaan tehty äänityssessioissa ja toilailtu keikkareissuilla. Olen kultaa ja platinaa myyneitä albumeita työstänyt musiikkituottaja, Astia-studion perustaja Anssi Kippo. Ja tänään meillä on vieraana Alexander Kuoppala, Children of Bodom -yhtyeestä. Päivän hyvyyttä. No päivän hyvyyttä, terve. Erittäin mukava nähdä. Mitä sulle kuuluu? Pitkästä aikaa? Pitkästä aikaa, joo. Tosiaan siitä on se 2003, siitä suora leikkaus 2022 marraskuuhun. Et siinä on niinku semmoinen pieni gäppi nyt ollut tässä, ettei ole nähty, mutta no, näin se elämä on vaan vienyt. Mutta joo, siis mulle kuuluu oikein hyvää. Mä oon tässä bändiurani jälkeen tosiaan luonut uraa sitten opetusalalla. Erityisnuorten ja lasten kanssa, ja mä coachaan bändejä kitaratuntajana ja sitten tietysti ihan niin kuin teen tämmöistä tavallaan nuorisotyötä. Siinä mielessä mä koen itse niin, että mä oon semmoinen vierellä kulkija nuorille hetken aikaa, jotta ne niin kuin tavallaan saisi vähän elämästä kiinni. Ja se on semmoinen, minkä mä oon nyt todennut, että se on mun juttu, niin sillä mennään. Musiikillisesti on tosiaan niin kuin soittelen, joo, silloin täällä on niin kuin bändiviritelmiä ollut, ja sitten taas joskus ei, koska mä haluan tosiaan pitää se semmoinen harrastuspohjaisena. Et sitten kun siltä tuntuu, niin pannaan bändi pystyyn ja tehdään jotain, mutta kyllä tuossa niinku on semmoinen ajatus, että mua ei hirveästi kiinnosta mikään niinku keikkaelämä. Et kyllä se vaatii aika paljon, että työviikon jälkeen hyppäisi johonkin hiaseen, mikä hajoaa siihen mutkan taakse, ja lähtisi jonnekin vetää taas jonkun perjantai, lauan tai keikka rupeamassa taas sunnuntaina kotia taas. Se ei ole, ei se ole mua varten semmoinen elämä. Kiintiö on tullut täyteen. Kiintiö on tullut täyteen, joo. Tai tuli silloin aikanaan täyteen. Mutta taas toisaalta en mä nyt sitä voi sanoa, että eikä livenä soittaminen olisi tosi mukavaa puuhaa. Et se on kyllä, kyllä keikalla oleminen on se parasta, mitä voi tehdä housut jalas. Kyllä. Sillä tavalla. Mutta joo, hyvää kuuluu, kiitos. Mahtavaa. Ja siis juuri tuo, että jos niinku rakkaasta harrastuksesta tulee ammatti, niin sitten se usein vähän kärsii. Ja sitten tietyt asiat haluaa pitää, että se ei ole semmoinen, että siihen leipiintyy, vaan päinvastoin, että se on niinku, pitää sen, että se on niinku todella siistiä puuhaa. Kyllä. Ja sitten kun se on semmoista omaehtoista, kyllä. Sä saat itse päättää, mitä sä teet ja milloin sä teet, niin se on niinku parasta siinä. Ymmärrän täysin. Ja se täytyy vielä mainita, että me siis edellisen kerran nähtiin Siu kanssa Bodom Blue Moon -tapahtumassa Espoo Cine 2023 elokuussa oli tämmöinen. Sitä ennen me ollaan nyt siis Bodom baarissa, täällä on huikeat puitteet, paljon kaikkia muistoesineitä. Nähtiin tämän baarin avajaisissa loppuvuodesta 2022 ja sitä ennen sitten ollaankin nähty ehkä siellä 2003 alkuvuoden jollain viimeisillä keikoilla, mitä tehtiin Kimmassa. Kyllä, näin se on. Silloin me nähtiin ja siitä on sitten sen jälkeen pikkasen virrannut vettä Imatran koskessa, mutta no ei mitään, näin se on vaan elämä mennyt sitten. Mutta tosi hienoa olla nyt tässä ja niinku kuitenkin tässä on semmoinen hauska tunne, ikään kuin ei olisi tässä ollutkaan sitä 20 vuotta taas välissä. Tämä on niin hämmentävää, koska silloin niin bondattiin, me oltiin tosi paljon, vietettiin aikaa yhdessä ja tehtiin ei pelkästään noin parisenkymmentä studiosessiota vuosina 1996-2002, mutta myöskin ihan valtava määrä keikkaa, 97, 2002, 2003 taitteeseen. Ja muistan sen, että aina keikan jälkeen kävi viemässä teidät kaikki kotiovelle ja sinun kanssa tosi usein jäätiin keskustelemaan ja parantamaan maailmaa, ehkä aamulla 5 tai seuraavana aamuna 9, milloin siinä oltiinkaan ja saatoit polttaa niin kuin puolikkaan topan tupakkia, kun siinä sinun kotitalon eessä oltiin parkissa. Joo, sehän oli ihan luksuspalvelu. Kyllä se jotenkin niiltä ajoilta muistuu se, että joskus nimenomaan aamu 5, aamu 6 bussi kaartaa siihen kotikadulle ja sitten jää siinä pois. Ja se oli aina vähän semmoinen niin kuin haikea hetki omalla tavallaan myös, koska se jotenkin tuntuu, että sä astuit taas ihan eri maailmaan, kun sä tulet kotiin, jossa sä et osaa tehdä yhtään mitään kuitenkaan ja silleen. Mutta se oli sitä aikaa silloin. Nyt se on ehkä vähän toisinpäin. Ja muistan sen, että niin kun keikkareissusta paljon puhuttiin aina, että se on eri
oli se, mitä me sanottiin, ja siis tarkoitettiin se, että se on ihan eri maailma. Kyllä. Ja sillä ei ole mitään tekemistä niin kuin todellisuuden kanssa, että siinä ollaan sellaisessa kuplassa, mikä aina se viikonloppu tai viikko tai kuukausi menee, ja sitten menee hetken aikaa totutella tähän normielämään. Joo, kyllä, ja se oli aika hankalaa, kun tuli joltain pidemmältkin kiertueet kotiin, niin, ja tän alle kirjoittaa moni muusikko, joka kiertää. Et kun tulee kotiin, niin sä oot ihan, et sä tiedä yhtään, että ai niin, pitääkö mun kauppaankin mennä, ja mitä täällä tehdään, miten tää hella toimii, niin kuin suurin piirtein. Että susta tulee ihan autistinen, kun sä tulet kotiin. Mutta ei se mitään. Semmoista. Kyllä sit parissa päivässä taas kuitenkin pääsi siihen rytmiin kiinni. Minä muistan hyvin elävästi tämmöisen, että jonkun keikkarundin, missä minä en ollut mukana, se oli jotain niitä, olisiko joku jenkkirundi tai joku semmoinen Euroopan-rundi, mihin ei ollut mahdollisuutta lähteä matkaan, niin Sie ja Aleksi Laiho saavuitte Lappeenrantaa Astia-studiolle ihan saman tien, kun se rundi oli loppunut. Ja silleen, että me usein niin nähtiin myös ei-äänitysten merkeissä, vaan ihan niin kuin, tälleen niin kuin vaan hengailtiin yhdessä ja katsottiin elokuvia ja piettiin hauskaa. Niin muistan tämmöisen, että kun te tulitte, se oli varmaan keskitalvea tai jotain, ja sitten kommentti oli se, että ei pysty nukkumaan. Että voidaanko mennä Laneettaan, eli meikäläisen bussiin, 26 pakkasta ulkona. Sitten me mentiin 300 sinne Laneettaan, se polkastiin käyntiin, ja sitten dieselmoottorin... oli hyvä nukahtaa. Juuri näin. Kyllä, joo. Hyvinkin varmasti pitää paikkansa, koska se oli ehkä se tutu ja turvallisin ympäristö. Ja se oli ihan totta, se oli kyllä helppo nukahtaa silloin aina siihen dieselmoottorin hyrinään, mutta kun sanoit on pakkasta 26 astetta, niin jotenkin aina piirtyy muistiin tämmöiset asiat, että usein oli tosi kylmä. Että siellä oli kyllä niin kuin jotenkin... Niin kuin... Ja sitten oliko joskus silleen, että siellä ei vaan toiminut ehkä lämpärikään aina? Tai... Ei ehkä ihan aina. Ja sitten oli se, niin kun puhutaan hetken päästä meidän keikoista ja Suomen surullisimmasta keikkarundista, missä 7 keikkabussia hajosi. Meillä ei lämpöjä ollut ja silloin oli 30 astetta pakkasta, mutta on hämmentäviä asioita, missä Liemissä meidätkin on keitetty. Mutta puhutaan ekana meidän yhteisestä studiosessiosta. Meidän ensikohtaaminenhan tapahtui siis vuonna 1996 Shining-demo In-Earthed-yhtyeessä, mutta ennen kuin puhutaan siitä itse demosta, niin minun on pakko kysyä, että miten sinä päädyit ei Children of Bodom-yhtyeeseen, vaan alun perin In-Earthed-yhtyeeseen? Joo, mä päädyin siihen sillä tavoin, että mä oon Aleksi Laihon tavannut ensimmäisen kerran huhtikuussa 1994. Ja se meni silloin silleen, että mä soitin täällä Espoossa semmoisessa big bandissa trumpettia. Mä olin suuntaamassa tavallaan sinne niin kuin vähän enemmän sinne jazz-puolelle silloin, mutta soitin toki kitaraa jo silloin. Ja siihen meidän big bandiin tarvittiin sähkökitaristi ja sähköbasisti. Ja Tapiolan koulusta silloin kysyttiin, että olisiko siellä jotain innokkaita nuoria tulemaan. No, sieltä tuli sitten Aleksi Laiho ja sen aikainen basisti, se Samuli, Miettisen Samuli. Ja meillä oli sellainen maakuntamatka sitten, muistaakseni Mikkeliin silloin, ja Aleksi ja Samuli lähti mukaan. Ja Jaska taisi olla kans mukana, koska Jaska taas soitti Käyrätorvea. Aivan totta, joo. Niin silloin me siellä ollaan niinku jotenkin ruvettu Aleksin kanssa juttelemaan. Toki meillä oli semmoinen aikamoinen kuilu silloin siinä. Aleksi oli 15, mä olin jo parikymppinen. Eli tavallaan siinä iässä se tuntuu varmaan vähän isommalta se kuilu, mutta ei mitään. Me ruvettiin juttelemaan kitarasoitosta ja kitaristeista ja sitten me huomattiin, että meillä on hirveästi samoja idoleita. Yngve Malmsteen ja Steve Vaita ja Paul Gilbert oli yksi iso vaikuttaja silloinkin jo. No, sitten meni se maakuntamatka ja oli joku toinenkin jossain ja ne pyöri siinä, mutta me ei niinku vielä silloin 94 vuonna ehkä niinku mitenkään ruvettu sen kummemmin juttelemaan, että me jotenkin soitettaisiin yhdessä. Kunnes sitten, olisiko tämä ollut 95, Miettisen Samulista soitti mulle, että heidän silloinen kitaristinsa on nyt lähtenyt pois. Että he muisteli, että sä soitat kitaraa, haluaisit sä tulla kokeilemaan, niinku tuuraamaan yhdelle keikalle. Sitten mä ajattelin, no minkä sellaista musaa te oikein vedätte, ja mä sain se eka demokasetin, mikä pojat oli tehnyt Helsingissä muistaakseni. Joo. Ja mä kuuntelin sitä, että aha, vai tämmöistä. En mä kyllä ymmärrä tästä oikein yhtään mitään, mutta siis tokihan mä kuuntelin jotain Slayeria, Metallicaa ja tämmöisiä, mutta ehkä semmoinen, mihin Aleksi silloin pohjusti sen sinne jonnekin Florida Death Metalliin ja Black Metallia ja tommosiin, se oli mulle ihan vierasta. Niin mä olin, että no, kokeillaan nyt sitten. Ja mä muistan, että mä kysyin, että missä vireessä te soitatte, niin Samuli sanoi, että no me soitetaan yleensä siinä vireessä, missä Aleksin jouhet sattuu olemaan. Jouhet? Joo, kyllä. Ja niin sitten mä menin sinne treeneihin, mä treenasin ne, se oli 3 biisiä, siinä oli vain 4. Niin treenasin ne biisit jotenkin silleen. Ja sitten niin kokeiltiin ja
no se toimi ihan hyvin itse asiassa sitten. Et siitä lähti, se oli paljon semmoisia juttuja, mitä mun piti treenaa, vähän tuplamelodioita ja muuta. Ja sitten mä olin silleen, että jes, tää on itse asiassa ihan hyvä porukka, koska mä huomasin heti, että Allu on ihan siis tajuttoman taitava kitaristi. Ja mä tiesin heti, että nyt mä oon niinku ihmisten kanssa, missä mun oma kehittyminen on tosi niinku mahdollista. Silleen, että tässä joutuu tekemään niin paljon töitä, että varmaan että kehittyy itse tässä porukassa hyvin. Ja Jaska oli tosi hyvä rumpali. Vaikka mä olin tuntenut hänet Käyrätorpista, niin siellä se oli, Mallerit Epilä Pentagrammi oli vedetty siihen basariin, niin olihan se vähän silleen, että no nyt on hyvä meininki. Joo. Mutta silleen mä sitten, sitä keikkaa, mitä mun piti tuuraan, sitä ei koskaan niinku tullut. Sitten mä vaan menin sinne treenikämpälle aina ja me treenattiin ja jotain nuorisotalokeikkoja oli, mutta sitten siinä jotenkin vaan kävi silleen, että mä vaan niin kuin jäin kalustoon omalla tavallaan. Ja sittenhän ruvettiin jo puhua siitä toisen demon tekemisestä, mutta sinnehän mä en tullut. Joo. Mä nostin käden pystyyn, että mä lähden lomalle, koska silloin kun oli se studiosessio, niin oli mä painelin Ahvenanmaalle muistaakseni jonnekin kalliolle istumaan. Ja mä muistan, kun Allu oli silleen, että no miksi? Mä lähden lomalle. Aha, okei, no mä mennään sitten tekemään se demon. Niin ne tuli. Eli tää oli Ubiquitous Absence of Remission, kyllä. Eli bändin toinen demo. Joo. Et silloin mä niinku tavallaan olin jo siinä mukana, mutta mä en halunnut tulla studioon. Mutta sitten siis seuraavaa jo sitten tulinkin, että sitten me treenattiin. Se alkoi koko ajan muuttua se treenaaminen semmoiseksi niinku vakavammaksi omalla tavalla. Et me treenattiin ihan älyttömästi semmoisessa pienessä kopperossa tuolla Tapiolassa, vanha poliisiputka. Siellä vedettiin ja sitten se Shining-demo, kun sitä ruvettiin tekemään, niin siinä oli jo, oltiin mun mielestä paljon valmiimpi, että me oltiin jo jauhettu tosi kauan siinä yhdessä treenikämpällä. Ja olihan niitä nuorisotalokeikkoikin aina silloin tällä sitten. Niitä saattoi tulla ihan päivän varoitusajallakin. Että kyllä mä muistan kerrallani kotona silleen, kun puhelin soi. Hei, Allu täällä, meillä on keikka tänään. Suvella nuorisotalolla. Aha, selvä, no mä tuun. Et se oli tätä osastoa. Jotenkin niitä vaan tuli silleen yhtäkkiä jostain, mutta se oli ihan hauskaa. Niitä käytiin vaan tekemässä, koska se oli myös siitä, että mä ajattelin, että totta kai jokainen keikka pitää tehdä. Kyllä. Että jokainen tilaisuus käytetään hyväksi, missä vaan voidaan niinku soittaa yhdessä. Ja olihan noita. Huhhuh. Ja sitten tehtiin siis Shining Demo 96, jotain kevät-talvea. Minkälaisia muistikuvia sinulla on siitä? Shining Demosta talvi, kylmä ja nimenomaan se Henkanäidin Volvo. Siinä oli semmoinen nappi siinä Volvossa, kun se oli automaattivaihteinen. Niin kato, kun se oli vielä, siis mulla oli tietenkin ajokortti, kun mä olin jo vanhempi. Niin se oli jotenkin niin luonnollista, että mut otettiin bändiin. Sai autolla mennä sinne tänne. No joo, mutta silleen, että siinä oli sellainen nappi, me sanottiin sitä Turbo Boostiksi Ritariassa mukaan, kun sitä painoin, niin se otti jotenkin kierroksiin lisää, että pääsi ohittaa. Se oli semmoinen, niin kuin, se oli huikea, mutta silloin oli tosiaan tosi kylmä ja talvi. Mutta itse sessiot nyt, mä en nyt muista niistä nauhoitussessioista oikeastaan enempää muuta kuin sen, että kyllä niitä oli taas jauhettu niitä biisejä. Se oli semmoinen, niin kuin, että nyt meillä on niin kuin taas muutama tosi tiukka biisi, että nämä pitää nyt soittaa tiukasti. Että se työmoraali oli jo silloin semmoinen, että niitä niin kuin jauhettiin ja treenattiin, että kaikki on. Ja studio ei niin kuin mennä treenaa, vaan sinne mennään vaan ja tehdään sitten se homma. Ja olihan siinä, siihen aikaan oli mukana se, että eikö Jani, Pirisön Jani ollut vielä Koskettimissa? Joo, se mikä oli se kitaristi, mikä lähti alun perin pois. Kyllä. Joo, niin se oli, kyllä. Joo, siellähän sattui ja tapahtui tietysti sitten. Siellähän hänelle vissiin annettiin tämä perua. Lemminimi, joo. Tiukastihan siellä taas, niin kuin paljon meli aikaa, ehkä viikonloppu taas tai jotain. Luultavasti 3 päivää. Niin, joo. Niin siinä ajassa kuitenkin niin kuin mun mielestä saatiin aika hyvää jälkeä siihen nähden, siihen demolle. Ja siitä tuli hyvä demo. Mutta itse nauhoituksista valitettavasti en muista. Miten mä muistan vaan näitä ulkomusiikillisia asioita, koska nyt alkaa tulla mieleen yhtäkkiä ne Janin sekoilut siellä ja kaikkea tämmöistä, mutta joo. En muuta muista niistä, mutta hyvä demohan se oli. Kyllä. Ja minulla on tämmöinen muistikuva siitä, että minun VHS-kokoelma oli siis siellä studiolla. Ja siellä olisi tullut Amadeus-elokuva. Me oletan, että se olisi siinä Shining-demolla sen takia, että kun sitten Amadeus-elokuvasta tietyt melodiapätkät ilmestyivät jo Something Wild-albumille. Ja tämmöinen keskustelu oli tuossa, kun me siis Jaska Raatikaisen ja Janne Virmanin ja Henkka Seppälän kanssa keskustellut myöskin näistä vanhoista hyvistä asioista, niin siellä oli tämmöistä muistikuvaa, että sinä olit nähnyt tämän Amadeuksen aikaisemmin, eli onko se 8 Oscarin voittaja Milos Formanin huikea elokuva
sä olit nähnyt sen jo aiemmin ja sitten ehdotit, että katsotaanko tämä. Ja kaikki muut oli silleen, että no eihän nyt tollaista voi katsoa, että mikä tämä nyt on. Ja tämmöistä taideläjäystä. Joo, ymmärrän varmaan, että on ollut vastustusta, mutta lopputulos on kuitenkin ollut huikea. Kyllä, että sieltä on ammennettu ei pelkästään niin kuin Jannen soloalbumille nimiä ja biisejä ja aiheita, vaan niin kuin moneen Voodoo biisiin on saatu kaikkia melodiaa ja muuta. Ja sitten sieltähän on leffasämplejäkin monessa. Ja tästä täytyykin kysyä välissä, että miten ne leffasämplet on päätynyt niihin biiseihin ja albumeille? Muistatko, kuka niitä on valinnut? No Aleksin kanssa niitä valittiin. Siellä oli jotenkin semmoisia, niin kuin, ne oli jotain semmoisia siis, jotenkin semmoisia laineja, mitkä niin kuin yksittäisinä kuulosti jotenkin niin kuin tosi metallisilta, niin kuin, että ne voisi olla sitä metallibändisanotuksista tai jotain tämmöistä, silleen ne on sinne päätynyt. Mutta mä en muista, siis Amadeusta katsottiin paljon, Miami Vicea katsottiin paljon, mutta siellä oli niin hyviä laineja, mitkä jotenkin sopi siihen meidän niin kuin mentaliteettiin, että niin kuin, joo, ja sitten olihan niitä muitakin leffoista myöhemmin tietysti, mitä käytettiin, niin kuin Hate, Keep Mans Alive, kaikkea tämmöisiä, niin kuin, että ne jotenkin niin kuin sopi siihen meidän niin kuin mentaliteettiin, niin siksi niitä on sieltä otettu. Sähän varmaan tiedät paremmin, että miten ne on sieltä videonauhalta saatu ne äänet. Joo, mutta eli siis nehän on otettu VHS-nauhalta, mitä te olette katsoneet, te olette päättäneet, että tämän elokuvan tämä kohta pitää nyt sinne saada. Ja silloin minulla oli studiolla, tämä Shininghan tehtiin siis Astia-studion toisessa lokaatiossa, Koulukadulla Lappeenrannan ytinkeskustassa, niin minulla oli siellä videonauhuri ja siitä oli joku semmoinen skartti, mikä oli modattu, tai siinä oli nauhurin takana RCA-ulostulo ja se vettiin siitä. Ja olisiko Something Wildilla, onko Death Knight Warriorin alkukohtauksessa, siinä on käynyt joku hässäkkä, että siellä on jotain ihan hämmentävää vaihevirhettä tullut siihen, en tiedä, onko se joku ollut viallinen tai joku ottanut kiinni jonnekin, mutta siitä ne on VHS:ltä sinne napattu, varmaan siihen moniraitaan. Miksauksen yhteydessä ne on siihen laitettu, tai sitten ihan viimeistään masteroinnissa. Niin, okei, selvä, joo. Mutta kyllä niitä siis, kun mä mietin, että me ollaan katsottu ihan käsittämättömiä leffoja, koska mä mietin, että jotain laineja oli sieltä Ben-Hur-leffasta. Mä en niin voi käsittää, miten me ollaan alukas katsottu joku Ben-Hur. 3-tuntinen Ben-Hur 60-luvulta, mutta siis sehän on huikea elokuva. Onhan se huikea elokuva, mutta me oltiin varmaan, että katsottiin jotain leffoja ihan silleen, just sillä korvalla, että onko täällä hyviä laineja levylle. Sieltä on niin kuin silleen blokattu niitä, mutta on se ollut kyllä aikamoinen savotta, että Ben-Huria katsoa 3 tuntia keskellä yötä siellä. No joo, mutta tulipahan tehtyä. Sitten vuonna 1997 tehtiin debyyttialbumi ja sekin niin oli varattuna vielä In Earthed nimellä, eli Something Wild oli kesäsessio. Mitä muistat Something Wildista, sen äänityksistä ja miksauksista? Voi että joo, Something Wild oli semmoinen, että siinä, no taaskaan mä muistan jotenkin sen kiireen tunnun mun itteni osalta, koska mä olin just töissä silloin ja mulla oli sitä lomaa se pari päivää. Se piti tosi napakasti käyttää jotenkin hyödyksi. Mä muistan kyllä, kun mä olin töissä ja mä niin odotin, että no niin, kohta mä pääsen lähteä sinne Lappeenrantaan. Ja sitten kun oli niin tiukka aikataulu, niin tulin lentokoneella Helsingistä Lappeenrantaan. Huikea 25 minuuttia. Niin, ihan ajan säästämiseksi. Ja sä tulit Mikralla hakemaan mut lentokentältä ja ei taida nykyään enää lentoja edes ollakaan sinne, mutta sinne tulin ja sehän oli vaan, että okei, nyt sitten vaan mennään ja tosi nopeasti biisit purkkiin. Ja taas kerran sehän oli silleen, että sitä oli treenattu kyllä silleen, vaikka se ehkä levyltä niin siltä kuulosta, mutta oli siis treenattu silleen, että tosiaan on tarkoitus tulla ja nauhoitetaan ja se on siinä. Jälkikäteen mua on mietityttänyt esimerkiksi se kitaroiden vire sillä levyllä, koska mä tajusin vasta vuosia myöhemmin, että ei se olekaan samassa D-vireessä niin kuin kaikki muut. Vaan se jossain siis... Se on siis vireessä. Niin. Koko albumi on siinä. Joo, niin mä en niin kuin keksi mitään selitystä sille, että miksi se on niin kuin näin. Ja se tuli esiin itse asiassa, mä olin unohtanut koko jutun. Mitähän tästä on aikaa? Muutama vuosi, kun mä ihan huviksi ajattelin, että mä jotain kokeilen, että soittaa niitä biisejä. Mutta eihän tämä niinku toimi ollenkaan. Sitten mä tajusin, että ei, tämä on D-vire. Mutta siinä on ollut joku visio varmaan siinäkin ajatuksessa, että miksi on johonkin siis vireeseen. Mutta jotenkin niinku, niistä sessioista siis, kyllähän siellä taas tuli, niinku, ne oli jotenkin semmoisia tosi kiirejä tuntuisia biisejäkin mun mielestä siihen aikaan. Osat vaihtui koko ajan, semmoinen, niinku, että siinä sai tosi skarppina niinku olla koko ajan. Mutta joo, ja sitten siellä on just niinku se yksi melodiapätkä just siinä Red Light in My Eyes ykkösessä, jossa, niin, jonka
mä soitin silleen niin kuin todella apaattisesti. Mä muistan, kun Aleksi Laiho sanoi myöhemmin, että jotenkin näin, että kuin niinku tunteettomasti voi ihminen soittaa. ei, niinku, ei mitään. Mutta siihen aikaan niinku, me ei kuitenkaan ihan puututtu vielä noihin asioihin silleen. Niin, vibra ja fiilistatsi. Niin. Että se vaan niinku, tuli tehtyä sellaisena kuin se niinku on. Et nyt jälkikäteen sen tietysti tekisi eri tavalla, mutta se oli sen ajan kuva. Juuri näin. Mutta mitäs muuta niistä nyt muistan? No sen mun silmän puhkeamisen mä muistan tosi. Eli siis mikä tarina tämä nyt on? Siis, no joo, siinähän kävi siis jo tosiaan sille, että oltiin saatu nauhoitettua kaikki soittimet ja sitten Aleksi meni tekemään niitä lauluja sinne laulukoppiin. Ja Aleksihan aina halusi, tai tarvitsi sanotaan niin kuin hankaluuksia ja synkeitä tunnelmaa, että hän pääsee oikein siihen raivokkaaseen tunnelmaan. Ja sitten se sanoi, että jotenkin näin, että kun asiat on vähän liian hyviä, että nyt teidän täytyy niin kuin kettuilla hänelle, että hänen pitää saada raivo päälle. Ja sitten me oltiin sieltä, no niin kuin, joo. Mä huutelin sille sieltä, että nyt niin kuin laula luuseri tai jotain, että nyt niin kuin oikeasti niin kuin sä oot ihan idiootti ja kaikkea. Niin kuin, ja se hosui siinä ja näytin keskaria ja yhtäkkiä vaan niin kuin tuli semmoinen pysähdys ja järkyttävä pääkipu ja semmoinen, että mä ajattelin, että ei, niin kuin mitä nyt tapahtuu. Ja silmä vuotaa. Ja mä ajattelin, että se on niin kuin mennyt koko silmä niin kuin hävinnyt tai jotain, tai verta tulee tai jotain tällaista. Sitten mä ajattelin, ei hitto, kun mä olin sitten käynyt keskisormen suoraan silmää siinä hosuessani. No, siihen päättyi laulusessio, kun sinä lähdit viemään minua sitten keskussairaalaan. Kello 3 yöllä. Kello 3 yöllä ja et ehkä ollut ihan, sanotaan, että sä et ehkä arvostanut tätä pestiä siinä kohtaa, mutta ei arvostanut kyllä se lääkärikään siellä sairaalassa, kun no mä en tietenkään nyt varmaan ollut ihan niin kuin ruumi- ja sielunvoimissa muutenkaan, niin sit mä menen sinne, ei kato tämmönen. Se lääkäri katsoi, että no niin, että siellä oli verkkokalvo oli halki ja siihen sitten jotain salvaa ja sidettä ja se oli tosiaan siis sitten sitä aikaa, kun mun piti mennä töihin seuraavana päivänä. Mun piti lähteä pois Lappeenrannasta, kun en mä halunnut. Mä rupesin ruinaamaan siltä sitä sairauslomaa. Ja sitten ei, sun pitää mennä omaan terveyskeskukseen. Mä sanoin, että joo, ei, kyllä, en mä katso, nyt pitää. Keskellä yötä Espooseen Lappeenrannasta. Niin, joo. Mä sanoin, että joo, että mä ajan trukkia työkseni. Niin se vaan, no ei sitä kyllä yhdellä silmällä voi ajaa. Niin se antoi mulle sitten 3 päivää sairauslomasta. Mä olin että yeah. Mä muistan, kun mä tulin sieltä sairaalasta, mulla oli hirveä tuppo tuossa silmissä ja saikkutodistus toisessa kädessä. Aleksi rupesi vaan nauraa. Se odotitte siellä autossa tietysti, että ei jumalauta, että kyllä on taas niinku sessio. Mutta joo, se tulipahan, niinku, se kuului asiaan, sanotaan nyt näin. Saatiin ne laulutkin sitten vissiin tehty sen jälkeen, kun mä siellä vähän tuijottelin yhdellä silmällä. Joo. Huikeeta. Joo. Ja hetkinen, palata siihen vielä sinun duuniin, koska se sinun duuni on merkittävässä roolissa, että silloin Innearted sai sitten oikean levytyssopimuksen. Oikean levytyssopimuksen, joo. Eli meillähän oli se levytyssopimus lainausmerkeissä olemassa, joo, sinne ulkomaille siinä kohtaa. Ja mä olin töissä täällä Espoossa niin tuolla Inex Partnersin varastolla. Siellä keräilytrukilla hain ruokaa, kissan ruokaa ja ihmisen ruokaa ja pakkasin niitä, lähetin kauppoihin. Noniin. Samassa varastossa oli töissä sitten tämmöinen hahmo, joka oli myös selkeästi semmoinen metallimies. Mä olin, että okei, toi on tämmöinen metallityyppi. Ja kävi ilmi, että hän on siis Sami Tenets. Mä en oikeastaan tiennyt, kuka hän on siinä vaiheessa. Ja me sitten ruvettiin vaan juttelemaan jossain tauolla, että joo, että tämmöistä, näin ja näin ja näin. Ja puhuttiin musasta ja metallista bändeistä. Ja sitten tuli puheeksi, niin kuin mä sanoin, että Aleksi Laihon kanssa. Sitten se vaan, ahaa, okei, Aleksi Laiho, mä tiedän hänet, koska hän tunsi sitten Aleksin siskon. Ja hän kysyi, että no, tuoppa se levy hänelle, että olisi kiva kuulla, mitä se pikku Aleksi nykyään niin kuin tekee. Ja mä olin silleen, että no okei, no mä tuon, mutta sitten siinä meni, mä en muistanut sitä levyä tuoda niin kuin aikoihin. Sitten se koko ajan, no onko sulla se levy? En mä muistanut tuoda. Mutta sitten kerran mulla oli se levy ja mä annoin se sitten Samille ja se oli vaan, kiitos, okei, kuunnellaan. Mutta eihän mä tiennyt sitten, että se on Spinen toimistolla pyörii myös. Ja siitä ei mennyt kuin muutama päivä meni, niin Spineltä oltiin sitten soitettu Aleksille, että hei, tehdäänkö nyt, niin kuin, että nyt on kova juttu. Että siellä on Evo Pohjola sitten kuulemma 3 kertaa Death Night Warriorin kuunnellut ja se on ollut siihen. Ja sitten soittanut Aleksille, että nyt on kova juttu, että tehdään sopimus. Että siihenhän sitten liittyy erinäisiä asioita, mutta se saatiin sitten
hoidettu. Kyllä. Tavalla. Joo, kyllä. Näin se meni. Huikea tarina. Siis Sami Tenets, joka sitten tunnetaan tästä Thai Serpent-yhtyeestä. Kyllä, ja joo. siihen liittyen meillä oli pitkään sanonta, että se on joko Thai Serpent. Niin, Kyllä. Joo, kyllä, joo. Joo, tosiaan mä en tuntenut Samia enkä tiennyt tavallaan hänen historiastaan tai bändeistään mitään, mutta sitten sen jälkeen kyllä sitten tunsin ja tiesin. Ja ei mennyt kauan, kun me mentiin porukalla Spinefarmin toimistolle pläräämään albumin kuvia, mikä oli hämmentävää, että en muista, että kovin monen bändin kanssa on albumin kansia mennyt päättämään ja niin antanut omaa mielipidettä siitä. Ja se, että mentäisiin niinku fyysisesti katsomaan niitä. Joo, kyllä. Eli me mentiin, mikä se oli, joku paikka, mihin me mentiin? Joo, se oli joku lehtikuvan arkisto muista, tai joku tämmöinen, missä oli siis paljon vaan kuvia. Ne oli vain jotain ihan random kuvia omalla tavallaan, niin sieltä selailtiin tosiaan, niin kuin ihan selailemalla näin, että joo. Ja olisiko siinä ollut joku semmoinen, siihen piti alun perin tulla joku toinen kansi. Mulla on tämmöinen muistikuva. Oho. Joku semmoinen sinisävyinen, mutta niin. Se oli alun perin se lopullinen kansi, niin se oli joku toinen, tai siinä oli vaihtoehtona eri värisävyjä, vai olisiko se jopa ollut sininen, koska se sama kansihan on jonkun toisen artistin, ranskalaisartistin levyllä. Aha, okei. Ja se on siis ihan käytetty, ennen kuin sitten Spinefarm osti sen, että muut ei saa käyttää sitä sen käyttöoikeuden. Mutta muistan myös, että kun tulin sinne paikan päälle ja me mentiin porukalle niitä katsomaan, niin siellä oli useita vaihtoehtoja. Että olisiko se tämä, niin, ja kyllä. sitten kaikki oli sitä mieltä, että se on ehdottomasti tämä. Joo, kyllä, jos oli niin voimakas kuva. Mä muistan kyllä, kun Jaska oli siitä taas olla vieressä, kun me plärättiin. Se oli jotenkin niin, se heti pomppasi, että hei toi on niin kuin meidän juttu. Kyllä. Mutta tosiaan niin joo, siitä se siihen sitten tuli. Ja se eka logo, kun oli semmoinen sininen, sekoitankohan nyt siihen se väri, mutta joo, se Janne Sovan tekemä Children of Bodom logo, jota sitten ei sitten käytetty, mutta niin. Eli harvinaisessa ykköspainoksessa löytyy. Joo, kyllä. Joo, ja niitä välillä näkee tuolla edelleen sitä, missä on se sininen Janne tekemä logo. Kyllä. Joo. Muistatko meidän seuraavaa sessiota Something Wild-albumin jälkeen? Me tehtiin Sepultura-coveri. Mass Hypnosis. Kyllä. En muista taaskaan sessioista välttämättä mitään, mutta sekin oli taas semmoinen, mä koitan tässä muistella, että miksi niitä tehtiin. Se oli taas joku varmaan, se oli sitä aikaa, kun olisiko Saksasta tullut levyyhtiöstä toive, että tehdään semmoinen. Tai joku tämmöinenhän siinä oli. Ja siihen aikaan julkaistiin paljon semmoisia tributeto, Sepultura tai jotain tämmöisiä eri bändit, niin se on varmaan semmoiselle tehty, mutta joo, siis sehän oli taas kerran semmoisen tiukan treenaamisen biisi. Mä vaan muistan jotenkin niistä ajoista, että hirveätä sahaamista piti aina reenaa niissä. Ja se Mass Hypnosiskään ei ollut mikään ihan hitain jenkka, että siellä niinku, sitä sai kyllä treenaa. Joo. Mitähän, en muista kyllä valitettavasti niistä sessioista mitään, mutta Se mikä oli ilahduttavaa tuossa, että kun silleen tiukalla tatsilla vetää, muistan joitakin heavy-bändejä sitten kun ollaan ensimmäisiä albumeita heidän kanssa tehty, niin silloin kun tulee tiukka sahauskohta, niin ne sahaa niin nopeasti, että siinä ei ole mitään järkeä, niin, kuten eräs kuuluisa kitaristi totesi. Eli ne vaan niin siis sahaa, mutta sillä ei ole mitään tekemistä sen biisin rytmin kanssa, mutta sitten taas muistan sen, että niin Siulla ja Aleksilla ja myöskin sitten Henkalla, että teillä se soitto oli silleen, että niin tiesitte, että jos tämä biisi menee 4, niin siihen yleensä sitten niin sahataan 4, 4, 8 ja 16, että se niin loksahtaa paikalle. Ja tämän muistan tosi elävästi Mass Hypnosis-kappaleen äänityksestä, että kun Aleksi jostain syystä halusi tuplata laulun. Liidilauluraita tuplattiin, ehkä kertsiä, ehkä koko biisi, en muista sitä. Niin hän sitten sanoi, että hän veti sen tuplaraidan ja sitten siinä kohtaa, missä biisin nimi tulee, niin se tuplaraita tuli 8 tai 16 myöhässä, se tuli silleen tosi hassusti silleen mamas siis että se tuli niin kuin ristiin. Ja me kysyin Aleksilta, että ootko nyt ihan varma, että tämä pitää tälleen jättää. Hän kirkkain silmin sanoi, että joo, se on juuri näin, että se pitää olla, tälleen hän on sen ajatellut ja se pitää olla juuri tälleen. Todennäköisesti oli vaan vetänyt niin hyvällä fiiliksellä, ettei nyt sitten tohtinut mennä sitä uudestaan ja pilaamaan, mutta se rytmi oli vähintäänkin epäilyttävä siinä kohdassa. Joo, saattaa hyvin olla, joo. Se oli sitä aikaa, tavallaan se varmaan voin kuvitella, että se fiilis on ollut niin, että tää oli nyt tosi hyvä, että nyt annetaan täällä näin, vaikka se vähän eläiski siellä. Mutta kyllähän se ihan hyvä coveri oli, ei siinä mitään. Ja taas kerran semmoinen, niin kuin, soitettiinko me sitä livenä koskaan? En muista. Saattoi olla, että joskus saatettiin soittaakin. Joo, en muista. Muutamia covereitahan oli ja puhutaan niistä hetken kuluttua keikkapuolessa, koska meillä on muutamia aika killeriä siihen liittyen. Sen jälkeen tehtiin bändin nimikkosingle. Vuonna 1998 siis tehtiin toi Mass Hypnosis ja vielä 5 muutakin sessiota, eli vuonna 1998 me tehtiin 6 studiosessiota, mistä on sitten vielä yksi pitkäsoittoalbumi, mikä oli yli kuukauden setti, mutta muistatko mitä tästä Children of Bodom -kappaleesta?
Joo, se oli taas semmoinen, että jotenkin siinä oli, varmaan Spinefarmilta tuli jotenkin semmoinen, että nyt täytyy tämmöinen tehdä. Joku sinkku. Niin, joku sinkku, niin, koska ne julkaisi silloin paljon niitä sinkkuja, missä oli monen bändin biisejä. Tavallaan se oli annettu tavallaan se pääbändi, niin kuin meillä nyt vaikka se Children of Bodom, sitten siinä taisi olla joku Cry Havoc siinä niin kuin kylkiäisenä. Että ne tavallaan esitteli uusia bändejä siinä. Ja ne maksoi muistaakseni joku 10 markkaa tai jotain. Siksi niitä myytiin tosi paljon. Eihän niistä varmaan katetta tullut, mutta joo, siis no se oli taas semmoinen biisi, mikä oli niin kuin, mun mielestä askel eteenpäin, joo, mutta se oli silti vähän semmoinen Something Wildin aikalainen, että se oli taas paljon ossia ja semmoista, vähän semmoista sillisalaattia. Vähän kohkaamista. Vähän kohkaamista, joo. Sitähän soitettiin livenä paljon. Mä en muista senkään kyllä nauhoittamisesta nyt oikein mitään muuta, kuin siinä oli, siinä oli taas se, mikä niinku itselle tuli semmoista, kun mä soitin sen melodia siihen alkuun Jannen kanssa. Siinä oli semmoinen, niinku, ollaan varmaan taas studiossa oltu siinä pisteessä, että niinku se vaan niinku täytyy taas kerta kerran jälkeen vaan vetää, jotta se menee. Ja sitten siinä pitää olla jotenkin vielä se. Ehkä siihen aikaan ruvettiin jo vähän sitä fiilistäkin siihen soittoon. Ihan varmasti haettiin, joo. Niin, hakemaan. Että se ei ihan mene vaan semmoisena niinku apaattisena soittona läpi, vaan silleen, että siihen vähän haettiin varmaan jo, voisin kuvitella. Mutta joo. Ja siinä oli, siis muistan mä siitä biisistä, siinä oli tosi vaikeat juttuja välillä semmoisia semmoisia, mitkä piti mennä Allun kitaran kanssa yhteen, kun ne oli harmonioita. Huikein kuulosia. Joo, ne on huikein kuulosia, mutta kyllä mä muistan jotenkin, ja varsinkin livenä mä koin, että se oli tosi vaikea biisi jotenkin soittaa aina, että sai se menee silleen tarkasti. Ja eihän se nyt aina mennytkään. Mutta no, livenä se nyt tietysti voi kuulua asiaan, mutta joo. Vaikea biisi, mutta hyvä biisi, sanotaan näin. Kyllä. Ja siinä oli soundimaailma oli vähän tunkkaisempi tai tuhdosempi, että siinä oli jotain häsmäkkää, että sitten sinne albumiversioon se korjattiin sitten vähän tiukemmaksi. Joo, siinä oli jotain. Joo, niin se olikin. Mä muistan kyllä, kun sitä kuunneltiin, niin mulla oli se fiilis, että tässä on jotain erilaista ja outoa, mutta ei oikein osannut sanoa tietysti mitä. Jotenkin se, että tavallaan, ja olihan siinä sekin, että musta ehkä tuntui tietysti silleen, että eihän mä voi sulle sanoa mitään, koska eihän mä taju äänitekniikasta mitään. Silleen, että no joo, tämä on vähän erikoisen kuuloinen, mutta joo, varmaan ihan jees. Mutta siis silleen, että jotenkin se on eri kuuloinen siinä sinkkuversiolla. Muistatko, mitä vahvareita me käytettiin, koska Shining Demolle te otoitte omat vahvarit. Debyytillä käytettiin sitä studiolla ollutta Piivin EVH 5150 Mark 1, mikä oli jenkkisähköillä oleva. Ja sitten sen jälkeen muistelen, että ollaan käytetty teidän vahvareita, niin me haettiin se kitarasoundia haettiin aika pitkään, en tarkoita niinku yhdessä sessiossa, vaan että tuli jotain Lee Jacksonin Perfect Connection etuastetta ja sitten siinä oli erilaisia päättäreitä ja me niinku testattiin, että mitkä kaapit, mitkä silleen, että jossain sessiossa oli tommonen pääte, jossain oli tommonen Rocktronia, oli ehkä joskus se, mikä jollain keikkareissulla katsottiin, kun se oli mennyt ihan solmuun ja sinun näkisi, kun se oli kuljetettu hieman. Joo, siis mitähän, siis mä muistan, joskus oli ihan joku perus Marshallin nuppi oli mulla ainakin. Ja saattoi olla Allullakin. Mutta aika aikaisessa vaiheessa tuli se, että kasattiin se räkki, mihin tuli just se Rocktronin joku trankkupäätä sinne. Joo, ja sitten siinä oli niin se Lee Jackson tuli kans sitten, se alkoi tulla niihin aikoihin. Ihan alkuvaiheessa, joo. Kyllä. Se ei ollut kyllä muistaakseni mikään ihan paras kombo. Muistatko, mikä oli tämän Perfect Connectionin lempinimi meidän keskuudessa? En kyllä muista, mikä. Lausi, eli surkia. Lausi, koska se oli perfect. Niin sit se ei ollut ihan hirveän perfect, se oli aika hankala käyttää ja se tuntui aika semmoiselle, sanotaanko, että se ei nyt antanut hirveästi armoa. Ei antanut, mutta sehän ei itsessään anna potkua juuri ollenkaan. Se vaatii sen tietyn yhdistelmän, että se toimii. Mikki pitää olla se, mikä antaa valtava geeni ja sitten siinä piti olla jotain muita kanssa. Kyllä. Sehän oli sitten ihan sit se alkoi pelittää, kun me keksittiin sinne kitaraan taas se aktiivi EMG joku. Niin ja sitten siihen tuli vielä sitten se boosteri sinne sisään. Siis niin just, kyllä. Joku geeniboosteri, joku tämän tyyppinen. Kyllä, niin sillähän se rakennettiin se soundi sitten niin kuin semmoiseksi, mutta toki myöhemmässä vaiheessa tietysti tuli sitten vähän vielä parempia vahvareita, mutta tai lähinnä sitten kun mä siirryin siihen Engelin päättärin käyttämiseen, mitä mä käytän edelleen, koska se on vaan niin hyvä. Niin, sitten se taas muuttui ihan erilaiseksi, mutta en muista, millähän noi on nauhoitettu. Olisiko ne sitten jollain sunkamoilla se Children of Bodom sinkkukin vedetty, tai sitten jollain, saattokohan meillä olla siinä vaiheessa ne Rocktronit? Siinä ehkä tuli vähän jotain semmoista siirtymävaihetta ja sitä ruvettiin sitä hakemaan. Ja tosiaan sitten Children of Bodom singlen jälkeen tehtiin
Tuivards, eli Towards Dead joo, End single. Se oli joo. kevään sessio ja onko siitä mitään muistikuvaa? Sehän niin oli selkeä askel sitten niin kuin Something Wildista eteenpäin kohti Hatebreeder-albumia. Joo, kyllä. No siinähän oli oikeastaan se, että siinä mä muistan, että Towards Dead Endissä sitten Aleksi pyöritti sitä yhtä vanhaa melodiaansa, mikä oli siellä jollain demolla semmoisena mystisenä syntikka ambient kuviona, niin, niin siinä mä olisin, että okei, noinkin voit, no poika itseltään lainata, joo, niin kuin tyyliin näin, mutta se oli taas semmoinen niin kuin biisi, mikä oli siinä kauhean niin kuin nopea ja piti taas olla kauhean tarkka ja siellä oli paljon semmoisia melodiajuttuja, että tavallaan niin kuin kautta linja siinä on koko ajan ollut se niin kuin mun näkökulmasta se, että pitää treenaa ja olla niin kuin koko ajan siinä. Et mä en tiedä, miten niin kuin Aleksi koki niitä. Sille se varmaan oli tosi helppoa, koska sehän teki ne biisit ja tavallaan soitteli niitä. Se oli luonteva paljon. sille. Niin, se oli luonteva sille. Ja sehän on tietysti aina, kun sä soitat jonkun toisen biisin, niin se ei ole samalla tavalla luonteva. Et sitä piti niin kuin, tavallaan siihen piti päästä jotenkin sisään ja niitä piti hirveästi treenaa. Ja siinä vaiheessa, kun me treenattiin just tämä vaihe, Hatebreeder-albumia varten, niin se oli ihan järkyttävä se meidän treenaaminen. Siis ihan käsittämättömiä määriä treenattiin. Lepakos vielä silloin treenattiin. Se oli ihan järkyttävässä luolassa, missä ei, kyllä, se ei ollut niinku ihmisasumukseen kelpaava, ei sitä millään tavalla. niin, siis se oli kyllä siis se roskan määrä, mitä siellä oli. Se oli ja se haju ja kaikki. Voi vitsi. Miten? Sitten nuorena se on vaan ollut semmoista. Ja se ei varmaan mitään ilmastointia eikä mitään, ja siellä kaikki hikoilijat yli. Ei, siellä kaikki rotat voi pulskasti ja siellä me vaan reenattiin. Joo, ja sittenhän oli hauskoja nimiä, oli kaikkea Harjunpäätä ja muuta. Aivan. Minkä kappaleen nimi on Harjunpää? Siis tuo Downfallin. Downfallin työnimi. Joo. Ja mistä se tuli? Siis voi että kun muistas. Mä mietin just, että mistä voi tulla Harjunpää, koska siellä oli Harjunpää-riffi. Joo. Se joku pääriffeistä on Harjunpää. Okei, mutta miksiköhän just Harjunpää? Mikä on Harjunpää? Eikö se ollut joku Harjunpää ja kiusantekijä? Joo, se oli joku leffa tai kirja. Joo, jompikumpi, joo. Niin mutta sitä mä en muista, miten Harjunpää leffa on voinut meidän. No joo, en tiedä, ihan sama, mutta siis joo, se oli, niillä oli semmoisia hauskoja nimiä, joo. Olisiko siinä ollut joku, että sen pystyi laulamaan Harjunpää? Niin, joku varmaan semmoinen, joo. Pakko hypätä, mehän usein laulettiin paljon asioita. Joo. Niin mitä sanoo sinulle Mask of Sanity? Muistatko, millä sanoilla me sitä laulettiin? Mask of Sanity. Tätä ei ole varmaan missään ikinä julkisesti sanottu, koska siis muistan hyvin voimakkaasti, että saat multa leikkauksen keisarin. Okei. Eli keisarileikkaus oli tietenkin leikkauksen keisari. Kyllä, juuri näin. Joo, en muistanut kyllä joo. Et jotenkin se Harjunpää luultavasti oli sitten, että se istuiko se sitten siihen johonkin rytmiin tai johonkin tällaiseen? Niin, se on ollut varmaan kuin semmoinen. Ja sitten se on ollut, siis niitähän tehtiin niitä biisejä silleen, ainakin mä tein, että mä kirjoitin usein ylös niinku niitä osia, että mä tein niinku riff-route-mappia itselleni, ja mä saatoin kirjoittaa sinne just, no se on voinut olla vaikka kuin Harjunpää, tai tämä muistuttaa jonkun bändin riffiä, niin siihen saatettiin kirjoittaa vaikka, että no joku Metallica-riffi tai Creator, tai mikä nyt onkaan. Kyllä. Että sillä niin muisti niitä osia, ja sitten sitä lappua aina katteli, että no niin tämmöinen. Se oli aina siinä treenivaiheessa tärkeä, mutta siitähän se nopeasti laittoi pois, kun sitten alkoi jo muistaa sen biisin. Kyllä. Ja jos siirrytään Hatebreeder-albumiin, mikä oli sitten vuoden 1998 loppuvuodesta vielä siellä Astia-studion toisessa lokaatiossa, ihan viimeisiä, mitä siellä, tai meidän viimeinen, mikä myös siellä tehtiin yhdessä, ennen kuin siirryttiin kolmanteen eli nykyiseen lokaatioon, niin minulla on niistä hyvät dokumentaatiot, siellä on kaikki, että siis oikeasti Downfall, siinä lukee, että se on Harjunpää, ja minulla on näitä riffikarttoja siellä, muun muassa Harjunpäät ja muut, ja siellä vaihtui niiden biisien nimet, että se oli ihan loppusuoralle asti, nämä oli niinku tietyn nimisiä, ja niissä oli tietyt tekstit, ja sitten ihan viimeisellä metrillä Aleksi päättikin vaihtaa, että ei, että hän vaihtaa tämän nimen, ja tämä siirtyy, vaikka koko tämä teksti saattoi siirtyä toiseen biisiin, ja sitten oli ihan ihmeessä, kun niinku oli tottunut, että se on tämän niminen, ja sitten se ei ollutkaan. Joo, kyllä, juuri näin. Joo, se sekoitti paljon, jos näin kävi, koska oli niin tottunut siihen, että tällä mennään. Ja sitten jos se yhtäkkiä muuttuu, niin niin sitten kaikki tavallaan ihan alusta. Kyllä. Joo. Ja mitä muistat Hatebreeder-sessiosta? No voi, että Hatebreeder-sessio oli paljon niin kuin ammattimaisempi sessio. Me oltiin paljon pidempään siellä studiolla, studiolla. Ja mitä se 5 viikkoa siinä meni? 5 viikkoa, joo. Ja asuttiin siellä Cumulus-hotellissa ja Aleksin kanssa samassa huoneessa. Ja kiveenheiton päässä Tutiolta, niin sitten oli helppoa aamulla. Kyllä, aamulla käydä aamupalalla ja lähteä töihin. Kyllä pikkasen se alkoi tympiä, kyllä se touhu siellä. Mutta siis niin kuin se hotellissa asuminen, mutta joo,
se oli sessio, mikä oli siis pitkä ja raskas. Pitkä ja raskas. Et vaikka ne biisit oli treenannut, mutta jotenkin siinä oli, mä elin semmoista vaihetta siinä vaiheessa, että mulla ei niinku ihan ollut kohdillaan niinku askelmerkit niin sanotusti siinä, että mä koen jotenkin, että mulla oli hirveä työ niiden biisien kanssa. Et se oli semmoista todella niinku henkisestikin tosi raskasta välillä se työskentely siellä, mutta kyllä siellä, siis se oli kuitenkin silleen, että jos nyt ei joku mennyt, niin siellähän sitten oli niinku, sä voit jossain sivuhuoneessa vähän reenaa itse sitä hommaa ja, niinku, ja hotellihuoneessakin olisiko meillä silloin ollut jo ne pikkumarskit? Pertti Keinoset. Pertti Keinoset, joo, oli siellä hotellihuoneessa, niin siellä saattoi. Eli 9 voltin patterilla toimiva. Stäkki, joo kyllä. Tuo on hämmentävä jengi, laittaa minullekin viestiä ja kysyy, että millä kitarakamoilla nämä on tehty ja näin, ja haluaa niinku niitä jotain säätöjä ja muita. Joo. Ja sitten aina nauran sitä, että silloin kun Podomien kanssa kierrettiin ja tehtiin äänityksiä ja muita, niin minä ymmärsin sen, että se oli ihan sama, että soitit sie vai Aleksi, ja olisi teille samat kamat vai ei, mutta teistä kumpikin kuulosti iteltänne. Eli ei se ole niistä kamoista, vaan että soittaminen lähtee käsistä. Niin, ja me kuulin teitä molempia lukemattomilla määrällä eri kitaroita ja eri vahvistimia, ja vaikka olisi niin 9 voltin Pertti Keinosella soitettu, niin kumpikin kuulosti itselleen. Joo, eli se, että ne kamat on vaan niin ne supporttaa ja ne auttaa saamaan sen soundin, mikä just lähtee, mutta se on aina se soittaja, mikä on se kaikista tärkein. Kyllä se on nimenomaan juuri näin. Kyllä sen, ja sehän onkin tietysti, kyllähän niin kuin Aleksistakin, kyllä se heti tunnistat, että Aleksi soittaa, kun sä kuulet sitä. Mutta joo, siis Hatebreeder-sessiossa oli siis taas niin kuin ihan yliinhimillisen pitkiä päiviä luonnollisesti tehtiin. Ainakin 16 tuntia joka päivä. Joo, ja jotenkin semmoinen niin kuin, mutta joo, siis siinä oli hirveä semmoinen paine saada se. Ehkä meillä oli jotenkin se, että se niin kuin, nyt on näytön paikka, että nyt täytyy tehdä ihan niin kuin todella tiukka ja semmoinen niin kuin, siis äärimmäisen niin kuin semmoinen onnistunut levy. Ja se oli jotenkin se paine saada se niin sitten jotenkin, ehkä siinä oli vähän se, että sitten joku homma ei mennytkään ihan niin putkeen. Se tuntui tosi isolta sieltä, vaikka se ehkä oikeasti ei ollutkaan. Että tavallaan niin kuin prässä sitteensä niin kuin oikein silleen, plus sä prässäsit vielä. Oikein kunnolla päälle. Niin, oikein kunnolla. Niin siis, että kyllä mä luulen, että heikompihermosempia ei olisi kestänyt varmaan sitä. Että kyllä mullakin välillä tuli semmoista, että mä en niin kuin pysty, mä en kestä, mä en niin kuin vaan yksinkertaisesti kykene tähän. Mutta siis se oli semmoinen asenne, että joo, että tämä ei nyt toimi, nyt tuntuu jotenkin pahalta, mutta silti vaan niin kuin, että nyt vaan tehdään tämä. Runnotaan läpi. Ja jotenkin siihen aikaan, kun mä mietin sitä, niin mulla oli niin kuin, mähän käytin ihan eri plektroja ja muuta. Ne oli semmosia, niin kuin, mä taisin käyttää jotain Dunlopin 2 millisiä hirveitä semmosia. Joo, ne oli tosi paksuja. Joo, mä en tiedä miksi. Niin nykyään ajattelen, miksi, koska sit nopeastihan sen jälkeen, niin kuin, mä muistan, kun Allu hei, kokeiles Jats 3. Siitä alkoi niin kuin taas ihan uusi ura, kun pääsi niin kuin sillä soittaa, niin tarkentui heti soitto niin kuin valovuosia eteenpäin. Mutta joo, ne oli raskaat sessiot ja jotenkin paino oli ihan hirvittävä, mutta kyllä se tuli sitten runnottua vaan se levy läpi. Siitäkin selvittiin, joo. Ja jotain muistan semmoista, että niin soittotatsiin piti jotain opetella uudestaan, että saadaan se, että niissä oli joku tällainen hässäkkä. Ja itse asiassa muistan hyvin elävästi sen, että kun me aloitettiin Hatebreederia tekemään, niin meidän piti edelleen vetää siinä sisvireessä. Aha, joo. Mutta jostain syystä se E-demppi sillä setupilla, mikä meillä oli, tai siinä tilassa, aiheutti semmoisen ihan hillittömän niin kuin häiriöäänen. Ja sitten me koitettiin vaikka mitä kikkoja, mikään ei auttanut siihen. Ja ainoa keino oli nostaa sissasta vire D-hen. Ja sitten se hävisi se häiriöääni sieltä, ja sitten me pystyttiin vetämään se normaalisti. Joo, siinä oltiin sitten D-vireessä. Joo, näin se on. Joo, en tiedä mikä juttu toi, mutta siinä on ollut varmaan joku, no nämä on jotain henkimaailma-asioita, miksei se sitten henget oli sitä mieltä, että nyt loppuu tämä siis vireessä raapiminen. Mutta joo, se oli ihan totta. Mun mielestä se oli ihan hyvä veto, koska se D on niin kuin jotenkin, kyllähän Hatebreeder on paljon tiukemman kuulan, niin kuin, siis kaikin puolin soundillisesti kuin Something Wild oli. Joo, se, niin kuin, usein se, kun mennään matalampaan vireeseen, ei välttämättä sitten tiukenna sitä soundia, koska jo fyysisesti kielet heiluu laajempaa kaarta, joten se on vaikeampi pitää se kasassa ja dempata. Kyllä, juuri näin. Et mä luulen, että se on ollut sitten, sen jälkeenhän pitkään pysyttiin sitten siinä. Kyllä. Myöhemminhän pojat tuosta madaltanut lupaa kysymättä sitä virettä, mutta no joo. Ja sen jälkeen sitten meidän seuraava yhteinen sessiohan oli 2000 vuonna Hate Me Single. Ja se tehtiin jossain helmikuun kantturoissa. Muistatko siitä mitään?
Hate Me-single. Siinä oli taas niinku musiikillisesti menty tosi paljon eteenpäin. Valtava harppaus. Kyllä, se oli semmoinen tosi melodinen biisi jollain tavalla. Ja siinä oli niinku semmoinen, se oli ihan mun mielestä taas, kun ajatellaan, että Hatebreed oli semmoista aikamoista turpaavetoa, semmoista tosi vihasta, niin se oli taas semmoinen vähän niin kuin lepposampi biisi omalla tavallaan mun mielestä. Melodinen jotenkin. Niin, joo, semmoinen. Aika punk-henkinen, mutta se oli paljon semmoista hyvää niin kuin melodia. Mä muistan, kun me kehiteltiin esimerkiksi Hate Me sitä kertosäkeen, sitä semmoista tuplakitaraa. Se tuli ekan kerran, taisi tulla, kun me oltiin jossain kiertueella In Flamesin kanssa, kun me oltiin, niin jossain saksalaisessa linnassa me istuttiin ja siellä niin se tuli se idea sieltä. Okei. Joo, että tämmöinen ja tämmöinen. Me kehiteltiin rundillakin niitä ideoita tavallaan, että siitä se sitten tuli sinne. Tai no Alluhan se nyt tietysti teki, mutta tavallaan, niin kuin, että sielläkin välillä puitiin niin kuin niitä, että joo, koska me aina rundeillakin oli ne keinoset siinä, se usein roikku tässä vielä. Ja sitten siellä lämmiteltiin niillä tai soitettiin, niin joo, mutta Hate Meistä siis se on taas sitten siinä mielessä, kun sehän on vähän erilainen se biisi siinä levyversiossa sitten, kun se on siinä sinkulla. Kyllä. Soolot on erilaisia. Siinä on jotenkin niin kuin eri meininki, kun se tehtiin tietenkin ihan uudestaan. Kyllä, ja eri paikassa, koska niin, sehän eri on paikassa, sitten Follow the kyllä. Reaperillä. Joo. Ja sinkkuversio studiossa kehitettiin se, että se alkaakin tällä psyko-syntikalla, ja siellä oli, niin kuin haettiin niitä yksittäisiä juttuja. Se tehtiin jo sitten täällä Astia-studion 3. lokaatiossa, eli nykyisessä paikassa. Kyllä, ja muistatko sen, että Heta Hyttinen tuli tekemään haastattelun sen session aikana? Ai, en muista. Hän haastatteli Aleksia 6 kielen maisterit, joo, niin olikin, mikä tuli Jyrkissä joku semmoinen niin tuli, toistakymmentä minuuttia pitkä pätkä. Ja joo, kattelin, nyt muistan kun sanoit. Joo, Aleksi oli siinä. Joo, missä oli niitä suomalaisia kitaristeja haastateltiin. Joo, muistan, että itseäni kismitti se, kun meillä meni tärkeää studioaikaa hukkaan, eikä saatu hyötykäytettyä sitä. Niin, mutta entä session jälkeen? Me mentiin Siu kanssa katsomaan Steve Vain keikkaa Tavastialle. Kyllä, joo. Mitä muistat tästä reissusta? Kuule, muistan sen, että me mentiin sinne Tavastialle. Sulla oli joku mystinen nauhoitusjärjestelmä mukana. Salainen nauhoitusjärjestelmä, kyllä. Joo. Ja siis tehtiin toi bootlegki siitä keikasta. Kyllä, juuri näin. Joo, mulla on se CD vieläkin kotona, joo. Elikkä sulla oli jossain mystisessä... Piilotettu jotain. Joo, ei varmaan kannata kertoa sen enempää siitä. niin systeemi, millä sä nauhoitit sen keikan. Joo, siis huikea keikka, ja mä muistan sitten sen jälkeen me tapasimme Steve Vai siinä kadulla. Kyllä. Joo. Ennen tohon tuloa, koska me ei oltu siellä niin kuin kahdestaan, vaan Aleksihan tuli meidän kanssa. Joo. Mutta muistatko sitä, että sinulla ja minulla oli liput, mutta Aleksilla ei ollut lippua? En muista, joo. Aleksi jostain syystä, se oli mennyt siltä ohi tai siinä oli käynyt joku tällainen ja sitten myöhemmin se olisi ollut hirveän helppo saada mies katsomaan Steve Vain keikkaa, mutta sitten niin hän oli, että eihän tuu, kun eihän sinne pääse. Ja sitten me kannustettiin, että ei, että nyt kohdataan Evolle ja Spine Farmille, että kyllä ne jotenkin hoitaa. Ja ihan viimeiseen asti ne soitteli puheluita ja lopulta sitten ihan vallan Tavastian korkein ylipäällikkö sieltä vastasi puhelimeen ja se oli pitkän harkinnan jälkeen sanonut, että hyvä on, että nyt voidaan tehdä poikkeus ja päästää toi nuori kitaristi tänne katsomaan sitä keikkaa, että vaikka vapaa-liput on kaikki annettu ja meillä on vieraslistat kaikki täynnä. Ja sitten saatiin Aleksi mukaan. Ja keikalla katsottiin, kun Steve Vain tukkahan hulmusi tälleen. Se oli aivan käsittämättömän hienon näköistä, kun hän tukkahulmutti siinä esiintyi. Sitten me mentiin keikan jälkeen siihen Tavastian etupihalle ja naureskeltiin sinä, minä ja Aleksi, että kuinka siistiä jos kohta porttikongista Steve Vai kävelisi tähän näin tukkahulmuten, että se ei ollut sellainen niinku puhaltimet, vaan sillä niinku luontaisesti vaan tukka heilus näin. Kyllä, ja mitä tapahtui tämän jälkeen? No Steve Vai käveli porttikongista tukkahulmuten. Kyllä. Mä muistan vaan, se oli semmoiset valkoiset hanskat kädet, tai joku semmoinen. Joo. Ja se tuli, ja me pyydettiin lippuihin sit nimmarit sieltä. Joo. Ja me sanottiin käsipäivää, ja sitten niin kun sanottiin jotain muutamalla sanalla. Eipä Steve vaikka ymmärtänyt, että vuosi 2 myöhemmin niin hän oli sitten Aleksin kanssa samassa Kitaralehen kansikuvassa poseeraamassa yhdessä. Me pyydettiin Steven nimmarit meidän keikkalippuihin, mutta Aleksilla ei ollut lippua sinne. Niin. Muistatko, mihin Aleksi pyysi Steven nimmarin? Voi itse, en muista. Sulla on kyllä hyvä muisti, en muista. Hän oli hetken kuluttua lähes Jenkkeihin, oliko joku Synergy-juttu vai joku sellainen, ja hänellä oli se joku semmoinen jenkkilään, mikä piti täyttää joku lippulappunen, että sinne saa joko viisumin tai työluvan tai jonkun. Niin se oli ainoa, mikä hänen taskusta löytyi, ja Steve veti siihen nimmarikohtaan, mihin piti sitten niinku tehdä se allekirjoitus, ja olet oman nimmari siihen. Steve Vai työvisa jenkkeihin. Okei. Joo, muistan, mulla on kanssa se lippu vielä tallella. Joo, mahtavaa. Joo. Pakko palata pieneksi hetkeksi Hatebreeder-albumin pariin vielä.
puhutaan Hatebreeder-albumin kappaleesta nimikkobiisi Hatebreeder. Joo. Siinä on Prekhoruksessa harmoniakitara ja yllättäen sinun piti soittaa se, mutta sattuneesta syystä sen soitan minä. Aha, Muistatko okei, tämmöistä tarinaa? En tätäkään. En muista kyllä. Miten tähän on päädytty? Eli esimerkiksi niin kun debyyttialbumin yksi kappale, mitä ei ole koskaan julkaistu, niin siihen Aleksi pyysi, että minä soittaisin hänen kanssaan kitarasoolon, ja sitten siellä on niin kun meidän molempien soolot, ja ehkä se on se syy, miksi tämä ei koskaan julkaistu. Anyway, niin joku tällainen hassutteluhomma oli, kun sinun kitaroit siihen äänitettiin tähän nimikkobiisiin, niin sitten se jonkun sattumusten kautta tuli silleen, kun onko se niinku ekalla kiepillä se on yksi ainoa nuotti ja tokalla kiepillä se on 2 ääntä. Niin sitten sanoit, että no saat nyt sitten vetää, kun noin kovin kinuat sitä, niin sitten meikäläinen päätyi sen sinne soittamaan. Sitten ei ole mitään mainintaa levykansissa eikä muualla. Okei, mutta mä en muistanut totakaan. Joo. Okei. Entäs sitten, mitä sanot Black Widow-kappaleesta? Muistaneet ehkä kappaleen. Joo. Siellähän on paljon kaikkea mielenkiintoista. Muun muassa Torso osallistuu talkoisiin, mistä Henkan kanssa keskusteltiin. Eli hän joutui sitten, kun siellä ja Aleksi olitte hieman suivaantunut siitä, kun hän aina soitteli niitä aika simppeleitä kuvioita ja työ niin kun teitte kaiken raskaan työn niin sanotusti. Hieman käristää, mutta anyway. Niin hän sitten lähti siihen aloittaa jopa sen kuvion ja sitten jo tuutti siihen mukaan. Niin siinä kyseisessä kappaleessa oli haasteita saada se niin kuin, onko se nyt säkeistöriffi, kohdalleen. Ja sitten usein aina sitten, kun äänitettiin ja halusin sinne sitä groovea, niin käytettiin semmoisia apusanoja tai lauseita. Ja tämän kyseisen riffin apusana on otappa viinaa, otappa viinaa. Ja sillä niin kuin saatiin se tietty pyöreys siihen, koska se muuten saattoi olla silleen että se ei ollut ihan, se oli vähän kulmikas. Ja niitä haettiin tämmöisillä niin kuin apusanoilla näitä juttuja. Ja siihen kappaleeseen liittyen on vielä, tämä on luultavasti kans mitä ei koskaan missään puhuttu. Biisissähän on köörihuutoja. Kyllä, niin on. Ja mitä huudetaan kakkossäkeistössä olevassa köörihuudossa? Split Hill vai? Split Hill. Kyllä. Mistä tässä on kyse? Tässä on kyse siitä, että tämä varmaan juontaakin juurensa siihen, kun meillä oli Aleksin kanssa tapana usein hypätä vaan autoon ja lähteä ajamaan johonkin. Eli siis autoon, jonka lempinimi oli? Runkkis. Juuri näin. Joo. Ja me sitä sitten, me hypättiin taas kerran autoon ja lähdettiin vaan ajamaan. Se saattoi olla treenien päätteeksi joskus. Me vaan, ei se ollut mitään pointtia, mutta ehkä se oli meille semmoinen tavalla, että me niinku puitiin jotenkin elämän syntyjä syviä niinku siinä automatkalla. Et me kuunneltiin aina sitä Jan Hammerin Miami Vice soundtrackia siellä ja ajettiin ympäri Helsinki. Kasetti. Runkkiksen, se oli kasettipesä. Ja sitten me päädyttiin yhdellä näistä reissuista Jakomäkeen, Helsingin Jakomäkeen. Ja siellä jotenkin, me vaan ajeltiin, me katsottiin, että tuossa on tämmöinen ostari ja siinä on tämmöinen bar Split Hill. Mä ajattelin, että mikähän erikoinen nimi. Kunnes yhtäkkiä me lamppu syttyi, hei, Split, Jako, Hill, Mäki, Jakomäki, Split Hill. No, se jotenkin vaan jäi, niin kuin, se oli hirvittävän hauskaa meistä. Ja sitten tai ehkä me oltiin jotenkin ylpeitä meidän oivalluksesta tai jotain. Mutta sitten siellä studiosessiossa jotenkin siinä oli, niin kuin mä muistan vaan, kun Allu oli siinä, teki niitä sanoja, että joo, tähän nyt pitäisi saada joku jalka. Joku se mietti niitä huutoja. Kun mä jotenkin muistaakseni sanoin sille jotenkin, että se on ihan sama, mitä sä siinä huudat, kun ei kukaan kuule mitään. Että sä voit siinä huutaa vaikka Split Hill. Niin jotenkin siitä se jäi niin kuin sitten sinne. Joo, kyllä sitä on vuosien varrella monet ihmetellyt, että mikä juttu tämä on, mutta joo, se liittyy tähän Jakomäkelle. En tiedä, onko siellä enää sitä baaria, mutta tämmöinen tarina siinä on taustalla. Huikea tarina, koska sitten ei ihan saa selvää, että mitä siinä huuetaan. Ja se on varmaan myös näitä, että siellä ihmiset arvuttelee, mutta saatiinpa nyt sitten selitys. Split Hill eli Jakomäki, helsinkiläinen kaupungin osa tuolla Itä-Helsingissä, on innoittanut tähän. Tai siellä sijaitseva ravintola. Joo. Kyllä. Hypätään seuraavaan sessioon, joka oli 2001, tämän Hate Me-single-session jälkeen, niin meillä oli kesäkuussa just ennen juhannuskeikkoja, me tehtiin 2 coveria, Aces High ja Silent Scream. Muistatko semmoisesta sessiosta mitään? Joo, taas kerran ne oli jotenkin taas tilattu johonkin varmaankin tribuuttilevyyn ja niin olikin jo siis, mun mielestä Nuclear Blast julkaisi niitä jo, niin sinne ne piti tehdä. Joo, mitähän mä nyt niistä, siis taas kerran ne oli semmosia niinku, mä muistan kun niitä jotenkin valittiin, että okei, ottakaa Iron Maidenilta joku biisi. Sitten no, siinä on aika paljon back-katalogia, että mikä sieltä voitaisiin ottaa, se ei siis hae nyt sitten jotenkin, se oli jotenkin semmoinen niinku soveltu jotenkin siihen
Bodom muottiin, tuplakitarat ja kaikki siellä, no niin kuin aika monessa meidän biisissä, mutta silleen kuitenkin, että se jotenkin sopi se biisi siihen hyvin siihen meidän, niin kuin, ja siitä saatiin semmoinen tosi rujon kuulonen. Ja Silent Scream oli kans sitten taas, se oli mulle tärkeä biisi sen takia nauhoittaa, koska niin kuin mä puhuin, että Hatebreeder-sessiossa oli ollut vähän vaikeuksia, että mulla oli vähän soittotekniikat, miten sattuu, ja sitten mä olin niin kuin vaihtanut tavallaan, treenannut uudella tyylillä jo pitkän aikaa siinä. Niin se Silent Scream-sessiossa tosiaan, mä muistan, kun sä olit vielä, se on taas niin, siinä piti olla niin tarkkaa se sahaaminen, ja siinä vaiheessa tuli mukaan ehkä sekin, että se soundi oli semmoinen, että sä otit gainia pois soundista, että niin säröä veks, ja tavallaan, että niin kuin joka plekuisku kuuluu sieltä. Että siinä piti olla todella niin kuin tarkka. Mä muistan sen, kun mä sitä niin kuin treenasin sitä alkua, että oikein silleen taas, niin kuin, että tämän täytyy nyt mennä. Ja sitten mä muistan, kun mä olin nauhoittanut se oma osuuteni, kun Allu tuli sinne studioon, sit sä soitit sen, Allu sanoi, että oho, tämähän on skarppi. Mä sanoin, no niin. Joo, kyllä. Et siinäkin oli se, että mä muistan kyllä, että sä oot varmaan piiskannut kanssa sitä, että nyt tarkemmin, tiukemmin, niin kuin tiedätkö silleen. Kyllä. Että niin taas kerran näitä, mutta ei se niinku ollut semmoinen samanlainen stressi ehkä kuin Hatebreederissä, mutta joo, se oli semmoinen Silent Scream, ja sitä taidettiin mun mielestä joskus soittaa livenä kanssa. Joo, voipi olla, mutta hyviä versioita kyllä molemmat. Kyllä, erinomaisia. Ja sitä lähdettiin heti sitten session jälkeen. Tämä oli poikkeuksellinen, että suoraan studiosta keikoille. Meillä oli ainakin Nummirokin keikka, mihin Laneetalla taas karautettiin paikalle. Ja kyllä. Loppuvuodesta 2001 tehtiin vielä You're Better Off Dead ja Somebody Put Something in My Drink. Joo, mihin väliin tulee se Scorpions-sessio? Se saattoi, olisiko se ollut tällä samana vuonna ehkä? Eli toi Don't Stop at the Top. Joo, se oli. Mitä siitä muistat? Siitä mä muistan sen, että se oli erikoista, koska Henkka ei esiinny sillä biisillä ollenkaan. Aivan totta. Joo, kun siinä oli jotenkin semmoinen, siis taas kerran se oli joku tämmöinen, että tilattiin tämä Scorpions-coveri. Ja sitten taas en muista, miksi just toi biisi valikoitu. Mutta kyllähän se oli niinku jotenkin semmoinen, mun mielestä Allu tykkäsi siitä biisistä kauheasti, että otetaan toi. Ja niin me sitten tehtiin se ja treenattiin ja nauhoitettiin, mutta tosiaan Henkka ei ollut siellä jostain syystä. Silloin joku este, se oli, olisiko tämä ollut joku niinku tyyli lähellä jouluaattoa? Mä muistan, että se oli ihan siellä niinku loppuvuoden, joku tämän tyyppinen. Ja sinne tuli siis tuuraava basisti. Kyllä, Nipa Ryti. Kyllä. Ja siinä oli siis erikoista se, mikä kuuluu, se niin kuin jos tarkkakorvainen kuuntelee sitä biisiä, sen kuulee siitä, että kun Henkka soitti plekulla, mutta Nipahan veti sormilla. Kyllä. Mikä on niin kuin se Scorpions. Se oli oikein, mun mielestä oli tosi makea se niin kuin groove siinä, pum, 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 kun se vetää niin kuin sormilla siellä. Ja sitten siinä on niitä Janneen semmosia ihan ihmeellisiä arpeggioita, että yritettiin, siitä tuli vähän ehkä semmoinen niin kuin, en mä tiedä, yritettiinkö me jotakin sitä kasarisoundia tai jotain tämmöistä. Virveli viritettiin jotenkin tosi löysäksi. Joo, kyllä, jotain semmoista. Mutta no joo, ihan hyvä versio sekin oli, mutta se vaan jäi sitten mieleen tosiaan, että se oli niinku erikoinen, kun Henkka ei ollut siellä. Kyllä. Me tehtiin tavallaan vähän niin kuin, siinä on heti huomasi, että muuttuu jollain tavalla joku, kun joku porukasta niin sanotusti puuttuu, vaikka siis Nipahan on loistava tyyppi ja hyvä muusikko ja noin. Ja nehän oli Allun kanssa ollut pitkään kavereita. Niin kyllä. Tälleen. Muistan tuosta kyseisestä sessiosta, niin kuin ainoa asia, mitä siitä on jäänyt mieleen, on se, että siis oltiin siis Astia-studion nykyisessä, eli 3. lokaatiossa, ja se niin kuin toimiston ovi, minkä edessä on muun muassa otettu valokuvia, kun työ poseeraatti pyyhkeet päällä, Allun pontiakin kyllä, päällä, ja siinä kasvoi semmoinen vähän isompi koivu, ja Nipa päätti siinä niin kuin tupakkitauolla lähteä kapuamaan sitä koivua ylöspäin. Ja se oli siis aivan naapurihallin seinän vieressä ja hän oli kavunut sinne ihan ylös. Just kun se oli päässyt siihen toisen kerroksen kohdalle, niin sitten, joku oli tosi myöhään yöllä. Joku oli nostanut selekkaihtimet ja katsoi tälleen siitä välistä, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten äkkiä Nipa alas ja äkkiä sinne sisälle, että niin kuin, mitä täällä tapahtuu. Moro moro, mä oon Nipa Ryti. Mä toimin Children of Bodom-yhtyeen sessiobasistina vuonna 1999, kun tehtiin härskiintyneitä Astia-studiosessioita King Diamond ja Scorpions-covereiden parissa. Mä olin tuolla soittanut Allun kanssa jo pitkään erilaisissa yhteyksissä ja meillä oli yhteinen bändi nimeltä Tolk. Tässä on fun fact. Oltiin Allun kanssa tekemään Tolkin pitkä soittoa silloin, kun hän menehtyi. Anyway, Astia-studio. Legendaariset. Erittäin törkyiset. No, Ale kertoo sieltä juttui, toivottavasti et kerro sitten ihan kaikkea Ale.
anyway, jotain ränniä tai jäistä koivua pitkin mä ainakin rysästin siellä naapuritalon katolle ja kun joku kuikuili sälekkaittimien takaa, niin kipiteltiin nöyrästi takaisin studion lämpöön. No, hemmetin hyvät sessiot oli. Kiitos Astia-studiolle, kun teette näitä historiikkeja ja pari terkkuja Alelle. Nähdään. Tuosta tuli mieleen, että monta kertaa me kiivettiin sinne sun studion katolle. Joo. Nyt tuli yhtäkkiä mieleen. Se oli ne tikkaat ja sieltä pääsi sinne katolle. Siellä oli jotenkin niin rauhallinen istua siellä katolla. Usein allukaan istuttiin. Joo. Se liittyy ehkä Hate Crew Detro-sessioihin sitten. Kyllä. Joo. Ja sitten tosiaan siinä oli toi You're Better Off Dead ja sitten Somebody Put Something in My Drink. Joo. Ja onko niistä sessioista mitään muistikuvauksia? Siinähän lähdettiin niinku menemään sinne HCDR-albumin suuntaan. Joo, kyllä. Joo, se oli taas semmoinen, että siinä biisissä mulle erikoista siinä You're Better Off Deadissä oli se, että kun siinä on sitä möyryämistä, jonka päällä on sitten niitä kitarajuttuja ja näin, niin se oli yllättävää, kun Allu sanoi, että soita sinä ne. Eli ne oli, niin kuin, antoi mulle hommaksi soittaa ne, se vissiin halusi jauhaa sitä riffiä siellä alla. Ja sitten kun me nauhoitettiin sitä, sitten käytetään paljon vibrakampeja siinä ja näin. Ja sä ohjeistit tosi tarkkaan, että no niin, otat nyt tosta välistä ja tosta huiluääni, sit kampee ton verran, sit tommonen dive. Niin se oli semmoista, niin kuin, että se ei ollut ehkä ihan niin semmoinen go with the flow -tyyppinen siinä. No totta kai nyt oli kuin se, että, niin kuin, että mitä sä ne soitat, mutta sitä suunniteltiin niin kuin tosi tarkkaan, että mitä sieltä tulee. Sitten siihen loppuu, ja sitten nosta, niin kuin tämmöisiä. Okei, joo, näin. Ja mitähän siitä muuta? Se oli siis semmoinen, ja sitten siihen tehtiin paljon niitä köörihuutoja siihen kertsiin. Kyllä. Wow, oikein semmoista niinku fudiskuoroa sinne. Ja Somebody Put Something in My Drinkissä oli sitten semmoinen, mä muistan kun siinä niinku mikitettiin se joku vesilasi. Siinähän se joo, niin onkin, kyllä. Siinä jossain kohtaa, niin joku tämmöinen siinä oli, että sinne pudotettiin joku pilleri sinne veteen tai jotain tämmöistä. Ja eikö se ala kuuluisiko siinä joku tölkin avaus ja sitten kuuluu joku, Aleksi sanoo, suhteessa kyllä. Suhteessa kyllä, joo. Mikä on tohon asti Hatebreeder ja ehkä vielä sen jälkeen ollaan äänitetty magneettinauhalle, mikä on ihan eri asia kuin tehdä tietokoneelle. Meillä ei ole undoota, meillä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta lähteä niinku siirtelemään ja heittelemään copy-paste-juttuja, vaan se mitä soitat, se on siellä. Ja se teki siihen vielä oman lisän. Ja sitten tässä vaiheessa siirryttiin tietokoneäänittämiseen. Ja silloin se mahdollista, että siellä pystyy tarvittaessa vähän heittelemään asioita paikasta toiseen, niin mietin aina sen, että kun Aleksi oli vaikka lauluhuoneessa ja sitten pistin rekin päälle ja jututin häntä tai ihan vaan välillä hän saattoi itse siellä vaan höpötellä omiaan tai saatoit olla siinä vieressä tsemppaamassa ja keskustelitte, niin minä äänitin näitä keskusteluita. Ja niitä saattaa olla jossain Astia-studion varastossa vielä isot liudat niitä tallessa ja sitten se on sieltä otettu, että hän sattui sanomaan vaan suhteessa kyllä. Niin. Vähän samalla tavalla kuin meillä oli Aleksin kanssa tämä lähtökäsky, oliko meillä Siun kanssa lähtökäsky Hatebreederillä, hänen kanssaan meillä oli tämmöinen, että lähtetäänkö? Ja sitten vastaus piti olla lähtetään. Ja sitten kun kiitettiin, niin minä kiitän kuin tuulispää, mutta se lähtökäsky kuului Warheart-kappaleen alussa. Mä ehkä johonkin sen julkaisun, kun silloin luvan laittaa sen pienen pätkän, missä hän sanoo, lähtetään. Ja sitten se suoraan alkaa. Joo, lähtetään, joo, oli meilläkin, oli varmasti niin. Mä muistan jotenkin aina, kyllä aina sä varmasti oletko valmiin, tai jotenkin, mä en muista millä sanoa, mutta joo, kyllä siinä varmaan kun lähtökäsky sitten oli, mutta se suhteessa kyllä oli semmoinen, tavallaan se on niin kuin, siis mä muistan, kun yksi ulkomaalainen ihminen kerran kysyi, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Mä, miten mä käännän tämmöisen asian? Ei sitä voi kääntää mitenkään. Ei todellakaan. Mä en muista, mistä se, niin kuin, sehän viljeli Allu paljon sitä, että no onko tämä asia nyt näin? No suhteessa kyllä. Ja tavallaan siihen se aina viittasi, mutta ei sitä pysty millään kääntämään kellekään, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Liian monta niin kuin mahdollisuutta. Niin kyllä, joo. Mutta joo, se biisi oli myös semmoista niin kuin, no sehän nyt oli aika suoraviivasta touhua. Sitähän me soitettiin livenä jonkun verran. Se niin kuin kiva live-biisi, mutta siinä kyllä sama. Meillä oli jotenkin semmoinen köörihuutokausi menossa. Siinä oli paljon niitä köörihuutoja siellä. Sama, mikä me tehtiin siihen yhteen Klamydia-coveriin. Ja mä muistan, kun niitä huudettiin siis aivan täysin. Ei varmaan Allullakaan ollut, mutta niin mitään laulutekniikkaa. Se oli vähän suoraa huutoa. Että yritti jotenkin pysyä nuotissa, koska niissä oli kuitenkin nuotti, missä piti pysyä. Ja sitten samaan aikaan se niin kuin Blackie Lawless-tyyppinen. Kyllä. Joo, nimenomaan. Ja nimenomaan.
vielä nämä split hill-huudot ja muut, niissä heillä on nuottia sinällään. Se on pelkkä karjuminen. Joo. Mutta näissähän oli jo sitten tarkka niin kuin tavallaan se nuotti, missä pitää pysyä. Kyllä. Joo, niin kyllä ne oli taas vähän erilaista. Oli huikeita sessioita ja tostahan sitten ei mennyt kauaa, kun tehtiin Hate Crew Death Roll, joka sitten on meidän molempien viimeinen Children of Bodom-albumi. Miltä osin tämä on mielenkiintoista, että meidän muistikuvat pitäisi olla aika freesejä, koska meillä sitten tämä niin kuin hulluus ja ihanuus niin kuin tavallaan loppu siellä 2003 kantturoissa, niin ne on jotenkin piirtynyt, ne on niin voimakkaasti jäänyt itsellekin mieleen. Niin mitä muistat Hate Crew Death Roll-albumista? Se oli kesäsessio, siellä oli jengisotaa, siellä oli terveitä elämäntapojakin, yritettiin, en tiedä miten onnistuttiin. Joo, se oli siis sessio, mikä oli taas kerran tosi pitkä, mutta siihen, ja taas kerran, siihen oli valmistauduttu todella pitkään ja paljon. Niitä biisejä oli jauhettu ja treenattu tosi paljon. Joo, niissä sessioissa siis, mä muistan, Jaskahan aloitti sessiot, tako rummut sisään. Ja sen jälkeen meillä oli semmoinen, olisiko meillä ollut semmoinen päivän parin breikki. Jaska halusi lähteä jonnekin saareen mökille. Minä ja Allu ja Jaska lähdettiin sitten sinne. Me oltiin siellä yötä ja tultiin sitten takaisin. Siinä oli semmoinen pieni hengähdystauko. Sitten alettiin tekemään niitä kepukoita, joo. Joo, siis silloin jotenkin, niin siellä oli muutamissa biiseissä oli kyllä niin vaikeat koukeroita kanssa, että niitä piti jotenkin todella vähän niin kuin pitää yllä koko ajan sielläkin. Eli siis sehän oli jo tosi niin kuin orjallista touhua, että me treenattiin sielläkin paljon. Niin kuin toinen vaikka nauhoitti, niin toinen saattoi olla treenaamassa tai muuta, mutta mitäs siellä, siis ja kyllähän siellä tuli otettua niitä Pontiakin keulalla kuvia ja muuta paljon, että siihen kuului myös tämmöisiä ulkomusiikillisia. Ja mulla on jotain valokuvia siis siellä, missä me allekirjoitetaan levytyssopimusta siellä. Pitää paikkansa, eli työ tulitte studioon, me ruvettiin äänittää ja teille ei ollut voimassa olevaa levytyssopimusta, ei ollut, mikä tarkoittaa, että teille ei lainausmerkeissä ollut myöskään maksajaa. Ei ollut. Ja sitten oli niinku semmoinen, muistan, että siellä jotain niinku, ei korkattu champagnepulloa liian aikaisin, kuten usein todettiin, että sitä pitää välttää, vaan myös sitten niinku levyyhtiön, olisiko edustajat ihan tullut paikan päälle soppareiden kanssa ja sitten Astia-studiolla työ allekirjoititte sopparit siihen. Kyllä. Ja näitä kuvia mulla on, kun me kaikki vuorotellen allekirjoitetaan se. Siis eihän siinä nyt varmaan ollut mitään epäselvää, etteikö semmoista tulisi. Juuri näin. Mutta se ei siinä kohtaa vielä ollut. Selvä, kyllähän se oli jo silloin vähän niin kuin semmoista meininkiä, että mä muistan, että me niitä sopimusehdotuksia pyöritettiin jollain lakimiehellä kaikki. Että se alkoi mennä jo semmoiseksi silleen ammattimaisemmaksi, että niin tarkistetaan, että kaikki on kunnossa. Totta kai niinhän se sitten piti tietysti tehdäkin, mutta semmoiset sessiot, voi kauhistus. Kyllä, siis ne oli todella pitkät sessiot. Mä muistan jotenkin, että oli kyllä niin laitostunut sinne Astialle kyllä, siis mitä me se oltiin, varmaan pari kuukautta. Siis varmaan jotain tuollaista, ainoat välipäivät oli varmaan just siinä rumpusession jälkeen, ja en tiedä mikä siinä oli sitten pointti, mutta se oli hurjaa. Kaikki päivät oli 16-tuntisia. Me tehtiin ihan käsittämätön määrä. Minulla on vahvoja muistikuvia siitä, että vältettiin niitä niin kuin ilmeetöntä, eleetöntä soittoa. Tämä oli niin kuin kaiken sen vastakohta. Ja muistan sellaista, että kun me ollaan soitettu jotain kitaramelodiaa, niin luultavasti Siu kanssa, niin siellä ollaan niin kuin, että mietin niitä itkeviä japaniinialaisia faneja, että kun ne itkee, kun tämä melodia on niin kaunis, että se pitää saada se valtava tunnetila sinne, että ei riitä, että soitat oikein, vaan se pitää saada, että se soljuu ja sitten siinä pitää olla vielä se tunne. Joo, ja varmaankin voisin kuvitella, että joku Angels Don't Kill on tämmöinen biisi, missä on hyvin semmoinen herkkä melodia. Ja siitä mä muistan sen, että se tulee 2 kertaa siinä kappaleessa, niin siellä toisella kerralla jotenkin tuli taas se ajatus, hei, kun siinä on, on 2 kitaraa harmoniassa, että jos sinne laitettaisikin vielä se 3. harmonia. Ja sitten jotenkin me oltiin, testataan jotain. Sitten mä soitin sen ja sä nauhoitit sen ja ihan vaan sen takia, että kuunnellaan, mitä se sinne sopii. Sitten se oli jotenkin siis, Alluhan sanoi, että hei, tuohan on nyt tosi hyvä, että jätetään toi. Mutta sä olit silleen, ei se näin pojat mene, ei. Että siellä on nyt 2 kitaraa, niin miten sä kuvittelet livenä tekevässä sen 3. kitaran sinne? Ja sitten se päätettiin, että niin kuin Janne soittaa. Joo. Eli se tulee niin kuin tälleen, että me oltiin ihan silleen, että ei, kun miksei se voi jäädä, kun toi kuulostaa hyvältä, mutta sulla oli jotenkin siinä kohtaa se järki pääsi, että hei jätkät, ymmärtäkää nyt, te ette pysty livenä tätä soittaa. Niin silloin se ei mene näin. Ja ajattele, Hate Crew Death Roll-albumi tehtiin tietokoneelle. Joo. Ja me oltaisiin voitu tehdä sinne 100 raitaa kitaraa. Me ei lähdetty siihen. Ei. Meidän se pointti oli se, että se täytyy olla niin
vietävissä sinne live-puolelle. Ja se on yksi sellainen, että kun nykyään bändit voi kuulostaa ihan mille tahansa levylle, ne voi äänittää sinne vaikka niin kuin miten pienissä pätkissä ja tehdä mitä tahansa, laittaa 1000 raitaa. Mutta tuolla ei ole raitoja hirveän paljon. Se on mietitty tosi simppelinen ja koko ajan se, että se niin kuin live-energia tuotiin sille levylle, mutta myöskin se, että se on suoraan vietävissä live-toteutukseen. Kyllä, joo. Mutta siellähän me tehtiin semmoisia trikkejä, eikö ollutkin, että oli joku, minkä piti kuulostaa tosi vahvalta, niin se niin kuin nauhoitettiin ja sitten tietenkin uudestaan, vaikka toisella radiolla, mutta sitten nauhoitettiin niin kuin clean-kitaralla vielä jotenkin uudestaan. Eli semmoinen aivan niin vähäsäröinen kitara kuin olleen, että tuplattiin niitä muutamia riffejä ja se soundi oli itsessään niin hirveän kuulonen, mutta siihen se perustuu, jos sä soitat lefti- ja right-rytmikitarat ja sä haluat tuplata ne, niin sieltä sun ei ikinä kannata tuplata niitä samalla soundilla, koska silloin se särön määrä muuttuu aivan mössöksi ja se kaikki soitto muuttuu mössöksi. Säröä on aina tuplaraidasta pakko pottaa alaspäin ja sitten ne vettiin semmoisella, olisiko meillä ollut vielä toi Korruption Inkin, korppareiden Amin, se 4x10-tuumainen, ne pikku, sieltä räjähti niitä elementtejäkin just niissä HCDR-sessioissa vaikka kuin paljon, ja sitten aina siirrettiin vaan vielä toimivaa. Vielä toimivaa, joo. Siis siihen mä muistan, se oli niinku semmoinen, se jykevöitti hirveästi sitä soundia, mutta se tuntui jotenkin tosi oudolta, että no vedetään tässä nyt jotain Needle 24/7 ja clean-kitaralla. Silleen, mutta se kannatti tosiaan, se toi tosi paljon potkua sinne. Kyllä. Mutta ne oli semmoisia uusia juttuja, mitä tavallaan niinku varmaan sä olit niinku oppinut ehkä siinä kanssa matkan varrella, että tehdään näin. Ja kyllähän me ennen ollaan niitä jotain junttakohtia niinku matalalla pianolla tuplattu. Joo, se on semmoinen salainen ase ollut siellä. Joo, kyllä, joo. Mutta tosiaan niin tämmöisiä juttuja tuli mieleen, että mitä siellä tehtiin. Että ne oli semmoisia uusia, mitä tuli silloin mukaan. Mutta silloinhan oli jo sitten, muistaakseni oli jo niinku paremmat vahvarit ja muut käytöt. En muista, olisiko mulla ollut jo silloin se Engeli, tai millähän sitä on sitten soitettu, mutta luultavasti oli, koska silloin niin se oli se oikeanlainen soundi löytynyt. Joo, kyllä, joo. Ja siinä oli taas sama juttu, että se siis levy lähtee Needle 24/7, missä on niin se idea. Se oli ihan selvää, että se lähtee silleen, että Allu aloittaa, sitten tulee toisella kirjalla, sitten mä tuun mukaan sieltä. Ja niin kuin, että se on, niin kuin rakennetaan silleen se biisi. Että siinä on niin kuin mietitty jo valmiiksi tämmöisiäkin seikkoja. Mutta taas kerran täytyy sanoa, että kyllä se niin pilkun tarkkaa puuhaa oli se homma taas, että kyllä siellä oli, että Mutta silloin oli jotenkin, mulla oli ainakin paljon itsevarmempi olo siinä sessiosta. Mä olin niin silleen, että joo, nyt tää on niinku, mä tiedän, että tässä tulee rankkaa, mutta tää on niinku tehtävissä, tää menee ihan niinku, että se oli tosi fokusoitunut koko sen vuoden siihen hommaan, niin se oli niinku, että voi Jeesus, kyllä siellä siis nauhoitettiin niitä raitoja aika monta ottoa tuli kyllä otettua per ihan joku pienikin juttu siellä, mutta niinhän se piti tehdä. Kyllä. Joo, mutta ulkomusiikillisia asioita muistaa just se katolle kiipemiset ja jengisotatynnyrit ja kaikki tämmöiset, niinku, mitkä tuli siinä vaiheessa mukaan. Eli mikä on jengisotatynnyri? No, se oli jotenkin siis semmoinen, että siihen aikaan oli, Aleksilla oli varsinkin niin hyvin tämmöinen, se jengisota jotenkin niin kuin näytteli roolia kovasti. Mä en tiedä, mistä se tuli. Jotain leffoja varmaan oli katsottu. Oli siis joku 80-luvun jengisotaleffa. Ja siinä oli semmoinen, että just tässä Needle 24/7 on semmoinen kohta, missä on semmoinen vähän hitaampi ennen soolo-osia tulee, niin siinä oli Janne Syntikasta löytyi semmoinen joku 80-luvun electric guitar sound. Allu oli, että toi kuulostaa jengisotaleffa. Se on varmaan ollut joku 80-luvun karateleffa, mistä tulee joku tosi kälyinen niin synasoundi. Allu toi jengisota. Sitten jotenkin siitä se lähti niin ruokkimaan itseensä se homma. Siellä oli sun pihalla oli siellä niitä tynnyreitä. Öljytynnyreitä edellisen omistajan jäljiltä siellä jossain niin takapihalla vaan seisomassa. Ja sitten siitä on hieno kuva sieltä Aleksin kanssa lämmittelemässä kylmässä syysillassa. Siellä on tuli laitettu sinne. Kyllä, kyllä. Ai että niitä aikoja. Sitten se sama niin kuin tematiikka seurasi sitten perässä, kun ruvettiin tekemään se levy niitä promokuvia. Ja silloin oli Aleksilla sitten semmoinen idea just, että meidän pitää käydä hakemaan jostain siis semmoinen, niin kuin, että on paperipussis viinapullo tyyppinen, semmoinen, että on niin rappio meininki kuin olla ja osaa. Ja etittiin semmoisia paikkoja, että missä olisi niin kuin ihan semmoinen dystooppinen maisema. Semmoisia löytyisi Helsingistä, kun Arabianrantaa rakennettiin, niin se ei jostain rakennustyömaalta. Ja joku promokuva, mikä on aika yleisestikin tuonne maailmalle levinnyt, ollaan semmoisen jonkun merikontin edessä. Ja, et jotenkin sitä niin kuin haettiin semmoista tosi rappio-meininkiä siihen aikaan, mutta siitä se tuli. Myöhemmin on pojat vissiin ne tynnyrit tuossa lavallekin sitten vienyt, että joo.
Siitä lähti jengi sota. Ihan huikea setti. Ja, meillä oli myöskin siellä studiolla meikäläisen aiemmissa näissä haastatteluissa ollaan puhuttu tästä ukista, joka ei osannut sanoa studio, vaan tutio-sana, mutta sitten toisen ukki, niin mandoliini pyöri siellä. Siellä on valokuva, missä siellä soitat selällään mandoliinia, meikäläisen mandoliinia siellä majoitustilan puolella ja Aleksi soittaa sitä mandoliinia. Ja joku semmoinenkin kuva löytyy Siusta ja Jaskasta, missä sinä istut keittiöpöydän ääressä ja Jaskalla on sinun kitara ja hän soittaa siellä niinku keittiössä sitä sinun kitaraa. Okei, selvä. Ja silloin rupesi olemaan vähän enemmän kamera mukana sessiossa. Niin alkoi olla. Joo, oli. Ja sitten jossain vaiheessa Aleksihan keksi, että videokamera pitää saada mukaan. Se jostain osti semmoinen, piti kuvata kaikkea. Ja niitä videoitahan on läjäpäin tuolla. Kyllä sitten mulla vieläkin löytyy. Voi kauhean. Aareaitta, joo. Ne on vielä niitä vanhoja, mä en tiedä mikä se formaatti, ja se on semmoinen pieni. Joo, se ihan pieni kasetti kyllä. Joo, niin semmosia. Niin ne on kylläkin, olen digitoinut niitä, että niitä on, siellä on kaikkea. Siellä on muun muassa Seinäjoen Raviradan keikka. Aika niinku, joo, kaikkea tämmöisiä, mutta siis mä en tiedä, mikä idea niitä on ollut kuvata, kun ne on ihan semmoista niinku random touhu. Ei siellä mitään keikkaa ole kuvattu, muutama biisi saattaa olla. Ja sitten vielä sillä kameran mikillä, niin se on semmoista hirveätä särömössöä, vaan ei siitä kuule mitään. Mutta siis mehän katsottiin, niin kun me lähdettiin keikkareissulle, niin aika paljon kaikkia Panteran niitä Vulgar-videoja, mitä näitä olikaan, ja vähän niin kuin otettiin ehkä oppia sieltä, että miten. Joo, ihan otettiin oppia sieltä. Se oli jotenkin, sehän oli semmoinen raamattu Aleksille jotenkin ne Vulgar-video siitä. Se oli jotenkin vähän silleen, että tämmöistä samanlaista meininkiä täytyy saada niinku meillekin. Ja kyllähän sitä sitten sinne videolle, kaikkia niitä videonauhoja ei ole mullakaan, että niitä on johonkin sitten hävinnytkin valitettavasti. Joo. Että, oi vitsi, kyllä. On ympäri maailmaa kuvattu kyllä semmoisia juttuja, että niistä saisi kyllä aikamoiset Vulgar-videot sit aikaa, jos ne kasaisi yhteen. Mutta toi kannattaisi jossain vaiheessa ottaa projektiksi, koska tuo olisi aikamoinen kulttuuriteko saada talteen. Niin, kyllä, joo. No täytyy vähän katsella niitä. Että nuoret miehet yrittävät yli kykyjensä. Miten se nyt olikaan? Young men trying to impress beyond their abilities, joo, kyllä. Joo, nimenomaan, joo. Too many notes. Joo. Eli sitaatti on jälleen kyllä. Amadeus-leffasta. Kyllä. Muistelisin näin, että meidän viimeinen studiosessio yhdessä on heti HCDR-session jälkeen. Me tein Norterin Mirror of Madnessin, mihin sinä tulit Aleksin kanssa paikalle ja te tulitte köörihuutoja vetämään. Joo, kyllä. Joo. Kyllä, se vaan jotenkin oli tämmöinen, että se Norter, se tuli mun elämään silleen, että mä satuin silloin joskus 90-luvun puolivälissä olemaan yhdessä koulussa duunissa, ja se Norterin silloinen kitaristi, yksi Roni oli mun oppilas. Ja sitä kautta mä jotenkin sitten niin kuin kävin vähän kattonien reinää ja muuta silloin, ja mä löysin sitten myöhemmin tässä, kun pengoin papereita, niin löysin semmoisen paperin, missä on joskus vuonna 1995 mä oon yrittänyt hakea jostain kulttuurirahastosta niin kuin tämmöistä rahoitusta niin treenikämppää varten, ja siinä on ollut sitten tilintarkastajaksi merkitty Aleksi Laiho. Jotenkin onneksi ei ole toteutunut, ehkä sitten kuitenkaan, koska se on jotenkin, voisi olla aika hazardi, jos Allu olisi ollut se tilintarkastaja siinä hommassa, mutta joo, ei siinä mitään. Mutta joo, sillä tavalla, että sitten niin kuin jotenkin se meidän, ja sittenhän me treenattiin samassa kämpässä tietenkin, jos siihen aikaan. Kyllä, jos ja nosturissa. Joo, kyllä. Joo. Vielä tämmöinen tuli mieleen meidän yhteisistä studiosessioista. Tämä ei nyt suoranaisesti liity Podomeihin, vaikka tämä meinattiin jopa julkaista levyyhtiön toimesta niin kuin Podomien biisinä. Okay. Mutta mitä sinulle sanoo Sukset-coveri? No voi kuule, Sukset-coverihan, joo, kyllä. Se oli semmoinen, mehän paljon tehtiin semmoisia, että sä saatoit nauhoittaa meidän pelleilyä siellä. Niin kuin jotenkin, niin kuin vaikka siellä Something Wildilla on se synähomma, mikä oli jotenkin semmoinen, eihän me tiedetty, että sä nauhoitat sen. Mutta se on jotenkin, se on niin kuin kaikessa hellyttävyydessään niin kuin tosi hieno teos. Kyllä. Olevina. Joo. Ja mitähän me siellä oltiin tekemässä, kun me jotenkin, ja en tiedä miksi just Sukset pyöri niin kuin te tulitte Aleksin kanssa kahdestaan. Joo. Eli siellä ei ollut, Jaskahan siitä mennessä älähtää, koska Jaska ei soita siinä rumpuja. Ei soita, joo. Oletan, että se haparoinnista päätelen, että se olen minä. Niin voi olla, joo. Jostain syystä te tulitte siis hengailemaan vaan, ja luultavasti me katsottiin leffoja, tilattiin paikallisesti pizzeriasta. Mikä se oli se teidän lempparipizza? En kyllä muista. Se oli Super Beef Eater alkuperäinen nimi, mutta millä nimellä sitä kutsuttiin? En muista kyllä. Super Wife Beater. Koska mitähän ei voinut sanoa normaalilla tavalla. Kaikki asiat väännettiin muotoon mihin tahansa. Niin. Super Wife.
Kiva soittaa sinne, että 2 Super White Beat. Anteeksi, Beefeateria. Ja sitten me hassuteltiin siis studiolle ja todennäköisesti ollaan vaan sille, että miten siistiä olisi tehdä tällainen biisi. Joo. Ja siitä se idea sitten lähti ja sitten seuraavaksi me ollaan oltu siellä soittaa sitä. Se on mun mielestä tehty ihan valmiiksi asti. Ja mä muistan sukset sessioista, voiko nyt näin sanoa, mutta sen, että me noudatettiin sitä Popedan versio, mikä on semmoisella yhdellä Popedan kokoelmalevyllä, mikä ei ole se alkuperäinen versio, vaan siinä on keskellä semmoinen ihme syntika-kohtaus. Kyllä. Joo, ja niin me niinku sen version mukaan tehtiin se, ja sitten siihen piti saada se, siinä oli semmoinen, että tulee tauko, ja siihen piti saada sitä semmoista kasiokomppia, ja sulla oli siellä kasio, ja sitten me oltiin, miten tämän niinku saa tehtyä tänne näin, jotenkin. Sitten jotenkin me oltiin alukas, että ei antaa olla, kun ei sitä saa sinne. Sitten sä olit vaan silleen, kyllä pojat saa. Ja sitten jotenkin me mentiin vaan katsoa jotain leffaa, sä jäät vähän kertaa sinne moneksi tunniksi. Ja sitten no niin pojat, tulkaas tänne, niin sä olit jotenkin saanut nauhalle se kasio siellä. Todennäköisesti toi tehtiin vielä sinne magneettinauhalle. Niin. Ja siinä kasiossa ei ollut mitään temposäätösysteemiä. Se vaan niin sitten piti jollain nupikalla vääntää se tempo kohdalle. Ja sitten se piti vaan painaa niin kuin leitä oikeaan aikaan ja toivoa parasta. Niin, juuri näin, joo. Mutta se oli jotenkin, sä olit niin periksi antamaton. Ei pojat, kyllä tää tänne tulee vielä. Nyt. Ja sitten me vaan niin me oltiin vähän silleen, että katsotaan mitä tapahtui, niin sinne se vaan jotenkin ilmaantui. Tiedä mitä sä oot siellä nysvännyt, mutta sinne se kasio tuli. Joo, se on huikea coveri kyllä. En ole vuosiin tietenkään kuullut. Pitäisi tulla kuuntelemaan joku kerta. Tervetuloa. Joo. Ja sittenhän me tehtiin tosi paljon keikkaa. Siis siirrytään keikkapuolelle. Mikä on ikimuistoisin keikka, mitä ollaan tehty yhdessä Podomien kanssa? Ikimuistoisin? Voi että kun niitähän on niin monta. Tai eksoottisin? Täällä pörrää jotain tämmöisiä. No varmaankin kyllä tietysti me oltiin siellä Koreassa. Etelä-Korean? Joo, Etelä-Koreassa, Soulissa soittamassa. Joo, mä muistan, että siellä oli jotenkin semmoinen tekemisen meininki. 2001 Float Reaper-rundilla. Joo, me saatiin silloin ne lahjaksi semmoiset kitarat. Ai niin olikin, joo. Se oli se, että niillä piti soittaa sitten, niin kuin se pyysi, että me soitetaan joku biisi. Me päätettiin, että soitetaan toi Bed of Razors niillä. Mutta ne oli E-vireessä. Se oli tietysti, ei se, hän ollut ajatellut, ja tietenkään me ei nyt tässä lahjaantotilanteessa tämmöisiä asioita kiinnitetä huomiota. Niin sitten, no niin, nämä pitää virittää D-hen, mutta se ei ollutkaan ihan, floikkakitarallahan se ei ole niin helppoa. Niin sinä taas hotellihuoneessa, sä vaan ryhdyit toimeen, rupesit rustaamaan ja jousia ja kaikkea sieltä kaulaa, ja, että saadaan ne D-vireessä. Ja niinhän sä sait, ja sitten me soitettiin niillä se, mutta niillä oli jotenkin tosi hankala soittaa muistaakseni sitä biisiä, että se nyt vähän saattoi mennä miten sattuu, mutta... Hienot oli kitarat, eikö ne ole jotkut tosi upeat maalaukset? Oli. Toisessa oli se Follow the Reaper-levyn kanssa, ja toisessa oli se Hatebreeder-levyn kanssa, joo. Se tuli mieleen tälle äkkiseltään nyt, mutta onhan itse asiassa ihan lukemattomia hyviä muistoja kyllä, että aika on kullannut muistot. Kyllä. Joo. Tähän samaan keikkaan liittyen me oltiin, siis se oli meidän jalka, eli oltiin menossa Japaniin ja keikalle, 4 keikkaa Japanissa ja tämä oli sitten siellä niin kuin ekana. Joo. Ja tämä oli ensimmäinen kerta, kun Etelä-Koreaan sallittiin semmoista musiikkia, missä ei ole puhasta laulua. Aha, joo. Ja sinne piti lähettää lyriikat tsekattavaksi, että valtion edustaja lukee ne läpi ja katsoi, että täällä ei ole mitään haitallista heidän väestölleen. Ja sitten kun me mentiin sinne, ne sanoi, että meillä on ollut Mr. Big ja oliko se nyt joku Dream Theater vai Metallica on ollut siellä samalla venuella vetämässä. Ja nyt sitten tämä on niinku ensimmäinen tämmöinen vähän brutaalimpi keikka. Joo. Ja mitä tapahtui, tämä on ennen keikkaa. Aleksi oli niin fiiliksissä siitä, kun meidät sinne oli kutsuttu, että hän halusi soittaa sen Etelä-Korean kansallislaulun kitaralla. Muistatko tämän opetteluepisodin? Muistan, kun sitä treenattiin. Olisiko ollut taas Keinonen laitettu pöydälle ja ruvettu reenaamaan. Mutta siinä oli jotain siis niin hämärää siinä biisissä, että sitä kuunneltiin jostain. Siihen aikaan ei ollut just mitään Spotifyta. Tai se laulu ainakin se joku niitä, mutta siitä saattoi olla joku versio jossain CD-llä tai joku kasetilla. CD meillä taisi olla. Olisiko niin kuin joku pyydetty, että tuokaa Korean kansallisella. Etelä-Korean täytyy vielä painottaa, mutta sitä mä muistan siellä, näin ja näin, mutta jotenkin siis siitä ei yhtäkkiä tullut mitään. Se oli jotenkin niin hämärä, että siitä ei niin saanut kiinni, että miten tämä oikein menee.
Ja sitten tämä on yksi niitä harvoja kertoja, että sitten oli niinku, Aleksi oli hirveän harmissaan siitä, että anteeksi, on niinku, hän on puoli tuntia koittanut ottaa tätä haltuun, mutta hän ei nyt jostain syystä, niinku siinä on niin kimurantti, että sitä ei voi. Joo, siinä oli jotain tosi outoa siinä biisissä, niin sitten jossain kohtaa oli niinku pakko, että no niin, antaa olla, että ehkä vedetään niitä omia biisejä vaan sitten. Ja ajatus oli hirveän siistiä, että kun ensimmäistä kertaa niin tullaan tuommoiseen maahan, että sitten oltaisiin haluttu antaa sille yleisölle se, mutta harmillisesti se ei sitten vaan toteutunut. Mutta mitäs tapahtui sitten keikan jälkeen? Me mentiin keikan jälkeen Hard Rock Cafe Seoul. Ja sitten siellä tilasimme Long Island Iced Teata, mikä on se versio, mitä ei saisi Euroopassa, koska siinä on liikaa alkoholia. Ja eikä siinä vielä kaikki, koska sitten me keksittiin, että hei, tätähän saa tilattuna tuplana. Sitten me tilattiin tuplana Long Island Iced Teata, eli sitä, niinku, se oli varmaan siis semmoinen, että se haihtuu heti, että se on pelkkää alkoholia. Mitä tapahtui sen jälkeen tanssilattialla? No tanssilattialle en nyt taas tiedä syytä, miksi sinne piti mennä ylipäänsä, mutta siis siellä oli tanssiparketti kyllä. Ja minä ja Aleksi menimme sitten sinne tanssimaan. En mä tiedä mitä tapahtui, mutta kuitenkin lopputuleman muistan. Ja se oli tietysti se, että jossain kohtaa me kompuroittiin sillä tavalla, että Aleksi kaatui selälleen lattialle ja mä rojahdin päälle suoraan. Ihan kaiken tämän mun ruhon voimalla siihen päälle. Ja siinä kävi sitten niin, että Aleksilla jotenkin rupesi vähän tekemään kipiää vissiin. Ja sen johdosta sitten piti lähteä käymään jossain sairaalassa. Aamu 4 suurin piirtein lähdettiin sairaalaan kuvauksiin, epäiltiin, että on solisluut murtunut. Onneksi ei murtumaista loppujen lopuksi ollut. Mutta siinä oli, siis mä muistan sieltä sairaalasta sitten, kun me siellä istuttiin ja mä oon istunut siinä pikkasen tietysti jo Long Island Iced Teat vähän niin kuin vielä kupolissa ja siellä on sitten, tämä isohan Timo muisti tämän hyvin, että siellä on niin kuin Aleksi on ollut jossain semmoisessa verhon takana siellä ja sitten se on rauttanut sitä verhoa, nostanut päätä ja sanonut, että saaks täältä kiisseliä? Ja siinä kohtaa sitten vähän mä oon kattonut sivulle, niin paikallinen promoottori Holly Lim, kaunis nuori nainen, hengittelee siellä ruskeeseen paperipussiin paniikkihäiriössä ja lääkäri pitää ranteesta kiinni. Silloin mä ajattelin, että ei hitto, että onko tämä niin kuin, meneekö tämä meidän sekoilu on näin niin kuin pitkälle, että tässä tilanteessa ollaan. Mutta joo, no siitäkin selvittiin, sitten lähdettiin sinne Japaniin. Ja me olin myös mukana siellä sairaalassa, eli siellä on ollut siis sinä, minä, Isoahon Timo, joka oli toimittajana tekemässä siitä juttua, ja sitten Holly. Ja kun mentiin sitten hotelliin, niin minä muistan, että me jotain jymäytettiin sillä, että kaikki Japanin keikat pitää peruuttaa, ja sittenhän siellä paperipussiin puhalleltiinkin sillä, että ei ihan vitsi vaan, että kaikki hyvin. Ja me oltiin 5 tähän Hiltonissa. Kyllä, niin on. Ensimmäistä kertaa elämässäni, kun unkkarit oli päässyt oikeasti hienoon hotelliin. Olisiko ollut tokana päivänä, ne sanoi ne paikalliset promoottorit, että oottehan käyttänyt ne aamiaiskupongit sitten. Oltiin, että mitkä aamiaiskupongit, miten niin. Sitten ne näytti aika hapanta naamaa, meillä oli 3 yötä, kun me siellä oltiin. Niin ne oli jotain 50 nuppi ja me ei oltu käytetty niitä. Sitten me oltiin silleen, että no ei, pakkohan me jo mennä nyt seuraavana aamuna sinne. Sitten kun me mentiin sinne aamiaiselle, niin siellä oli paikalliset niin kokit, meillä oli erikseen omelettikokit, mitkä laittoi sinne mitä haluttiin. Ja se oli niin siis aivan silleen, että me ei oltu ikinä koettu mitään vastaavaa. Se oli niin kuin parasta aamiaista ikinä. Ja sehän meidän aamiainen oli aina mannermainen aamiainen, eli meidän piti saada se, aina kun oltiin hotellissa, niin mannermainen aamiainen. Joo, ja siitä käytti Aleksella ihan nimitystä myös liiton aamiainen. Juuri näin. Eli Sydän- ja verisuonitautiliiton suosittelema aamiainen. Eli oikeastaan niin kuin brittiläinen aamiainen, Kyllä. Se oli kaikkea. Sitä, mitä nykyään ei ehkä ole. Joo, kyllä, juuri näin. Niin se oli liiton aamiainen, koska mä muistan kerran, kun Aleksi Laiho oli sitä mieltä, kun meillä oli tuolta reissulta kotia hirveässä kunnossa ja kaikki oli ihan päin mäntyä, niin se oli vaan silleen niin kuin sitä mieltä, että mun pitää mennä kotiin ja tehdä mun silloiselle puolisolle liiton aamiainen. Ja me käytiin Aleksin kanssa ostamassa niin kuin tarvikkeet sitä varten ja kaikkea. En muista teinkö mä sitä koskaan, mutta joo, se oli mannermainen aamiainen, liiton aamiainen. Joo. Ja tuoltahan me lähdettiin, sitten lennettiin Osakaan, ja Osakassa vettiin hieno keikka, sen jälkeen oltiin Rock-Baarissa, siellä on edelleen seinällä meistä otettuja valokuvia, okay, siellä otettiin jollain niin semmoisella niin kuin Polaroid-kameralla fotoja, ja ne piti laittaa nimmarit alle, niin kaveri oli siellä ollut keikalla ja bongas meidät seinältä ja lähetti meistä valokuvan. Mutta mitä kävi Nagoyan keikalla sitten?
Nagoyan keikalla. Koska onko se jopa eka keikka, mikä me ollaan jouduttu perumaan? Oisko Koska näin? siellä oli yleisö sisällä, kaikki oli niin kuin valmiina keikkaa varten, mutta Timo Isoaho tätä painotti, että hän muistaa sen, että se jouduttiin sanomaan, että nyt ei pysty vetämään, että Aleksilla oli kivut niin kovat. Kivut että... oli niin kovat. Siihen liittyi jotenkin se liittyi siihen tanssilattia-episodiin, siis sillä kauhea juttu, ei siis saisi nauraa tietenkään, mutta se liittyi varmaan siihen, että sillä oli sitten jotenkin ne kylkiluut tai jotain, siellä oli siis semmoista, että se ei pystynyt niin kuin laulaa. Joo, hengitys teki tiukkaa, sillä on jotain venähtänyt lihaksi tai jotain. Joku semmoinen siinä oli, joo. Niin se taisi olla. Että kyllä mä ymmärsin, että ne on niinku, se vaivasi jotenkin Aleksia vähän myöhemminkin se. Pitkään. Sitten, joo. Kyllä niillä tanssimuoveilla saatiin aika paljon tuhoa valitettavasti aikaa, mutta joo, näin se taisi olla silloin. Joo. Kyllä, ja se oli yksi niitä harvoja keikkoja. Muistan, että sinä aikana, kun me oltiin mukana, niin yksi tai kaksi, ihan enintään 2 keikkaa jouttiin perumaan bändin takia. Joo. Mutta muuten niin aina hoidettiin ne loppuun. Ihan niin kuin tyyliin vaikka pääkainalossa mentiin, ihan vaan runnottiin läpi, että saadaan, koska tämähän on mielenkiintoinen. Että meillä oli sellainen, että alkuvaiheessa tehtiin keikkaa ja sitten se bändi saattoi olla hieman päihtyneenä lavalla ja sitten me äänitin ne keikat aina C-kasetille ja sitten kun lähdettiin kotimatkalle, niin C-kasetti pyörimään ja kuunneltiin, että ei näin, että tämä on kammottavaa. Sitten tuli nopeasti se, niin kun, että ennen keikkaa ei alkoholia. Yleisön pitää saada rahalle vastinetta ja sitten vetää niin tiukka show kuin vaan ikinä pystyy vetämään. Ja siitä ei mun mielestä niin lipsuttu käytännössä missään vaiheessa. Ja se oli kanssa antoi semmoisen, että silloin niin bändissä tuli huikea siellä lavalla, kaikki se soittotiukkuus ja muu meni kohdalle. Tuolta Nagoyasta mentiin sitten Tokiossa oli 2 keikkaa. Joo. Ja Tokion keikoista niin muistan, tämä oli siis mikäs tämä on, tämä ruotsalainen bändi Dark Tranquillity, heidän kanssaan oltiin co-headlinaamassa. Niin sitten me oltiin, myöskin se bändi oli meidän kanssa, me mentiin Dokken baariin. Kyllä, joo. Tokiossa semmoinen pieni, muistatko mitä Dokken baarista? Dokken baari, siis onko Dokken baari, mikä baari se oli, missä sai valita mikä tahansa musavideon? Juuri sama paikka, eli siellä oli se pullonpohja silmälasinen vanhempi japaniinilais hevarimies, joka omisti sen baarin ja hän tarjoili meille siellä juomia ja sitten siellä oli semmoisia pieniä lipukkeita, niin kuin karaoke-lappusia. Niin, joo. Ja sitten siihen sai laittaa niin kuin biisitoiveen, niin sitten me käytiin viemässä sinne biisitoive ja voi sitä ilo urkeni siitä, kun se oli täynnä pieniä televisioita joka paikassa ja sitten hän laittoikin Youth Gone Wildit ja kaikki sieltä tulemaan niin kuin VHS. Kyllä, niin laitto joo, ja silloin oli ihan kaikki, mitä me keksittiin, niin löytyi siltä. Hän kelaili niitä aina siellä ja silloin oli listat, että mistä kasetilta ja mistä kohtaa löytyy. Joo, se oli huikea paikka. Ja siis tosiaan niin ei ollut mitään jotakin. Mehän yritettiin silleen, että nyt on pakko keksiä joku, mitä sillä ei varmaan ole. Mutta kaikki tuli. Kaikki löytyi. Se oli niin kuin satoja, eli varmaan tuhansia videokasetteja siellä jossain varastossa sillä äijällä. Kyllä. Joo. Ja muistan sen, että sen baarin piti mennä 3 kiinni, mutta hän piti sitä meille auki johonkin 5. Ja sitten me oltiin aivan fiiliksissä ja tuommoinen missään muualla ehkä olisi mahdollista. No ei, joo. Ja sinne mentiin monena iltana, kaikki illat, mitä varmaan Tokiossa oltiin, niin aina notkuttiin Dokken baarissa ja se oli jotenkin ihan fantastinen meininki. Ja me muistan myös Tokiosta sen, että me mentiin johonkin levykauppaan päivällä, kun helmeiltiin siellä ympäri kaupunkia. Ja siellä me bongattiin semmoinen Children of Bodom-albumi, mitä meistä kukaan ei ollut nähnyt aikaisemmin. Okay. Sitten me muistan, oliko se Jaska vai Aleksi, joka meni sille myyjälle, että hei, että tämä on meidän bändi, että saadaanko me jotain levy, kun tämä on niin kuin me, mutta me ei ole koskaan nähty tätä, ja ei suostunut antaa sitä tietenkään. Ai jaa, mikähän, se on tehnyt jonkun oman bootlegin sinne. Ei voi ymmärtää. Muistatko sitten alkupään keikkoja? Ihan ensimmäinen virallinen Children of Bodom keikkahan tapahtui Lemin Tapiolassa. Kyllä. Se oli siis Lemi suolistaa ja soi tapahtuma. Joo. Kyllä. Onko mitään muistikuvia siitä keikasta? Se oli buukattu Inearted nimellä ja mainoksessakin lukee Inearted, joka on täällä Bodom baarin seinällä. Orkkisjuliste. Joo, siis siinä oli Staminan poikien kanssa. Ne silloin pyysi. Siis jotenkin se oli semmoinen niinku, mä muistan sen vaan, että meidän bäkkäri oli jossain päiväkodissa. Tai siellä oli joku semmoinen niinku, että siis kun siinä jossain Staminan videollahan on semmoinen pätkä, missä minä ja Aleksi rakennetaan Lego-autoja siellä. Ja niin, joo, se oli semmoinen niinku, olihan se semmoinen näytön paikka keikka, silleen, että okei, että no nyt mennään ja nyt vedetään niinku näitä meidän tuoreen levyn biisejä, siis Something Wildin biisejä siinä livenä ja niin tosiaan nimi oli vaihtunut sit siinä kohtaa, että ei me ollakaan enää Inearted, joo, kyllä. Mutta joo, en muista, oliko siellä, mitäs muita bändejä siellä oli Stamina? Horna. Oliko Horna? Joo, okei, joo. Lappeenrannan kovia bändejä siihen aikaan. Kyllä, joo. Niin en mä muista oikeastaan, että se oli semmoinen kova niin kuin näytön paikka, keikka varmaan sekin, että nyt niin kuin,
nyt näytetään, että täältä pesee tarvittaisiin niin linkoa. Kyllä. Silleen, mutta, ja on mä siis, aikalaiskuvaukset ovat kertoneet, että ihan hyvin se vissiin meni. Jengi oli ihan ihmeessä, että todella vaikuttava setti. Ja hetken myöhemmin oli Dimmu Borgirin lämpärikeikka Lepakossa. Kyllä. Onko siitä mitään? Se oli semmoinen, siis olihan se semmoinen, että mitä täällä tapahtuu. Että nyt me mennään lämmittelemään jotain Dimmu Borgiria. Ja sen mä vaan muistan, että kun mä oon siinä katsellut Dimmu Borgirin soundcheckia ja siinä lavan jossain perällä siinä. Sitten yhtäkkiä mun viereen tulee vaan hahmo ja kysyy, että niin kuin englanniksi, että ketä te ootte? Niin kuin, että mikä teidän bändi on? No me ollaan tämmönen, vähän silleen nöyränä, että me ollaan tämmönen uusi bändi, tämmönen Children of Bodom. Niin se oli se Dimmu Borgirin laulaja. Ai joo. Mä en ikinä kuullut teistä, mutta no joo, ei se mitään. Niin kuin, semmoinen. Ja se oli vielä silleen, että se oli jotenkin semmoinen lavakostyymi vielä päällä, että se oli semmoista ihme piilolinssi. Se oli tosi oudon näköinen ilme, kun se tuli siihen kyselemään. Mutta mulla oli jotenkin, mä muistan, mulla oli kauhean semmoinen nöyrä sen, että joo, ei, me ollaan tämmöisiä, me vaan ollaan tämmöisiä pikkupunkkareita. Mutta joo, sehän oli tosi niinku, hitto, se näytöpaikka vasta olikin. Mä muistan, me oli varmaan tosi lyhyt soittoaika, ehkä 20-25 minuuttia siihen meni sitten, en tiedä paljon oli varattu ja loppuun myyty Lepakko, eikö se ollut? Joo, olihan se. Jengi oli aivan älyttömästi ja hitsi se oli kyllä kova niinku veto. Mä muistan, kun mä olin sit fiilistellyt sitä Dimmu Borgirin keikkaa sen jälkeen, mutta siihen aikaan oli vähän ongelmana välillä se, että me oli niin vähän biisejä, että ei oikein kyllä saanut täysmittaista keikkaa ihan helposti. Että kyllä siellä niitä covereita tuli niinku soitettua silloin. Kyllä. Verran. Joo. Mitä covereita kuuluu teidän settiin? Muistatko teidän etenkin alkupääkeikolla oli covereita? Muistamme jotain, me ollaan soitettu jotain Sentesenin sitä My Sky is Darker Than Time-biisiä, Cradle of Filthy Summertime Fast, jolla on joskus soitettu. Sitten Dark Tranquilityn sitä Gallery-levyn avausbiisiä, muistaakseni, mikä sen nimi nyt olikaan, en muista, mutta sitä on joskus soitettu. Ja sitten meillä oli siellä, kun oli se Valtari teki se jonkun sinfoniahässäkä silloin, sieltä sitä yhtä osaa soitettiin kanssa. Ja että onhan niitä ollut, että me ollaan silloin nuorisotaloaikoina noita paljon soitettiin noita, mutta sitten myöhemmin, niin noin se Waspi Hellionihan on yksi, mitä soitettiin paljon. Ja sitten tehtiin ehkä 2 eri versiota ollaan äänitetty sitä. Kyllä, niin ollaan, joo. Se oli se, mitä se Hornan laulaja Late sanoi, että se on Desecration versio, kun se ei yhtään arvostanut sitä, mutta joka muutenkin äkkiä Laurista voi puhua sen verran, että se oli kauhean närkästynyt, kun se pari kertaa uhkasi vetää turpaan, kun kun me oltiin siellä sun studiolla ja sitten me oltiin jotenkin niin kuin tilattiin musamaailmasta jotain, kun tarvittiin niitä jatskoilmeplekuja. Ja sitten me oltiin, että ne pitää olla niitä punaisia. Joo. Ja sitten se oli jotenkin, että kun ne on vaan nyt mustana, niin vai oliko se jotenkin silleen, että piti olla mustia, mutta no joo, niin se Laurille, että mitä niin kuin jumalauta jätkät, että niin kuin, mitä sillä on väliä, mikä värine se plektro? Me koitettiin sille selittää, jotkut se punainen on eri muoviseosta, että se on semmoinen liukkaampi, öljysempi, kun se on taas kuivempi se musta. Et jotenkin näin, mutta se oli ihan silleen, että voi vitu rock-tähdet. Ja toinen kerta oli se, kun me mentiin Tavastialle katsoa jotain keikkaa, me tultiin Allun kanssa sinne taksilla. Noustiin taksista, niin Hornan laulaja oli taas että voi vittu, mä vedän teet turpaa, kun te olette tommosia rock-tähtiä, kun te ajatte taksilla. Ja oliko ennen vai jälkeen, mutta Latehan oli meikäläisen studioharjoittelijana, kuten Antti Hyrynne ja monet muutkin. Latekin on ollut teidän keikalla palomiehenä ja roodaajana. Joo, niissä videoissa näkyy Late kyllä, kun hän on siellä. Mutta tämmöisiä, mutta Waspia tosiaan soitettiin coverina ja silloin alkuaikana niitä oli ehkä enemmänkin. Et se oli ihan hyvä treenaa covereita, koska ne oli tavallaan, niin kuin, niissä sai sitä bändiä hiottua myös coverin avulla niin kuin tiukemmaksi ja muuta. Mutta joo, onhan niitä tullut vedetty. Ja just tietenkin sitä Somebody Put Something in My Drinkia on tullut soitettua paljon ja mitäs vielä. Mites sitten Pietarin keikalla? Me käytiin 2 keikkaa tekemässä Pietarissa 98. Ensimmäinen oli nyt suuri kiitos Svetlanalle, eli Svetlanalle myytiin tämän Bodomien ensimmäisen Pietarin keikan julisteen. Se on 17. huhtikuuta 98. Sinne mentiin junalla ja siellä työ soititte Rhapsody-yhtyeen Legendary Tales-albumilta yhtä biisiä. Joo, sitä 7-biisiä. Nyt mä en muista Rage taas of the Winter, olisiko tämä? Ei, kun se oli se... Se
Land of Immortals. Joo, Aivan, kyllä, totta. joo. Niin sitä vedettiin jotenkin, en tiedä Jostain syystä. Niin koska me voitiin. Niin. Jotenkin se oli semmoinen, niin kuin, sehän oli semmoinen, mä muistan, kun se levy tuli ja Allu kuunteli sitä Metalliliitosta, just tätä kyseistä biisiä, niin se oli ihan silleen, että ei jätkät, nyt mun pitää mennä himaan reenaan. Se oli semmoisia arpekkioita, mitä se heti, niin kuin, että hän on pakko ottaa nämä haltuun. Joo. Niin joo, jotenkin se piti saada siellä vedettyä. Ei ihan sopinut konseptiin välttämättä, mutta no joo, ei mitään. Sellaista piti settiä saada kasvatettu, kun biisejä oli niin vähän. Ymmärrän. Joo. Miten sitten jollain keikalla kuultiin teidän soittavan The Rock-elokuvan soundtrackia, Kyllä. sitä niin kuin teemaa. Joo, Milloin kyllä. sitä soitettiin, koska sitä ei soitettu niin kuin ihan säännöllisesti. Ei, siis sehän on siinä Tokyo Warheartsilla muun muassa. Mutta sille tuli myöhemmin sitten vielä semmoinen, että sitä soittiin vain spesiaalitilanteessa. Aha, okei. Eli Mikä se spesiaalitilanne on? spesiaalitilanne oli se, että ei jos, vaan kun tuli jonkinlainen tekninen häiriö lavalla. Aivan, Niin joo. sit ei voinut vaan seisoa tumput suorana Joo. ja odottaa, että jotain tapahtuu, Joo. vaan Joo. ainoa keino, mitä pystyi tekemään, oli se, että jos Aleksin kitarassa oli hässäkkää, niin sieltä tai Janne soititte sen teeman. Jos Syntikas oli hässäkkää, niin sitten jompikumpi sieltä tai Aleksi soitti sen teeman. Ja sitä niin kuin, että se yleisö ei sitten tylsisty. Joo, ja sillä aikaa koitettiin joo. ongelmanratkaisu hoitaa kuntoon. Joo, saattoi ollakin, että sitten se vaan lähti. Niin. Joo. Ja sehän oli siis, no joo, The Rock-leffana taas oli, no mennään leffamaailmaan taas, niin se oli niinku, sitähän kanssa katsottiin, kun se oli niin kuin musan puolesta hyvä, mutta totta kai hyvä leffa muutenkin, mutta sieltähän sitä napattiin just se, mikä nyt on sitten siinä Tokyo Warheartsillakin niinku ihan tehtynä versiona tavallaan. Niin, Kyllä. Niin joo, okei, joo, no sitä saatettiin joskus varmasti raapi, koska niitä ongelmia kyllä tuli. Se oli välillä Joo. kovassa käytössä. Muistatko niistä Pietarin keikoista mitään? No mä muistan sen, kun me mentiin sillä junalla sinne ja Se eka reissu. joo, ja ne milisit siellä junassa, kun ne oli pikkasen sitä mieltä, että ne pitää ne Allulla saa tulla se panosvyö mukaan. Oliko tämä ekas vai tokas? Mä muistan, että vai oli siinä molemmilla kerroilla se mukaan, koska kun mentiin bussilla impukoitten kanssa, silloin oli Allulla panosvyö ja me selvittiin siitä, kun ne halusi avata joka Niin, panoksen joo, erikseen, joo. niin me selvittiin siitä pelkästään sillä, että Evo Pohjola, joka oli meidän mukana, Joo. antoi niille muutaman topan tupakkia Joo. ja sitten Suomi-Finland perkele hevilehtiä ja sitten Okei. sanoi, että matkaan No niin, vaan pojat. just joo. Saattoi olla toi sama. Mä vaan kanssa muistan, että ne pyysi avaamaan niitä. Kyllä, joka niitä luoti panoksia. erikseen. Joo, mutta ei siitä tullut mitään. Mutta joo, siis ne keikat nyt oli, se mitä olen itse katsonut YouTubesta myöhemmin, niin hirveä raivo päällä niillä keikoilla. Et siellä on tosi Todellakin. kova meno. Ja sitten niinku, jotenkin niinku biisin tempot on ihan tolkuttomia. Mutta joo, eihän siinä mitään. Se oli semmoista, mä muistan sen, että siellä oli jotenkin semmoinen, mä muistan se oli henkivartija, joka se oli koko ajan siinä mukana, että ei saa jäädä sinne, ettei, kun ne paikalliset alkoi sinne tulla, että ne syö niin kuin suurin piirtein elävältä, että ei saa jäädä. Ja taisi PAkin olla vähän kyseenalainen. Ainakin ekan reissu saattoi olla tokallakin. Ne oli siis Joo. kotistereokaiuttimia molemmilla puolilla puolikaaressa 25-30. Joo, Ja okei. sitten sillä ekan reissulla vielä, muistin aiemmin väärin, nyt sen tarkistin, niin se oli siis Atserot-yhtiö, oli sen Okei, ekan reissun joo. lämpäri. Ja silloin heidän aikana poksahti kaikki botnet, jos niitä nyt botniksi voi sanoa, ja okei. sitten me mentiin pelkillä diskanttipilleillä. Se oli hyvin eksoottista, mutta Joo. jengi oli ihan fiiliksissä. Eihän Oli, sinne oli. maahan ollut tämmöistä kamaa koskaan No tullut. ei. Ja se oli vielä ekalevyn jälkeen, mikä oli Joo. niin kuin, että vain ekalevyn kuulleet henkilöt Joo, ymmärti. Kyllä, joo. Kyllä, siis ne oli tosi punk-henkisiä reissuja kyllä. Ja sen mä muistan, kun me tultiin siellä, se toinen reissu mentiin bussilla Joo. Impukoiden kanssa, kun tultiin takaisin sieltä, kun ne Suomen puolella sitten Tullis halusi vähän kollata sitä meidän bussiin vissiin tarkemmin, kun se ei ollut varmaan ihan tieliikennesäännösten mukana, mutta sitten Raatikainen kannettiin sieltä ulos sieltä bussista, kun se oli vähän heikko siitä, no niin, Tuuli nyt äkkiä säkin sen. Se tulee sieltä semmoisena variksen pelättimen. niin, joo, mutta olihan ne tärkeitä reissuja, koska sitten taas mä muistelen, että siellähän julkaistiin sitten se Konstan-firma niin kuin kasettina Joo. niitä levyjä myöhemmin. Kyllä. Ja silleen, että on niitä niin kuin tavallaan ihan virallisestikin siellä julkaistu, vaikka varmasti paljon enemmän niitä on myyty epävirallisesti, voisin kuvitella. Kyllä, eli Fono LTD:n Joo. Konstantin, joka hoiti nämä molemmat keikat, ja hän sitten Joo. myös julkaisi tosi paljon Spinefarmin musaa Kyllä, joo. virallisesti siellä. Joo. Ja teidän, ei ihan ekat, mutta miltei ekat teidän keikat ikinä, niin oli Konstan järjestämiä, myöskin sitten se niin kuin Children of Bodom -yhtyeen viimeiset keikat, Joo. viimeiset ulkomaan keikat oli sitten Joo. Konstan rundi Joo. Venäjällä. Okei, joo. Muistatko, että
kun meillä oli kommunikaatio oli hankalaa, kun lähdettiin ulkomaille. Eli kun aina ei kännykät toiminut Japanissa etenkään ja sitten se oli ihan hirveän kallista siihen aikaan soitella, niin me hommasin meille radiopuhelimet. Kyllä, muistan. Joo, ja niillä mentiin täällä kieku kuuleeko kaiku tyyppisesti. Ja se näkyy muun muassa, kun oltiin Etelä-Amerikan rundilla, niin sitten me korjasin Jannen Big Muff-pedaalia. Ja siinä niiden sitouttu valokuvia, kun me hotellihuoneessa just ne keikkaa kolvaan sitä epätoivoisesti kasaan, niin siinä vieressä näkyy nämä radiopuhelimet. Niin sehän oli ihan fantastista, että me pystyttiin niin kuin maksuttaa ottamaan yhteyttä toisiaan. Oli, ja mä muistan joskus hotellihuoneessa, kun maattiin, niin se oli aina kuulu sitten, mennäänkö aamia sille, joo, sieltä. Se oli ihan huikeeta, joo. Joo, se oli kyllä, meillä oli aluksi jotkut, siis oliko meillä jotkut semmoiset, niin kantama ei ollut kauhean pitkä, mutta sitten oli jotkut vähän hooseammat versiot tuli jossain vaiheessa. Sitten vaihdettiin. Joo, joku tämmöinen oli, voi että niitä aikoja kyllä. Joo, siihen aikaan ei paljon soiteltu kyllä. Sekin olisi ollut niin kuin ihan hyvä. Mä muistan silloin, kun sä kysyit, että mitä muistaa keikkareissusta, niin jotenkin se reissu, missä sä sairastuit aika pahasti. Eli puhutaan 2001 Euroopan kiertue, kyllä. Primal Fearin ja sitten Children of Bodom yhteinen Follow the Reaper-rundilla. Kyllä, ja siinä oli siis, sieltä mä muistan siis semmoista, että kun mä unohduin sinne bensa-asemalle. Keskellä yötä Saksassa? Ei vaan, muistaakseni Espanjassa. Espanjassa, okei. Koska siinä kävi silleen, että kun bussi pysähtyi, kaikki lähti sinne, mäkin lähdin sinne, kun mä tuun takaisin, niin perävalot vaan näkyy. Ja siihen aikaan mulla oli jo kännykät kyllä silloin, mutta se oli jäänyt sinne bussiin. Tietenkin. Ja sitten kun mä jotenkin, että mitähän tässä nyt sitten seuraavaksi oikein tekisi yksin siellä espanjalaisella bensa-asemalla, mutta siellä sattui olla joku tiepalvelutyöntekijä parkissa. Mä menin sille heiluttaa sinne, että hei. Mulla oli passi mukana, mä näytin passia sille. Ja sitten se sanoi, että no niin, hyppää kyytiin, lähdetään ajaa bussia kiinni. Ja ajetaan moottoritietä, yhtäkkiä bussia ajaa vastaan. Niin, nyt ne on niinku tajunnut, että mä oon pois ja kääntynyt jossain ja tulee. Ja sitten taas. Ja sitten ihan täsmälleen samassa paikassa, missä lähettiinkin, niin se bussi odotti siinä. Ja mä tuun sen tiepalveluäijän kanssa sitten hirveällä vauhdilla sieltä perässä. Hei. Mutta se sun sairastuminen siis. Anteeksi, on pakko tarttua tähän vielä, koska homma meni vielä silleen, kun me pysähyttiin keskellä yötä johonkin huoltoasemalle käydään vessassa. Ja minä tulin viimeisenä vessasta ja kertoin manageri kysyi bussin ovella, että oliko vessassa ketään, mihin vastasin, että ei ollut, koska vessassa ei ollut ketään. Minä hyppäsin kyytiin, ovi meni kiinni, bussi lähti, jolla sekunnilla siihen hyppäsit sieltä puskasta, koska se et ollut mennyt vessaan, se oli mennyt puskaan. Niin, ja näit vaan, että bussin perävalot näkyy. Me jatkettiin iloisena köröttelyä ja mentiin keskellä yötä sitten bussilla eteenpäin, maksettiin tietullejakin, siinä ehti tulla siinä matkalla. Ja sitten Aleksi rupesi tälle, että ihan kun nyt joku puuttuisi. Miten tämä on vähän, että jotain täällä on nyt outoa, että onkohan nyt ihan kaikki paikalla. Ja sitten me ruvettiin niinku käymään läpi, kun täytyy, että ei ole totta, että Santeri puuttuu. Sitten äkkiä kuskille, että hei, nyt on pakko mennä takaspäin. Se oli hirveän nihkeänä, kun just jotkut tietullit piti hoitaa ja ei muuta kuin takaspäin. Ja sitten päädyttiin tähän takaisin. Joo, eli siis se meikäläisen sairastuminen, mikä tapahtui Granadassa, kohan se nyt olisi ollut. Joo. Kyllä. Mistä tässä on kysymys, koska siis niin kun, sinuthan tunnettiin kanamiehenä. Kyllä. Minut tunnettiin kanamiehenä, koska mulla oli tapana tulla treeneihin kahvikuppi ja kanankoipi kädessä. Ja vielä tästähän tulee semmoinen muisto mieleen, että silloin kun me tehtiin sitä Sukset-coveria, niin kun siinä lauletaan, että nyt jätkä se kuokka tänne tai käy niin kuin Kälviällä, niin sitten sä sanoit, että mun pitää laulaa nyt se kuokka tänne tai käy niin kuin Kariniemellä. Se on siinä versiossa muistaakseni. Ja se on niin kuin mun piti lausua se niin kuin lause siinä. Joo, niin jotenkin tuli tämmöinen, mutta kanamiehenä ja siellä oli tarjolla siis keikan jälkeistä, tai siis oli kanaa. Ja itse asiassa ennen keikkaa meille annettiin hampurilaista, mikä oli semmoista harmaata lihaa, mikä mureni, niin me epäiltiin, että se on rottapurgeria ja sitten ne halusi korvata tämän kaiken antamalla keikan jälkeen kunnon aterian kanaa. Kanaa, joo. Ja se oli raakaa tietysti. Siinä kun puolivälissä sitä syötiin, sieltä rupesi veri tirskumaan välistä. Kyllä. No siinä kävi niin, että mä muistan vielä siis sen, kun Allu sanoi siellä bussissa, kun ne pakkas meille mukaan sitä. Niin mä siellä söin sitä Allu sanoi, että älä nyt jumalauta syö sitä, että se on ihan raakaa. Mutta mä oon ollut siinä vaiheessa vaan silleen, vähän vodkaa niin ja taas huuhtelee. Joo. Niin niinhän siinä kävi, että sä sitten jouduit, me päästiin niin kuin Saksan puolelle. Ekana me mentiin Ranskaan, me oltiin Pariisissa keikalla Moulin Rougen alakerrassa ja minä en muista siitä mitään, koska makasin horkassa vaan siellä bussissa ja minut talutettiin just ennen keikkaa. En ehkä itse tehnyt soundcheckiäkään, kun en kyennyt, mutta kävin keikan miksaamassa, että mut talutettiin sinne takaisin. Sieltä muistan, että siellä oli PA:ssa semmoinen
desibelimittari hässäkkä, niin kuin, sen yli ei saanut mennä tai PA menee mykäksi. No se saatiin piettyä kondiksessa ja sen jälkeen meni sinne bussiin takaisin ja Saksassa jengi katsoi, että nyt on Anki niin heikossa hapessa, että se nyt vaan puotetaan sairaalaan. Joo. Ja työ ajoitte sairaalaan ja sitten minä en osannut sanakaan Saksaa, ei osannut sanakaan Englantia ja vakasin siellä pari vuorokautta. Muistaakseni 1 vai 2 keikkaa missasin. Ja sitten ne lopulta potkas minut ulos sieltä sairaalasta. Minulla oli kommunistikaattori puhelimessa viimeiset akurippeet. Minä soitin vaan, että missä kaupungissa ootte. Sieltä kuului joku kaupunki ja minä menin juna-asemalle ja sitten hoin sitä paikkakunnan nimeä, kunnes ne antoi minulle jonkin asteisen tiketin ja tulin junalla sinne ja sitten sieltä taksiin ja sinne keikkapaikalle ja siitä homma jatkui. No niin, näin se oli. Ja sehän oli sitten silleen, että sulla oli siis niinku salmonella. Juuri näin. Joka oli myös minulla, mutta sitten siinä kävi niin, että kun mulla se oli jollain tavalla sitten semmoinen, mä en saanut oireita. Joo, se oli jokin piilevänä. Joo. Ja me tultiin kotiin siltä reissulta, mutta kun sulla oli ollut se, niin mä muistan, että piti käydä sitten joku viljely tai näyte antamassa. Ja mä kävin sen paikallisessa terveyskeskuksessa antamassa, mutta mä unohdin kysyä ne tulokset koskaan. Ja sitten me lähdettiin taas Japaniin ja Osakassa hotellihuoneeseen tuli faksi, että miten se olikaan mennyt? Terveyskeskus oli huomannut sun mun tuloksen olevan positiivinen, niin mullakin oli salmonella. Ja ne otti yhteyttä sit mun silloiseen puolisoon, se otti taas Spinefarmiin. Spinefarm lähetti faksiin hotelliin Osakaan, jossa luki, että sinulla on todettu salmonella. Että sä et niinku, pitää mennä sitten niinku lääkäriin. Heti palattua. Kyllä, niitä siis olisi pitänyt tietenkin mennä ja ei olisi pitänyt niinku matkustaa mihinkään. Kyllä. Mutta sitten tietysti mä olin jo Japanissa ja sitten oli vaan, että ota rennosti ja tule heti sitten, kun pääst kotiin. Mutta sehän meni, mulle ei nyt tullut mitään ongelmia tai oireita siitä, että se meni sillä ohi, mutta tuli vaan koettua. Ja siinä oli vielä joku tällainen, että sitten niin kun meidät olisi pitänyt pistää karanteeniin siellä koko revohka, mutta sitten vaan hissukseen oltiin ja sitten heti kun päästiin takaisin Suomeen, niin sitten teikäläinen meni sinne ja vissiin muutkin piti käydä tsekkauttaa. Siitä Japanin reissusta itse asiassa sieltä niiden 2 Tokion dokken pari hässäköiden jälkeen, kun palattiin Suomeen, niin teillä oli sitten lepuutusaika. Minulla oli siellä auto oottamassa. Minä lähdin suoraan To Die Forin keikkarundia miksaamaan. Mä ajattelin, että se on semmoinen itselleni kevyt lasku sitten niin 10 päivän Japanin reissun jälkeen, että lähdetään tekemään Suomessa omalla linja-autolla, omalla PA-laitteistolla TDF:n kanssa 3-4 keikkaa. Niin, oletko oikeassa? Aivan hirveä. Olisi ehkä vaatinut semmoisen viikon palautumisen, mutta tulipahan tuokin koettua. Tämä kyseinen sairaala-episodi ja tämä niin kuin salmonella tartunnan saaminen johti siihen, että mehän tosi paljon tykättiin laulaa. Ja tämähän poiki meille uuden kappaleen. Me veettiin tätä usein. Aleksi soitti kitaraa, siellä soitti kitaraa. Usein se oli sellainen niin kuin joko Pertti Keinosen kautta tai sitten ei ollenkaan sähköjä. Me laulettiin Eppu Normaalin kappaletta Afrikka, sarvikuonojen maa, joka oli kääntynyt muotoon Epsan ja salmonellakanan maa. Kyllä, Sitten me otettiin siis kokonaan uudet lyriikat tähän kyseiseen biisiin. Me laulettiin sitä tosi usein aina takahuoneessa ja jossain bussissa matkustettaessa. Ja sitten siinä alkuperäiskappaleessa, kun siinä tulee tämmöinen, että ja Afrikan alkuperäisväestöön kuuluva henkilökin toteaa, niin se kohta vääntyi muotoon ja Anssi Kippo toteaa. Ja se oli meikäläisen sooloslotti siinä laulaa Oi Epsan ja tää on salmonella kananmaa. Kyllä, niin oli. Tätä laulettiin usein. Joo, kyllä noita oli paljon muitakin tommosia, mitä siellä niinku vaan keksittiin jotenkin, ne jäi elämään niinku osaksi. Joo, muistan kyllä tuon, voi kauhean. mutta paljonhan tuli noita väännöksiä, oli sitä hopeista, kullipsia ja kaikkea muuta, juuri mitä me tehtiin, ja niitäkin taitaa ihan tallentanakin löytyä, ja Bodo Mandeilla ja kaikki tämmöiset mahtavat jutut. Käytettiin studioaikaa sitten siihen, että kun oli joku sessio, niin siinä ei ollut yhtään ylimääräistä aikaa, se käytettiin ja siihen laitettiin ekstra aikaa, mutta sitten jos otettiin ekstra päivä siihen perään, mitä ei yksikään levyyhtiö maksanut, niin sitten Astia Studio tarjosi ja me aina hassuteltiin koko rahalla. Kyllä, koko rahalla, ja niitä taitaa levyllinen löytyä vieläkin niitä tekeleitä tuolla. Ihan hauska kuunnella jälkikäteen kyllä. Kyllä. Joo. Ja tällä 2001 Euroopan rundilla, muistatko tokaa keikkaa? Me oltiin silloin Eindhovenissa, missä meikäläinen sai pienimuotoisen lisänimen. Eindhovenissa? Anki Eindhoven. Anki Eindhoven. Kyllä. Okay, joo. Toka keikka rundilla. Ja tehtiin soundchecki, kaikki toimi fantastisesti. Sitten tuli keikan aika, työ soititte, minä miksasin ja soundi oli ihan puuro. Se oli ihan hirveet ja niin kuin joku sanoi jälkeenpäin, että hän katsoi siinä vieressä, kun miksaajalla kädet käy tälle ja
ihan hirveä meininki, ja niin soundio ei saa mistään mitään selvää. Ja sitten kun oli joku niin tyyli kolmanneksi viimeinen biisi setissä, me huomasin, että hetkinen, tähän efektiräkkiin on ilmestynytkin sellainen Aphex Dominator 2, mikä liiskas sen soundin aivan täysin silleen niin kuin, se oli ihan pelkkää mössöä. Nappasin siitä laitteen pois päältä, sieltä lähti soundi aivan täysillä silleen, että no niin, nyt päästiin kohdalle. Ja sen jälkeen sitten olin nuori ja ehkä hieman kiivas, ja keikan jälkeen sitten marssin suoraan sinne, pyydetään jo anteeksi sieltä valmiiksi jälleen kerran, niin tämän Primal Fear-yhtyeen takahuoneen ovelle huutamaan heidän äänimiehelle, että sinäkö sen jätit sen laitteen sinne päälle, mikä ei ollut soundcheckissa. Ja muistan, että laulusolisti oli hyvin suivaantunut, että nyt meni keikkafiilis tuon suomalaisen punkkarin huudon takia, ja toki heiltä pyytelin sitten paljon anteeksi. Ja sen jälkeen kertoin manageri Flies otti mut puhutteluun ja sanoi, että ensi kerran sitten hänen kautta hoidetaan tällaiset asiat. Niin sanoin, kun mie vaikka viimeiseen veripisaraan asti puolustan noita poikia. Ja sitten mitä tapahtui tämän jälkeen, niin vedin hirveän kännin. No niin, joo. Se oli jo muutenkin vähän semmoinen erikoinen rundi, kun siinä oli vähän semmoinen jännite koko ajan jotenkin sen pääbändin kanssa niin sanotusti, vaikka se oli tämmöinen co-headline-rundi. Mutta mä muistan myös sieltä semmoisia, että se niiden kitaratekniikko, sen piti hoitaa myös meidän kitarat, eihän se suostunut. Ei se suostunut, se oli jotenkin vähän semmoista no itsehän me sitten vaihdettiin kielet ja kaikki sitten aina joka 3. päivä säntillisesti, mutta joo, se oli jotain ihmevääntöä, se oli koko ajan vähän semmoinen, mutta hyvä kiertohan se muuten kyllä oli. Joo, en muistanut tommosta, mutta Anki Einhoven. Sitten sen jälkeen aina, jos sitten tuli joku semmoinen niin asia ei mennyt ihan kohdalle ja joutui saattoi käydä se suututtamaan, niin sitten sieltä kysyttiin, että onko tänään Anki Einhoven tulossa. Piti aina tarkkaan miettiä, että no ehkä tässä nyt voi ottaa vähän iisemmin. Ja sittenhän meillä oli välipäivä Espanjan Barcelonassa. Tämä ei ole nyt ihan hirveän lyhyt setti, mutta muistatko mitä siellä tapahtui? Siihen varmaan nyt liittyy tämä, että jos jotenkin niin kuin meillä oli se vapaapäivä ja Primal Fear-yhtyeellä oli hotellimajoitus, kyllä. Meillä ei. Ja meidän bussi parkkeerattiin jonnekin kadun varteen sinne. Keikkapaikan eteen. Niin, sinne, joo. Mutta jotenkin siinä kohtaa sitten Aleksi Laiho oli yleensä tämmöinen hyvin mukavuudenhaluinen ihminen. Hän halusi sitten jotenkin ajatella asiaa näin, että tiedä mitä johtaa. Täytyy sanoa tässä vaiheessa katselijalle, että myöhän ei siis olla keskusteltu näistä asioista ennalta. Eli kaikki näillä videoilla, mitä on ollut tätä Astia-studion juhlavuoden videosarjaa, niin nämä on silleen niin kuin siinä hetkessä tämä ilta kulminoitu tohon, minkä meinasit sanoa, mikä onneksi ei vielä päästä siihen. Ennen sitä me käytiin syömässä hyvin, sitten me käytiin juomassa hyvin ja me mentiin tonne Barcelonan hiekkarannalle, oli helmikuu ja meillä oli alkoholia mukana. Ja sitten me juopoteltiin siinä rannalla, siellä ei ollut ketään muita, oli jo pimeätä ja näin. Ja sitten jostain syystä joku oli laittanut pullon siihen veteen, mutta se oli lähtenyt seilaa sinne vähän pidemmälle. Ja sitten minulla oli semmoinen tiukka linja jo silloin ja on edelleen, että luontoahan emme roskaa. Kyllä, muistan tämmöisenkin, että kun ollaan jossain tyyliin motorilla ajettu, joku on heittänyt kaljapullon ihan alkuaikoina ikkunasta ulos, me otetaan liinatkin ja sanoo, että käy hankkimassa. Autosta ei heitetä, emme roskaa luontoa. Sitten me todettiin, että no jonkun nyt pitäisi niin kuin mennä hakemaan se. Ja sitten en muista minkälaista sattumusten kautta se meni siihen, mutta me kerättiin kolehti markka-aikaan, satoja markkoja. Jokainen antoi 100 Aleksille, että Aleksi menee vaatteet päällä uiden hakemaan sen kaljapullon sieltä. Ja hän sai jättää kännykän, lompakon ja kengät siihen rannalle, mutta muuten piti olla kaikki ne vaatteet päällä, mitä oli sillä hetkellä. Ja sitä häntä oli kaulaan asti vettä, ja eikä siinä vielä kaikki. Hänen piti samalla, kun hän meni sinne veteen, laulaa taas toivotus hyvän joulun säveltä tekstillä Oi Satanik Maso Hore. Ja kyllä. Sitten Aleksi oli sitä mieltä, että tämä on nyt ehkä illan paras idea ikinä, ja sitten hän meni hakemaan sen ja polskutteli sieltä ja nappasi sen kaljapullon. Mutta siinä tapahtui erinäisiä sattumuksia ja meitä harmitti se, että me oltiin annettu niin paljon rahaa sinne. Aleksi sanoi, että te voitte lunastaa sen silleen, että ei tarvitse maksaa mitään. Muistatko, mikä se olisi, mitä meidän piti tehdä? Voi että, en muista kyllä en. Aleksi sanoi, että sillä ehdolla kukaan ei ole hänelle penniäkään velkaa, että heitätte kaikki vaatteet pois päältä, ittenne täysin
älästi, eli alasti. Joo. Ja vain kengät saa jättää jalkaan. Mulla oli pikkasen yskä, me saan käyttää kaulaliinaa, mutta muuten kaikki vaatteet pois. Me jouduttiin menemään siitä hiekkarantaa pitkin sinne päätyyn, mistä me noustiin siihen kävelykadulle. Ja sitten me hölkättiin se koko kävelykatu päästä päähän alasti. Ja sitten me tultiin sieltä toisesta päästä ja takaisin Aleksille. Ja sitten hän sanoi, että nyt on enempää velkaa. Joo, nyt muistan hämärästi tämmöisen. Kyllä että siellä on jolkoteltu. Viuhahdus Barcelonassa. Viuhahdus Barcelonassa, ja Janne juosi ekana, ja Janne kun oli siinä terassin kohdalla, niin hän piti semmoista apinanraivoista ääntä. Ja sitten tietenkin ihmiset kääntyi katsomaan tälleen, kun hän oli just mennyt siitä, ei nähnyt ketään. Sitten myös hiukan tultiin sieltä silleen, vai miten, kumpaa tässä nyt pitää peittää. Ja siinä me nyt sitten suomalaiset punkkarit hölkättiin. Alasti Barcelonassa. Niin. Ja kyllä. Kun sieltä tultiin sitten tähän keikkapaikan eteen pysäköityyn keikkabussiin, niin sitten tapahtui tämä, mikä on Uuno Turhapuron aviokriisi-elokuvan Härski Hartikaisen inspiroima tapahtuma. Niin, joo. Eli se idea lähteä nukkumaan sinne kadulle tuli siinä. Jotenkin mä en tiedä, siis kun siinä oli joku tämmöinen idea oli, että Aleksi järkeili asian näin, että hän haluaa niinku aamulla jotenkin herätä siitä, että hän pääsee suoraan aamupalaan. Joku tämmöinen siinä oli, joku tämmöinen juttu. Tai sitten siinä saattoi olla semmoinen pieni harmistus jotenkin sitä kohtaa, että kun meillä ei ollutkaan sitä hotellia tai jotain. No maksimoidaan kurjuus nyt ihan niin kuin täydellisesti. Härski Hartikaisen tavoin. Joo, kyllä. Ja siis sitä kurjuuden maksimointia kyllä harrastettiin ihan huolella. Ja sitten vaan makuupussit ja mä en tiedä mikä oli tyyny ja sitten mentiin siihen nukkumaan siihen. Roskikseen. Niin, juu. Kyllä. Barcelonassa, keskustassa, keikkapaikan edessä roskikseen. Joo, kyllä, juuri näin, joo. Mutta mitä tapahtui, siis ja te oikeasti nukuitte sen yön siellä. Kyllä, joo. Mitä tapahtui aamulla? No aamulla tapahtui jotenkin semmoinen, mä muistelisin, että siihen käveli sitten, me siinä heräiltiin jotenkin ja pantiin tupakissa. Siihen käveli joku fani siihen paikalle ja jotenkin niin kuin katsoi, että jaha, että, niin kuin, että mitä helvettiä te jätkät täällä teette. Niin kuin, että se oli jotenkin, se ei pystynyt käsittämään sitä tilannetta, että siinä on niin kuin hänen suosikkibändinsä roskiksessa nukkuu. Että se on glamouri kaukana näköjään tuosta rock-elämästä. AA-kerho, eli niin, siltä ja Aleksia kutsuttiin aina tällä AA-kerho, joo, kyllä, nimenomaan, joo. Tai isokilinä ja pikkukilinä, tai joo. Mutta AA-kerho oli kyllä ihan. Mä muistan, siis mullakin on nyt, mä löysin kotota semmoisen joku paperilapun, mihin oli joku Spinen tupu tai joku kirjoittanut, kun piti kirjoittaa niitä nimmarikortteihin nimiä. Niin se oli kaikkien muiden paitsi mun ja Allun nimet, niin oli vaan tupu jättänyt semmoisen muistilapun meille, että AA-kerhon panostus näihin, kiitos. Joo, niin niitä tehtiin, niitä kortteja silloin. Mutta joo, tämmöinen oli se Barcelona. Vapaapäiväepisodi, joo, voi Jeesus. No. Meillä on tämmöinen hyvin hämärä muistikuva vielä siitä, kun me oltiin sitten herätty tietenkin siellä bussissa ja katseltiin siitä siihen keikkapaikan eteen, että te olisitte ponnahduttanut sen, siis samassa roskiksessa, olitte semmoista, niin kuin, mitä nyt on ihan perusroskikset, niin olitte siellä nukkumassa ja pompautitte sitten sen kannen auki, niin siinä oli joku kadunlakasia, joka oli silleen, että, niin, joo. että mitä täällä tapahtuu. Joo. Hämmentäviä asioita. Ja sittenhän meillä oli semmoinen erikoisuus kuin Lancia-sektio. Kyllä, joo. Eli siis 2 fania ja Lancia-auto. Kyllä. Mitä muistat heistä? Huikein mukavia tyyppejä. Joo, huikein mukavia tyyppejä, joo. Ja tosiaan niin he oli semmoisia, että he oli keikoilla pyöri siellä. He oli usealla keikalla niin kuin tuli mukana. Niin oli se Lancia. Se oli yhden pikkuauto, semmoinen niin kuin kottero, millä ne sitten kulki. Ja jotenkin siinä sitten oli, nyt en muista tarkkaan, mä väittäisin, että tämä olisi ollut Bochumissa Saksassa, mutta en nyt ihan varmaksi muista, mutta ne on ollut siellä taas sitten Lancialla ja niin me ollaan jotain juteltu siinä pihalla ja sitten yhtäkkiä jotenkin salakavalasti on Janne Virman sitten niin kuin kavunnut sinne Lancian sisään, lyönyt oven kiinni ja startannut auto ja se oli sellainen hiekkakenttä ja hirveätä rinkiä lähtenyt pyörittämään sitä Lanciaa siellä ja ne tytöt kattelivat, että ei, että oliko se äidin auto tai joku tämmöinen se oli vielä, että ei tästä tule mitään. Kivet vaan kopisee öljypohjaa siellä, kun Janne vetelee ja sitten se aikansa siinä pyörii ja se hirveätä vauhtia ajaa sieltä takaisin ja jarruttaa siihen meidän eteen. Joo, se oli kyllä semmoinen, niin kuin, onneksi ei käynyt mitään, mutta niin kuin oli kyllä taas huikea sessio. Mutta joo, semmoinen oli Lancia-sektio. Joo.
Huhhuh, ja Joo. tästä on ilmeisesti joku videokin On, olemassa. tästä on olemassa minulla video kyllä tästä Eli suorituksesta. otetaan semmoinen pieni insertti tähän väliin. No, eihän mulla mitään sanottavaa tämmöinen, ei ole. Katsotaan vaan meininki. Hip hop. Shakmot ei jotain semmoista, mitä sä normaalisti tekisit. So this is Michaela from Remscheid. Yes. And this is Karina from Remscheid. And my name is Eva. And this is Hanka from Maria Macarena. Enkä hankaa. Hanka from Spinner. Hello. No niin, siinä ne hullut taas meinaa lähteä. Dankeschön. No niin. Jumalauta! Vittu mikä jätkä! Kiitämme. Kiitämme. Lansia. Kyllä, Lancia Junior. Kiitos. Terveisiä vaan kovasti. Kyllä, joo. Terveisiä ja kiitos autonlainasta. Ja anteeksi. Ja anteeksi. Joo. Tämmöinen vielä täytyy mainita. Mites Brattelinin Z7? Sehän oli aina paikka, mikä, kun se luki siellä listassa, niin että jes, hyvä, tuolla pääsee pesee pyykkiä. Sen mä muistan. Että se oli ainoa paikka, missä sai pestyä aina pyykit. Ja senkin mä muistan muuten Primal Fear Rundilta tosiaan semmoisen, että mä menin sinne ja laitoin kamat sinne koneeseen. Siitä tulee just tää Primal Fear tekniikka. Ei, nyt on mun vuoro ottaa mun vaatteet veke sieltä, heittää ne ja niin kuin omansa sinne, kun sen piti joku vuorosysteemi tehdä. Joo. Joo, mutta sehän oli, keikkapaikkanahan se oli oikein hyvä. Sieltä pystyi aina katsoa sitä niin kuin muita bändejä sieltä ikkunasta siitä. Ja siellä oli ylhäällä se ikkuna, missä oli bäkkäri. Joo, kyllä, joo. Muistatko sen keikan jälkeen? Siellä oli desibelimittari. Joo. Sitten kun keikkapaikka tyhjennettiin, me oltiin bäkkärillä ja jostain hassusta syystä me ruvettiin niin kuin vertaamaan, että kuka meistä huutaa koviten. Aha. Eli joo. sieltä bäkkärin ikkunasta ja siellä vastakkaisella seinällä oli se desibelimittari, joka koko keikan ajan Jaskaltakin Niin se näyttö. Joo. Se näytti siitä, joo. Teipattiin joo. Jaskan symbaaleja Jeesus-teipillä, että saatiin ne vähän vaimeammaksi, koska ne meni yli sen desibelirajan. Joo. Meistä jokainen huuti sit pienestä ikkunasta kitarisaat vilkkuen ja siihen huusit kaikkein koviten. Aha, joo. Onko sinulla mitään muistikuvaa siitä lauseesta, minkä siihen huusit? Tämä on ihan käsittämätöntä, voi ymmärtää, että miten me voi muistaa näitä, mutta siis minä muistan sen lauseen, millä sinä voitit sen huutokilpailun. Mikähän se on ollut? Se on ollut Leila, Joo, kaljaa. Leila tuo kaljaa, joo. Mä en muista, mistä tää Leila tuli, mutta mä arvasin, että se liittyy jotenkin siihen, mutta joo. Leila tuo kaljaa, joo okei, ja silloin voitettu huutokilpailu. Siihen huusit kaikkein koviten sille Brattelin Z7. Lukema se on ollut, ei muista. Sitä en valitettavasti enää muista, mutta välimatkaa siinä oli jonkin verran, mutta se oli niin kuin selkeästi meitä kaikkia voimakkaampia. Me kaikki oltiin ihan, että vitsi, miten mies voi huutaa noin kovaa. Joo, ja se kuuluu itse asiassa, se mun äänen voimakkuus itse asiassa siinä Klamydia-coverissa, mikä me tehtiin. Kun siinä on jotenkin semmoinen köörihuutokohta kanssa, missä mä niinku yhtäkkiä tempasen terssi ylemmäs sen, niin mun ääni kuuluu yksinään sieltä. Ja se oli kyllä jo monesti, mä muistan Aleksi sanoa, että miten toi huutaa noin kovaa. Kyllä. Joo, se oli semmoista pidättelemätöntä, ei mitään laulutekniikkaa eikä mitään, mutta suoraan huuto. Okei, selvä, joo. Ja tämähän ei ole tietenkään ainoa Leila, Ei. Sinun kitaralla oli nimiä. Minkä nimisiä kitaroita sinulla oli? Muistatko niiden nimiä? Koska nehän nimettiin kaikki kitarat ja yksi kitaroista oli nimittäin Leila. Kyllä, joo, varmasti oli. En muista kyllä yhtään, mikä mun kitaran nimi on ollut. En mä muista ajatellen niille koskaan nimiä, mutta ehkä niille on joku keksitty sitten. Niitä kutsuttiin jollain nimellä, että siellä oli aina Aleksin se mustakelta-raitainen, niin sehän oli Striperi. Niin, kyllä joo, luonnollisesti. Ja meillä oli jotain tämmöisiä kutsumanimiä, koska sitten haluttiin niinku puhua, että hei, tästä kitarasta, niin sitten se oli helpompaa vaan kutsua nimillä. Miekään en muista enää muuta kuin Leilan. Joo, okei. Mikähän kitara oli sitten, niistä oli Leila? Ei mitään muistikuvaa. Okei, Leila. Joo. Jatketaan vielä näitä keikkahommia. Eli sitten 2001 me mentiin loppuvuodesta Etelä-Amerikan rundille, eli tämä Machete Up Your Ass, missä oli Meksiko, Kolumbia, Chile, Brasilia. Joo. Meksikon keikkapromoottori katosi tokan keikan aikana. Näin taisi käydä, joo. Jätti meille ehkä maksamatta hieman keikkaliksoja, siis kaikki. Kyllä. Sitten kun me mentiin sinne kolmannelle keikalle ja sitten ihmeteltiin siellä, että
ei me olla saatu liksaa, että ei me periaatteessa pitäisi vetää keikkaa, mutta sitten me todettiin, että nämä fanit repii meidät kappaleeksi, jos niin ne kuulee, että ei vedetä, niin sitten me oli vaan pakko se vetää. Joo. Seuraavana päivänä Mexico Citystä lennettiin Kolumbiaan, mutta meidän lento oli peruttu. Kyllä, mä muistan tämän kyllä. Se oli aivan hirvittävä päivä. Se oli yksi hirvittävimmistä päivistä, koska niin se oli peruttu, se piti olla aamulento. Ja sitten me oltiin siellä kentällä koko se päivä. Piti kamat tsekata uudestaan ulos ja ei vitsi, joo. Se oli jotain ihan käsittämätöntä. Ja siellä mä muistan, muuhun iski ihan järjetön joku turistiripuli. Siellä. Se oli kyllä niinku, joo. Koska sen mä muistan, me laskeuduttiin Kolumbiaan, mä olin ihan kaksin kerroin, että nyt tästä ei tule mitään. Joo. Mä juoksin suoraan vessaan ja istuin siellä. Mä muistan vielä, kun mä istuin siellä vessassa, kun Evon ääni kuului sieltä, että ei ole nyt akulla kaikki hyvin. No ei ole. Ei ole. Mutta joo, siis se oli hirveetä kyllä. Mä muistan, siinä alkoi vähän pinna kiristyä ja sullakin taisi vähän, no vähän ehkä. vähän pinna kiristyä siellä lentokentällä. Pankki Eindhoven nosti rumaa päätään. Kyllä, nosti rumaa päätään. Lopultahan me päästiin lentää silleen, että me oltiin siellä Kolumbiassa tyyliin niin kuin joku tunti ennen keikkaa. Kyllä. Et se oli ihan käsittämätöntä. Suoraan lavalle, aivan loppuun myyty paikka. Ja siellä sitten kun mentiin keikan jälkeen hotelliin, niin siellä konepistolimiehet piti huolta, että meillä on kaikki hyviä. Se oli aika oli villiä. Joo, se oli aika something wild, joo. Se oli mä muistan siitä keikasta sen, että se oli siis, se mun vatsanpolttelu oli niin järkyttäväinen keikka, että mä olin siellä jossain pöydän alla silleen. Sieltä löytyi jotain semmoista hedelmänektaria, mikä vähän rauhoitti mahaa. Tuli semmoinen edes hetken sitten keikalle, oltaisiko me jouduttu vähän lyhentää sitä keikkaa tai jotain semmoista, koska senhän mä muistan, että Jannellahan tuli löysät housuun kesken Lake Bodomia. Se, kun Lake Bodom lähtee Jaska lyö, ei yhtäkkiä syntikkaa kuulukaan, että katsoo, ei Jannekaan näy siellä, että ehkä se on lähtenyt breikille. Mutta se oli vaan joutunut lähteä vessaan. Siis silläkin oli vatsa ihan sekaisin. Tulis nää sit pizzasta, mikä me otettiin siellä Mexico Cityn kentällä, kun me ei saatu poistua sieltä alueelta. Meillä oli hirveän morkkisessa, me mentiin sitä matkalaukkukuljetushihnaa pitkin siellä niin kuin jossain elokuvassa konsana. Ja sitten siellä oli pizzapaikka ja me ei saatu mennä sinne ja siinä oli aseistetut vartijat, että tänne tuu, koska et saa tulla tämän viivan yli. Ja sitten maksettiin jollekin siivoojalle, joka kävi hakemaan meille ne pizzat, ja se pizza varmasti laittoi meidän pakin sekaisin. Niin. Me annettiin sille fyrkkaa, että haetko meille tuolta. Ja sitten me annettiin sen jälkeen meidän passit sille meidän mukana olleelle paikalliselle kertoimanagerille, että hän käy hoitaa meille uudet liput ja järjestää tämän asian. Sitä ei kulunut tunteihin ja me todettiin, että nyt sekin on tehnyt ohan, että täällä me nyt sitten ollaan ilman passia ja ilman mitään ja kaikki menee huonosti, mutta onneksi oli hieno sydämellinen Christian, joka sitten järjesti meille kaikki. Christianillekin kovasti sinne terveisiä. Hän hoiti kaikkia. Mehän mentiin sitten Kolumbiasta Chileen. Yksi keikka oli siellä. Chilen keikan jälkeen tämä kaikki sitten paha olo purkaantui ja aamu 5 asti pailattiin siellä ja kun mentiin Chilen lentokentälle, niin lobikoulu oli siis 6, 5 mentiin nukkumaan, me sain roudattua kaikki kamppeet ja viettyä Evon kanssa huolta, että bändi on pakussa ja näin. Sitten kun päästiin sinne lentokentälle, niin minä vain sammuin. Ja siitä on valokuva, kun me makaan siellä Chilen lentokentän lattialla. Huhun mukaan nämä kertovat jälkeenpäin, että Chilen pääministeri tuli paikalle ja katsoi, että nyt nämä punkkarit nopeasti poistaa, ne lähtee putkaan. Sitten meidät kärättiin sinne kulman taakse ja Jaskahan nukkui minun päällä myös, siitäkin on valokuva. Ja siellä tapahtui tämä mikä maa, mikä valuutta. Mie en tiedä, miten me on sinne lentokoneeseen päässyt, mutta minut on kannettu lentokoneeseen, silleen normaalisti tänä päivänä enää koneeseen pääsisi. Havahduin hotellihuone, asia kunnossa, soitin respaa, että onkohan Kuoppala, Laiho, Raatikainen, Virman täällä. He ovat lähteneet käymään ulkona ilmeisesti Nimari-sessiossa asiakunnassa, että missähän me ollaan. Sitten sanoin joku kaupungin, niin, mutta mikä maa. Ja sitten selvisi, että ollaan Brasiliassa. Okei, Joo, mä muistan kanssa, se oli se Chilen keikka ennen niin se oli meillä oli joku vapaa päivä siinä, tai joku semmoinen, mä muistan, sitten alkoi helpottaa se vatsa-ongelmat ja muut, ja mä olin siellä sitten, niinku, että jes, niinku mahtavaa, ja siellä mä näin, että kundit on siellä uima-altaalla, sinne uimalassa hotellin takapihalla, ja sitten mä lähden kävelemään sinne, hei jes, mä kävelen suoraan lasioveen päin, kun en mä tajunnut, että se on kiinni. Niinku, tämmöistä sekoilua, mutta tulipahan tehtyä, mutta se Brasilia-sessio oli sitten, siellähän me lennettiin Brasilian sisälläkin muutamia, niinku, että oli useampi keikka siinä. Ai että, niin siellä oli siis jossain Belo Horizontessa tai vastaavassa oli Bäkkärillä baari ja baari Mikko, joka teki meille drinkkejä. Ja meistä oli ihan fantastista ja muutama vuosi myöhemmin, niin sittenhän oli Evo Bodomien keikkalavalla baarimikkona. Kyllä, niin. Mitä tapahtui, kun me lennettiin Suomeen Brasiliasta? Muistatko Suomen lentokentällä, kun poliisikoira iski sinun
lahkeeseen kiinni. Lahkeeseen kiinni, en kyllä muista tämmöistä. Jotain kaipiroskaa tai jotain tämmöistä niinku päkitsi sieltä lentokentältä, missä oli sitä juomaosastoa ja sitä jauheosastoa. Niin, ja sitten silloin oli se mukana, kun se oli lentokentältä ostettu, sitä ei voinut laittaa sinne ruumaan, niin sitten poliisikoira iski sun kimppuun, kaikki oltiin, että mitä täällä tapahtuu. Sitten kun avattiin kassit ja huomattiin, että siellä on tämä, niin sanoi, että tämä on ihan normaalia, että se reagoi tähän, että siinä on se joku ainesosa. Kaikki hyviä, että saatte tulla. No niin, joo, kyllä. Jo tästä muistuu yksi juttu mieleen, missä kerran siis lentokentällä mä jäin niin kuin kiinni siitä, että mä menin siihen turvatarkastukseen ja ne oli silleen, että jaha, no niin, nyt avaapas laukku. Mä avaan laukun. Siellä on perhosveitsi siellä mun laukussa. Mitä helvettiä tämä täällä tekee? Eihän tätä voi... En mä tiennyt, että se on se. Sitten niin kuin Aleksi sanoi, niin no kun se on muunut. Mä laitoin sen tonne sun laukkuun, kun mä ajattelin, että siitä ei saa viedä tästä läpi. Vitsi, että on järkevää ajattelua taas, että laita se sitten kaverin laukkuun. No eihän sinne otti vaan se pois ja aivan. Matka jatkuu. Et kyllähän sitten toisen kerran multa vietiin tommoset karvaset käsiraudat, mutta se on taas eri tarina. Joo. Okei, tota en muistanutkaan, mutta kyllä hyvin mahdollista, että koira reagoi siihen. Joo. Se oli hetken aikaa pelotti aika paljon, mutta onneksi sitten siitäkin selvittiin. Joo. Porin baarissa oltiin muutama vuotta aikaisemmin keikalla, mentiin Dead Night Ivekolla sinne, minkä vikalista oli enemmän kuin yksi A4 ja lattiassa oli reikää ja 100 kilometrin välein piti lisätä öljyä. Joo. Ennen kuin päästiin perille, niin sitten siellä nähtiin, että jotkut hevitytöt liftaa. Ja bändi huusi sieltä, että otetaan tytöt kyytiin ja painoi jarrupedaalin pohjaa, mutta se ei pysähtynyt ihan siihen heti, se meni sinne hirveän pitkän matkaan ja ne joutui sieltä tulemaan. Ja Jaska ajatteli olla herrasmies, että hänpä avaa niille oven ja se otti sen sivuoven tälle. Sitten rupesi kuulua Anssi. Me meni katsoa, mikä siellä on hätänä. Se koko sivuovi oli hänen käsi. Sitten sitä tytöt katsoivat, että uskaltaako tuohon kyytiin edes tullakaan. Sitten me jouttiin pitkän aikaa asettelemaan, että se saatiin paikalle, että se lennää siellä kesken matkan. Joo, kyllä. Muistan tämän ja kyllähän ne tytöt sitten tuli kyytiin, tuli keikalle. Ne oli tulossa keikalle, mikä oli ihan hämmentävää. No, kyllä, joo. Kyllä sitä aikamoisella pommeilla on ajettu joskus noita reissuja. Ihmeet ollaan selvitty, mutta missään vaiheessa ei käynyt onneksi pahemmin. Ei pahemmin. Asioita on käynyt, mutta ei onneksi niin, että olisi kellekään käynyt mitään, totta. Ja siis meillähän on myös tämä vielä surullisen kuuluisa Suomen surullisin keikkarundi, missä meillä sai jo 7 linja-autoa, 4 keikkaa ja sitten se loppui siihen, että me saatiin porttikielto Skandikkiin. Jos aletaan ihan lyhyestä vaan mitä siellä tapahtui, niin sitten kun eka keikka oli saatu tehtyä, meillä oli ehkä 6 bussia hajonnut siinä vaiheessa ja se 7. ei ollut enää lämpöjä ollenkaan. Se oli joulu- ja vuoden väliin ja sitten siellä oli -30 pakkasta. Me oltiin siinä Nivalan Tuiskulla läheisellä sellillä aamupuurolla, koska kaikki oli niin jäässä, että ei ollut mitään järkeä. Muistatko, mitä Aleksi Laiho teki? Vai hän aprikoi, että selvitäänkö me tästä? En muista kyllä tätäkään. Mitähän hän teki? Hän otti iltapäivälehdestä ennustajan numeron, soitti ennustajalle ja kysyi, että miten nyt käy, että nyt meillä on vähän huono meininki, että selvitäänkö me tästä ikinä. Joo, okei. Mitä ennustaja sanoi? Vähän tämä pystyy päin siellä päin ja että kyllä se siitä järjestyy, että positiivisella asenteella vaan. Nuku yössä rauhassa, ei mitään hätää. Joo, kyllä. Ja viimeisen keikan jälkeen Janne Virman syttyi tuleen. Silloin tässä ehkä joku kommentti. Joo, se oli tämä reissu. Elikkä Pakkahuone Tampere. Ja siinä oli siis todella siis semmoinen niinku, se ei sillä hetkellä naurattanut yhtään, mutta idea oli, ilmeisesti se oli sen Arvolaarin kanssa sen sopinut. Eli siellä on niin kuin pommit lavalla ja näin päin pois. Ja mä muistan ennen sitä keikkaa, just ennen kuin mentiin lavalle, että kun siellä oli Jannen takana semmoinen putki, mistä tulee tuulta. Mä eikö toi ole jotenkin vähän nyt liian, osoita suhun päin, Janne. Hyvä heti ääni. Ei, anna nyt olla. Että hyvin tää menee. Ja sitten, mikähän biisi, mä muistan Hatebreeder oli siinä jossain kohtaa. Olisiko se tullut sen jälkeen, kun tää kaikki tapahtui, niin pommit jysähtää ja yhtäkkiä vaan mä näen sivusilmällä, kun sieltä tulee niin kuin hahmo, joka on liekeissä. Ja se on niin kuin, siis hupparin selkä palaa. Niin, siinä oli vielä se, että kun Janne oli hupparin päällä, kun se meni lavalle. Joo, mä sanoin, että miksi sulla on huppariksi nyt että hänellä on vähän flunssaa. Ja niin, huppari tulessa ja tulee sieltä. Ja sitten niin samalla hetkellä mua tartutaan takapäin. Jauhiaisen Jussi ottaa mua kiinni. Että älä tee mitään, jatka soittamista, joka oli vähän vaikeaa siinä kohtaa. No, jotenkin varmaan vaan kädet teki hommansa ja soitto jatku. Ja sitten se siinä
homma meni nopeasti ohi, se könys palavana sinne jonnekin. Ja no tietenkin kävi sitten ilmi myöhemmin, että tämä olikin suunniteltu juttu ja se ei ollutkaan Janne vaan stuntmies tämä, joka tämän tempun oli tehnyt. Ja Janne vaan keikan jälkeen oli sitten silleen, että no on siinä kans mulla kavereita joo, että, että kaveri syttyy tulee ja niin kuin jätkät vaan jatkaa soittamista. Ei mitään, niin kuin, että se oli kyllä siis mikä, mä muistan vaan sen pelästymisen tunteen, mikä tuli siinä, kun näki sen, niin kuin, että ei jumala, että nyt joku on mennyt pieleen ja pahasti. Kyllä. Että tehkää nyt joku jotain, mutta se oli kyllä aika kuumottava hetki. Ymmärrän, niin loppuun myyty pakkihuone. Ja Kyllä. me oltiin ennalta sanottu, että tänä iltana tapahtuu jotain, mutta mitä tahansa käy, niin jatka soittamista. Joo, kyllä. Joo. Niin se oli vaan se ohje. Se oli ohje, pelkästään. Ei silti osannut tommoseen, niin kuin, että jotain tommosta voisi sattua. Hyvin kauhea, mutta siitäkin selvittiin. Mutta mä muistan jotenkin, mulla olisi siis semmoinen muistikuva, että Hatebreeder on ollut biisi, mitä on soitettu, koska mä muistan, että mulla on ollut kädet tärissyt niin paljon, että se on ollut tosi vaikea soittaa. Joo. Se oli ilmeisesti Death Note Warriorin aikana tapahtui toi, ja sitten se oli siinä heti seuraavana. Joo, varmaan näin, joo. Kyllä. Kamalaa. Hurjaa settiä. Hei, puhutaan hetki meille molemmille oikein läheisestä henkilöstä, Aleksi Laihosta. Joo, puhutaan. AA-kerhosta jo vähän niin kuin mainittiin aiemmin, eli te olitte niin kuin käytännössä aivan niin kuin kaksoset, eli parhaat ystävykset, niin minkälaisena sinä muistat Aleksin? No mä muistan Aleksin semmosena, siis se oli tosi hauska, se oli tosi synkkä huumori. Mehän puhuttiin sitä, sanottiin sitä niin kuin tavallaan korpsehuumori. Se oli se meidän niin kuin semmoinen tyyli nauraa tosi makaberille asioille ja paljon me pohdittiin niin kuin semmosia, että tyyliin vaikka, että me saatettiin ajaa jonkun hietsu hautuumaan ohi. Sitten vaan niin kuin katteltiin siinä ja yhtäkkiä Allu sanoi, että onkohan toi kiviaita tuossa niin kuin sitä varten, että ihmiset ei pääse sinne sisään vai sen takia, että ne korpset ei pääse sieltä ulos. Eli niin tämmöisiä filosofisia pohdintoja me saatettiin käydä niin kuin vaan. Kuulostaa niin hänen ajatuksen juoksulta. Kyllä, joo. Ja koko ajan semmoisia käytännön piloja piti tehdä ja semmoista. Että se oli niin kuin todella semmoinen hauska tyyppi. Mutta olihan sitten tietysti Aleksissa, oli se semmoinen epävarma puoli kans henkisesti, niin kuin meissä kaikissa siihen aikaan. Kyllä. Että se oli, Aleksilla oli vähän semmoinen kasvuvaihe koko ajan käynnissä, mikä on tietysti ihan hyväkin asia. Ja näin, mutta joo, mä muistan hänet kyllä tosi semmoisena nauravaisena ja tosi niinku, sieltä saattoi tulla aivan ihmeellistä läppää välillä, mutta sitten kun toinen sanoi jotain, niin toinen aina tarttui siihen, se rupesi niinku ruokkimaan itseensä se juttu ja se oli kyllä niinku ne meidän yölliset ajelut siellä. Joskushan me tosiaan lähdettiin ajaa silleen, että no niin, lähdetään taas ajelemaan. Me aina kierrettiin Essoja, siihen aikaan oli Essoja. Niin, Veijo Esso etsimässä varmaan. Kyllä, joo, niin me aina ajettiin Essolta Essolle ja sitten haettiin aina kahvi sieltä. Mutta sitten joskus kävi silleen, että joskus me vaan lähdettiin ajaa silleen, kerran me lähdettiin ajaa, me oltiin sitten Rovaniemellä seuraavana aamulla. Me oltiin jossain joen varrella sit nukkumassa siellä autossa ja siinäkin oli sitten semmoinen, kun jotenkin siinä oli käynyt niin, että Allu oli sitten tärähtänyt jossain vaiheessa vähän pienen hutikkaa, tai ei niin pieneenkään. Mä olin tietysti sit selvinpäin, niin mä ajoin ja se Allu yhtäkkiä avasi vaan sen pelkäjäpuolen ikkunan oksen siitä ikkunasta vauhdissa, kun me oltiin moottorit siellä. Ja sitten mä olin vaan että no niin, että olipa tosi hieno temppu, että äiti on varmaan tosi ylpeä, kun se on ihan oksennukset. Mutta taas pettämätön Laihon filosofia, se vaan, niin, mutta on se paljon huolestuttavaa, jos se oksennus olisi siellä kuskin puolella. Se oli jotenkin niin kuin sen päätelmä, että asiat voisi olla huonomminkin. Kyllä. Joo, kyllä. Ja sitten me tosiaan mentiin jollain matolla, hinkattiin sitä autoa siellä kosken partaalle ja päädyttiin taas jonkun Oulun kautta takaisin etelään. Me joskus vaan tehtiin tämmöisiä. Niistä meni muutama päivä niissä reissuissa sitten ja kerran me tuolla Hailuodossa ajettiin se auto yhteen kiveen. Että kyllä kaikenlaista sitä on niin kuin ollut. Mutta se oli sitä meidän niin kuin semmoista olemista ja yhteiseloa tavalla. Että me paljon tehtiin just ihan tommosia niin kuin miettimättä mitään. Lähdettiin vaan menee. Mutta joo, että kyllä se Aleksi oli semmoinen, tavallaan tietysti, jos ajatellaan niin kuin henkistä puolta, niin paljon piti Aleksia tukea myös monessa asioissa. Joo, ja mä tein sen kyllä ihan mielelläni, että oli niin kuin tukena ja apuna. Ja taas päinvastoin, kyllähän Aleksi osaltaan auttoi muakin. Vaikka se ei kyllä koskaan tavallaan kysynyt multa sitä kysymystä, että no hei, miten sulla menee. Joo. Mutta se nyt tavallaan tuli siinä aina niin kuin kyllä selville varmasti. Mutta joo, Aleksi oli tosi hauska.
tosi totta kai omistautunut sille omalle jutulle. Ja sitä täytyy Aleksis ihailla, että se oli kaikki niin valmiina aina päässä niin kuin musiikin suhteen. Ja se, että ei siinä, niin kuin, mä en välillä tajunnut sen ideoita, ennen kuin sen vasta tavallaan kuuli, vaikka lähdettiin nauhoittaa jotain biisiä, niin sitten vasta alkoi yhtäkkiä, vaikka Touchline Cage of Death on sellainen biisi, mä ajattelin, että se on se syntikka väliosa. Mä ajattelin, että mitä tässä tapahtuu? Ei tässä voi tapahtua mitään jännää. Kun sen kuuli valmiina, niin sitten oli, että wow, hitto tää on makea. Se on vaan ollut valmiina siellä Allun päässä se homma. Kyllä. Että se ei niin kuin, tavallaan siinä tekovaiheessa ehkä osannut vielä selittää, että mitä tähän tulee tai miten tämä toimii. Mutta joo, siis totta kai ihan poikkeuksellinen lahjakkuushan se mies oli, että siitä ei pääse mihinkään. Mutta siis mä muistan vaan semmoisen tosi hauska ja niin kuin Vekkulin hahmon, minkä kanssa oli tosi kiva aina naureskella ja vaan olla. Että ei siinä niin kuin, paljon tietysti tuli sitten semmoisia, kyllähän käytimme välillä synkeiskin vesissä, että itse kukin välillä. Että oli, niin kuin, välillä oli huonompia vaiheita, niin kuin nyt kaikilla, ja jaksoja vähän elämässä, että siitä piti sitten puida asioita vähän isommilla kirjaimilla, mutta ei me koskaan tavallaan niin kuin, esimerkiksi tapeltu mistään tai riidelty. Että ainoa kerran, milloin me riideltiin, oli se, kun Allu meinasi potkasta mut bändistä pois, kun mulle tuli Nuken band-mailingit. Mutta ne tuli hetken aikaa sen takia, koska Allu ei kukaan saanut kiinni. Aivan. Niin ne Nukelta sitten lähettikin ne mulle, mutta Allu halusi pitää jotenkin, että joo, ne pitää tulla mulle. Mä, no ihan sama, totta kai ne voi tulla sulle, mutta kun sä et ikinä vastaa mihinkään, niin he ehkä ajatteli, että mulle on helpompi lähettää, kun mulle tulee joku vastaus johonkin. Mutta joo, tämmöisiä juttuja. Mutta siinäkin se oli jotenkin niin sulosta, kun senkin keissin jälkeen niin se jutteli sitten sen Nuclear Blastin edustajan kanssa. Ja sitten pari päivää meni, niin Allu laittoi mulle tekstiviestin, missä luki näin, että anteeksi kuin riehuin noin, pahoitellen Aleksi Laiho. Joo, se oli sillä selvä. Se kuitenkin niin tajusi sitten olleen ehkä vähän ylireagoinen. Aivan. Joo, tämmöisiä juttuja, mutta hienoja aikoja ne oli. Todella hienoja. Siis minä muistan, että elokuvat oli niin teille tärkeitä kuin meille kaikille. Minä muistan tosi usein, jos meillä oli sattui olla joku välipäivä tai olisiko se ollut niin studiosession päätteeksi tai ennen, mutta niin muistan, että me katsottiin paljon leffoja. Joo, kyllä. Ja se ei ollut siis ollenkaan outoa se, että me katsottiin 2-3 elokuvaa putkeen. Kyllä. Ja silleen, että kukaan ei tehnyt mitään muuta, että me oltiin niin katsoa, tapitettiin ja kaikki oli niin ihan fiiliksissä niistä. Joo, kyllä. Joo, kyllä niin. Sitä tehtiin paljon. Varsinkin studiossahan oli sitten taas saattoi olla myös sitä aikaa. Niin kyllä. Käytti sitä siihen, että katsoi niitä leffoja. Se on kyllä siis me oltiin sitä Follow the Reaper-sessioa tekemässä, niin sielläkin me lainattiin jotain leffoja sinne ja katsottiin, niin siinäkin se oli semmoinen, mä muistan, me katsottiin Aliens-elokuvaa, missä on ne kohtaus, missä on se facehugger tulee niin ihmisen naamaan, niin sitten kuuluu vaan väsynyt Aleksin ääni, että hei, että mitä sä Aleks tekisit, jos mulla olisi aamulla tommonen naamassa, kun mä herään? Niin kuin tämmöisiä, taas tätä Laihon filosofiaa, että miten sä reagoisit tämmöiseen? Jota mä sanoin, että en kai polttaisin tupakan siinä ja katselisin, että mitä tapahtuu. Mutta joo, se oli kyllä. Että siis se oli tämmöistä niinku, ihan huikeat laihoismet, niin kuin nykyään sanotaan, joo. Mutta kyllä. Joo, paljon katsottiin leffoja joo silloin. Ja just niitä Sanera ja muita niitä sarjoja. Kyllä, onneksi sinulla oli kattavat kokoelmat tätä materiaalia. Ja tämmöisen muistan Aleksista jollain keikkareissulla oli, että siellä luit iltapäivälehteä ja sitten sinun kommenttelet, hei Allu, tämä mainoksen tyyppi näyttää ihan sun faijalta. Muistatko tämän? Kyllä muistan, joo. Sitten Allu katsoi sitä ja sehän on mun faija. Se oli joku mehumainos, joku tämmöinen mehumainos, mutta sitten kävi ilmi nimenomaan, että Aleksin isä työskenteli siis mainostoimistossa, mikä oli tehnyt tämmöinen. Kyllä. Ja siis se oli joku harava kädessä ja joku niin lierihattu päässä ja se niin mainosti niitä mehuja joo, joo, kyllä, niin oli. Ja siis se vaan, että ei tietenkään ollut muistanut Aleksille kertoa asiasta, ja jos se vaan muistutti häntä ja sitten se huikea. Tuo kuvastaa Aleksin elämää täydellisesti, siis ihan käsittämättömyyksiä. Joo, ei tommosta ei voi tapahtua kyllä, mutta joo, niin siinä kävi, kyllä, joo. Kyllä, mahtavaa. Mä otin mukaan muistoesineen, jonka haluan sinun kanssa jakaa. Ja nyt on itse asiassa muutama tuossa, mutta mä haluan ihan ensimmäisenä ottaa se muistoesineen. Se on tämmöinen.
Tämä ei välttämättä sano mitään, mutta tämä on sinun sukka. Minun sukka? Mitä ei ole koskaan pesty. Aha. Tämä on Astia Studion hyvän onnen sukka, koska joku sessio, luultavasti HCDR, mikä tehtiin. Ja sitten välillä kun soitettiin melodioita, niin ne vapaat kielet jäi sinne niin kuin resonoimaan. Ja sitten me piti ottaa sukka. Ja siihen uhraudut ja sanoit, että tässä on se sukka. Ja sitten jostain syystä se jäi tuonne studion niin kuin kätköihin, ja me ollaan sen jälkeen tehty sadoilla sessioilla käytetty tätä. Aina siinä vaiheessa, kun soittaa melodiaa tai sooloa, missä vähän liikaa soi ne vapaat kielet. Ei aina, joskus se on hyvä, että ne soi. Ja sitten me sanoin, että pieni hetki, että otetaanpas tämmöinen. Ja sitten me tuon, että tämä on Aleksanteri Kuoppalan onnen sukka, mitä ei ole koskaan aikaisemmin pesty. Ja ei pestä nyttekään. Täällä on reikä, mutta se ei ole tullut luultavasti ihan niin kuin siun käytöstä, vaan se on tullut puhtaasti siitä, että se on ollut siinä kielissä. Ja me ollaan tätä käytetty, niin etpä osannut aavistaa. Mie mieluusti en anna tätä sinulle, mie vien tämän takaisin. Käytetään jatkossa, mutta halusin tämmöisen näyttää, että sinun sukka on ollut monella levyllä mukana. Noniin, okei. On minulla ihan oikeakin tämmöinen muistoesine, kunhan tästä kaivetaan se oikealla tavalla, nimittäin tämmöinen. Oho, no niin, joo. Okay. Meidän Children of Bodom -yhtyeen keikkareissujen alkunauha. Okei, joo. Ai se pyöritettiin tämmöiseltä formaatilta. Se oli Fifth Elementin siinä alkukohtauksessa, niin kun tulee niin kun alkaa se musiikki oikein kunnolla soimaan, niin minulla oli semmoinen muistikuva, että tuo olisi ollut Siu CD. Voi hyvin olla, joo. Ja uhrasit ja annoit sen, ja se on nyt ollut minulle semmoiset 24 vuotta. Mikä biisi näistä oli, joo. Se on joku niistä alkupään kappaleista. Se voi olla, että se on johonkin sinne merkitty vielä, mutta sen me voin palauttaa kotiin kaikkien näiden vuosien jälkeen. Hyvä. Nyt voi autossa saa kuunnella sitten CDtä, mutta joo, mahtavaa. Joo, nyt mä muistan kyllä, kyllä. Samaan aiheeseen liittyen me otin myös mukaan teidän keikoilla käytettyjä ääniefektejä. Eli mehän soitin CD-levyltä keikkaintroja, kuten vaikka tuon, niin tässä on teidän ihan ekan levyn jälkeen tehty Dead Night Warriorin intro, 32 sekuntia. Red Light in My Eyes Part 1 on semmoinen jälkeenpäin lisätty China. En ymmärrä, miksi se piti jälkeenpäin lisätä, mutta me soitin sitä keikalla aina siihen tiettyyn iskuun. Just, joo. Sitten tulee huikein, täällä on biisi, mikä nimi on Strato. Joo. Mikä kappale on kyseessä? Olisiko Lake Bodom? Lake Bodomin työnimi oli Strato, jota Viki kirjoitti sitä tänään, niin kun se luki kaikissa settilistossakin Strato. Kyllä. Niin takaperin crassi ja sitten räjähdys. Ja se tulee siihen niin tulee, joo. Siihen. Kyllä, ja mä olin laskenut tosi tarkkaan, minulla on täällä semmoinen niinku lista, että miten se lasketaan, että millä iskulla se pitää pistää pyörimään, että se pysähtyy oikeaan aikaan. Ja minä varmaan toista sataa keikkaa vedin sillä metodilla, kunnes minä tajusin, että minä voi laittaa sen vähän myöhemmin ja painaa vaan muten siinä kohtaa päälle, se loppuu just oikealla iskulla. Kyllä, joo. Ja naulan intro on tässä kanssa. Mulla on lisänä vielä sitten keikkaefektejä pykälän verran tuoreempana, eli 2001 vuodelta. Tässä on jo 11 biisiä, koska keikathan loppuu aina I Wanna Rock kappaleeseen, mikä laitettiin CD-ltä. Heti kun viimeinen biisi loppui, niin Aleksi halusi, että se pyöräytetään sieltä. Täällä on kaikkea Euroopan kertoi 2001 Jannen introa ja Kissing the Shadowsin Ukkosta ja Warheartin From Now On puhepätkä. Täällä on kaikki nämä laitettu ja se Fifth Elementin introkin on tänne laitettu. No niin, just. Children of Decadencein takaperin efektit löytyy myös täältä. Niin tällaisilta sitä pyöriteltiin asioita. Wow, hyvä. Täytyy kuunnella vähän, mikä se näistä sitten oli. Mä en muista niinku biisin nimenä, mutta joo. Mä otin semmoisen, siis mulle tuli mieleen tämmönen tilanne Hate Crew Death Roll-sessioista, kun tosiaan se jengisota oli kauhean olennainen asia ja edelleenkään en nyt tiedä mistä, varmaan siitä Synäsaudista, mistä puhuttiinkin, mutta jotenkin niin siinä oli sitten semmoinen, että piti hankkia sitten jengisotaa varten ne pilottilasit ja kaikki systeemit ja pistää, se jotenkin kuuluu siihen ja laittaa se tuli sinne tynnyriin. Ja se kuva, mikä on netissä hyvinkin levinneenä, se on tosi hyvä kuva, siinä meillä on just ne lasit päässä. Ja sitten me jotenkin päädyttiin semmoiseen ajatuksen juoksuun, että ne lasit edustaa niin kuin 80-lukua. Että ne on 80-luvun lasit, kunnes sitten tietysti meidän kielessä ne lyhenivät lukulaseiksi. Eli ne olivat lukulasit. Juuri näin. Ja sitten me ruvettiin jossain kohtaa pohtimaan tällaista asiaa, että okei, että sulla oli myös ne lasit, että sä oot jotenkin niin kuin
tuottajalasit. Ne oli tuottajalasit. Niin, oli tuottajalasit, joo. Ja tuottajilla on semmoiset lasit. Ja sitten me jossain kohtaa pohdittiin semmoista, että tehdään levyn kanteen siis näin, että siinä on niin kuin kitaralaulu, Aleksilla ja niin edespäin. Ja sitten sun kohdalla lukee tuottaja, tai on niin kuin tuottaja Anssi Kippo, mutta siinä ei luekaan se tuottaja, vaan siihen pistetään vaan ne lasinkuvat ja sitten Anssi Kippo. Eli jos jengi niin kuin tajuaisi siitä. Niin mä tuossa muuttaessani minä löysin ne lasit. Mitä ihmettä? Joo. No huhhuh. Ne lasit löytyi tuolta yhdestä pussista. Onpa huikea, muistan näin. Joo. Kun me nyt jostain paikasta vihdoinkin löydettiin, me ympäri maailmaa näitä etittiin ja löydettiin vielä nämä, mitkä... Versiot pysyy täällä korvan takana hyvin nämä. Ihan hirveethän nämä on, mutta joo. Tuottajalasit, tuottajalasit, joo. Lukulasit. Nämä ovat nyt lukulasit, niin siinä on, voit viedä sinne. Ihan, siis saaks miettiä? Sä voit viedä ne sinne sun Kiitos. Jonnekin näyttelyyn sitten, niin ole hyvä vain. Erittäin paljon kiitoksia. Laitetaan tuosta suoraan vielä naamariin, että no niin, voi näähän saman tien tulee tuottajan maku suuhun. Itse asiassa tälle ne nyt sitten näyttää. Niin, täytyy itse asiassa näihin liittyen sanoa, kun me metsästettiin näitä, ja me metsästettiin myös tarralenkkareita. Joo. Valkoiset tarralenkkarit oli semmoinen, mitä me niinku mentiin Japaniin ja käytiin kaikkia mahdollisia kenkäkauppoja läpi. Ja lopulta sitten nehän löytyi siitä studion vieressä olleesta marketista. Me saatiin heimokengät, oli se, millä kutsuttiin valkoisia tarralenkkareita. Ja meistä se oli jotenkin tosi siistiä, mutta me muistan, että tämmöiset lasit me nähtiin Epsaniassa, kun oltiin Bon Scott-bändi, oli meidän lämpärinä. Niin, olikin, totta. Ja sitten tämä nyt on vähän nykykontekstiin tuotuna vähän radikaali, mutta eihän me voida sille mitään, mitä ihminen vastaa. Kyllä. Heidän, oliko kakkoskitaristi, joka oli hyvin tuiman näköinen kaveri, sillä oli peilikeket ja sitten me katsottiin kieli pitkällä, että ei vitsi, mitä siistin näköiset. Ja Aleksi sitten rohkeni ja hän meni kysymään, että mistä hän olet saanut, että nyt on kyllä niin hienon näköiset lasit herrallain. Hän vastasi, että a nigger gave them to me. Se oli ainoa, että sitten saatiin yhdettyä irti ja sitten Aleksi vaan perääntyi ja totesi, että asia kunnossa. Ja tämä oli se hänen kommenttinsa aiheeseen. Joo, mä muistan sen bändin. Ne antoi meille teepaitoja kaikkea silloin. Joo. Se oli semmoinen vähän tuhdimpi kitaristi ja sitten sitä Agnus Youngia. Joo, hän ei tehnyt sitä ankkahyppelyä, mutta kaikki muut eleet oli juuri kohdallaan. Kyllä, juuri näin. Joo. Mahtavaa. Aleksanteri Kuoppala, sydämellinen kiitos, että saatiin vihdoin viimein sattumaan aikataulut kohdalleen ja saatiin viedä näin paljon sinun aikaa tästä. Tämä oli mahtava muistelutrippi tänne vanhoihin asioihin. Kyllä, joo. Ja paljon jäi vielä puhumatta, meidän täytyy ottaa uusi sessio. Joo, me täytyy, jos voisi ottaa uusi sessio. Joo. Paljonhan tätä puhuttavaa olisi, kun rupeaa vaan niin kuin menee flow mukana. Mutta joo, kiitoksia itsellesi, että sain olla mukana tässä ja tästä jatketaan. Kiitos. Kaikkea hyvää. Kaikkea hyvää. Kiitos. Kiitos.